Ja näin, hyvät ystävät, oikein hyvää huomenta. Herätys, se on hoivaherätys tänään. Tervetuloa tänne väestöpäivään, laatuaan 4. väestöpäivään. Minä olen Hilkka Kemppi, olen Väestöliiton hallituksen puheenjohtajana saanut toimia 4 vuotta ja tämän päivän on mahdollistanut meidän talon upea väki, ihan Suomen ja maailman ykkösammattilaiset monellakin saralla. Lämmin kiitos teille kovasta työstä ja kiitos myös rahoittajille, jotka täällä etualalla näkyvät. Se on hoivaherätys tänään. Otamme ensimmäisen askeleen kohti maailman kunnianhimoisinta perhepolitiikkaa tässä tilaisuudessa. Olen tästä tilaisuudesta todella innoissani ja tämän eteen on tehty töitä erittäin pitkään. Meillä on tänään myös ratkaisuja. Aamupäivällä keskitymme siihen, että miten hoivavastuu omista vanhemmista tai lähimmäisistä on mahdollista kiireisen työelämän keskellä. Iltapäivällä esittelemme uuden sosiaalisen innovaation, maailman suurimman vauvabonuksen. Ja uskon, että se tulee kiinnostamaan teistä monia. Maailma on painunut synkäksi, mutta perhe on se, joka pitää meidät tulevaisuuteen katsovina ja uskovina. Ajattelen, että perhe on kuitenkin ratkaisu kaikkiin niihin ongelmiin, mitä ympärillä tällä hetkellä näemme. Ja niin, miten työnteko ja läheisten hoiva saadaan mahtumaan samaan arkeen? Kuka kantaa hoivavastuun? Tuleeko suomalaista sukupolvisopimusta jotenkin päivittää näissä asioissa? Siinä on aika monta kysymystä samassa nipussa. Todellisuus on se, että ihmisten hoivavastuuta on kasvatettu. Tästä ei ole käyty juurikaan julkista keskustelua ja moni miettii, että miten omien vanhempien hoivan järjestää, miten pystyy auttamaan arjessa ja olemaan lähimmäinen, inhimillinen tuki ja perheen jäsen. Samalla moni kokee voimattomuutta, kun ei pysty auttamaan, on pitkiä etäisyyksiä ja monenlaisia tarpeita. Tarvitsemme toden totta yhteiskuntasopimuksen siitä, mitä veroilla saa ja mikä on oma vastuu. On ilman muuta selvää meille kaikille täällä ja linjojen päässä, että perheen ja työn pitää sopia samaan elämään, samaan hetkeenkin jopa. Mutta mitä se on se perheystävällisyys työpaikoilla? Sitä olemme pohtineet Väestöliitossakin jo yli 15 vuotta, tehneet sitkeästi töitä näiden teemojen parissa, muun muassa perheystävällisten työpaikkojen yritysverkoston kautta. Kun olin töissä perheystävällisten työpaikkojen verkostossa Päijät-Hämeessä omassa maakunnassani, niin muistan, kun teimme työpaikoille kyselyn siitä, että mitä se on, miten ihmiset kokevat työtyytyväisyyden. Ja aika moni vastasi, että ei tämä minua koske, koska ei minulla ole perhettä. Vähän mietin näin jälkikäteen, että aikamoinen vastaus. Kai se on niin, että meidän tulee vielä laajentaa myös sitä käsitystä, että jokaisella meillä on perhe. Se voi olla tosi erinäköinen, mutta jokaisella meillä on perhe. Ja kyllä hoivavastuu omista vanhemmista, lähimmäisistä, jopa naapureista on osa perhettä ja siihen pitää työelämän mukautua. Jäi myös mieleen se, kun yksi yrittäjä sanoi, että olisimme tosi kylmä ja kova betonitehdas, jos meillä ei otettaisi perheitä huomioon. Ja ajattelen, että näin se on. Jokaisen yrityksen tulisi sanoa vastaava lause. Yhdelläkään työntekijällä ei ole tilannetta, etteikö työelämän pitäisi joskus joustaa. Todellisuus on se, että Suomessa on 2,6 miljoonaa ihmistä töissä, palkkatöissä tai yrittäjänä, ja heistä Omaishoitoliiton mukaan noin 700 000 kantaa tällä hetkellä jonkinlaista hoivavastuuta lähimmäisistään, vaan noin 60 000 on omaishoitajana, mutta merkittävä osa työntekijöistä on vastuussa jonkun toisen ihmisen hoivasta, muista kuin lapsistaan, samalla kun hän tekee töitä. Työelämä on joustettava tai muuten siellä ei voi käydä ollenkaan. Sehän se on se tilanne,
koska perhe on aina tärkein. Tässä on varmasti kyse tukemisesta taloudellisesti, mutta ehkä vielä enemmän toimintakulttuurin muutoksesta, ja siitä aiomme tänään keskustella täällä yhdessä. Ja hyvät ystävät, pieni raapaisu myös iltapäivään, koska meillä on ratkaisuja tänään toden totta. Ne innostavat tällaisen ajan keskellä, kun on vain ongelmia. Nyt on ratkaisuja. Nimittäin iltapäivällä mietimme sitä, miten voimme paremmin tukea lapsiperheitä tässä arjessa. Se nyt vaan on fakta, että Suomen tuki lapsiperheille on vähentynyt samalla, kun lasten määrä on romahtanut. Lapsilisän reaaliarvo on laskenut 30% 15 vuodessa. Velkajarru pakottaa joka päivä minutkin kansanedustajana ottamaan kantaa siihen, että miltä leikataan, keneltä leikataan. Ja esimerkiksi eilen sosiaali- ja terveysministeriöstä julkaistiin raportti, missä jälleen kerran esitettiin leikkauksia monilapsisille perheille. Perheiden lapsilukutoiveet eivät toteudu, ja se on yhteinen häpeä tälle maalle. Kokemus taloudellisesta tilanteesta vaikuttaa lapsilukuun vahvasti, ja matalamman tulotason ihmisillä ei ole tällä hetkellä yhdenvertaista oikeutta perheellistyä. Se on ongelma, jonka aiomme ratkaista. Aiomme tarjota siihen ratkaisuja yhdessä. Tänään puhumme vauvarahastosta. Me olemme ihailleet eläkejärjestelmää pitkään. Voisiko sen tehdä käänteisesti? Tätä mietimme iltapäivällä. Miten voisimme rakentaa sellaista luottamusta perheellistyä, ettei talous olisi se este. 82% syntyvyyden laskusta selittyy myös esikoisilla, siksi painotamme ratkaisussamme heitä. Iltapäivällä kuulette, että mitä se tarkoittaa. Jos uskallatte luottaa tähän malliin, mikä iltapäivällä julkaistaan, niin minä lupaan teille, että tähän maahan syntyy 17 000 lasta joka vuosi enemmän. Ja ajattelen, kun tämän sanon, että se on iso lupaus, mutta se on helppo nojata sellaisiin ihmisiin, jotka tutkivat asiaa ammatikseen ja tietävät, mistä puhuvat. Hyvät ystävät, iltapäivällä kuulemme, että mitä tämä malli tarkoittaa ja miten se rakennetaan ja miten sitä viedään eteenpäin. Mutta hyvät ystävät, tervetuloa väestöpäivään jo nyt aamulla. Meillä on todella innostava päivä tulossa ja kiitos, että annatte aikaanne ja sydämenne näille asioille, koska ne ovat elämässä kuitenkin tärkeintä. Kiitos. Kiitokset puheenjohtaja Hilkka Kemppi ja tervetuloa myös omasta puolestani väestöpäivään. Olen Anna Kokko ja toimin tämän perheystävällinen työpaikkaohjelman ohjelmapäällikkönä ja lisäksi Ruuhkavuodet 2 -hankkeen johtajana. Ja tänään kuulemme aamupäivän aikana meidän yhteistyökumppaniemme puheenvuoroja ja näkemyksiä, miten eri toimialoilla ja työpaikoilla omaishoiva ja perheystävällistä työelämää voidaan toteuttaa, mitkä siellä on esteinä, haasteina ja ratkaisuina. Kiitämme hankkeen päärahoittajaa Työsuojelurahastoa ja kaikkia muita, jotka ovat osallistuneet tämän hankkeen toteuttamiseen. Hanke jatkuu toki vielä puolisen vuotta, eli loppuraportti ja muutama julkaisu on tulossa syksyn aikana. Mutta tänään puhumme iäkkäiden hoivasta, vaikka hoivavastuita on toki hyvin monessa elämänvaiheessa, mutta iäkkäiden hoiva koskee erityisesti yli 50-vuotiaita, 60-vuotiaita tutkitusti, mutta myös toki nuorempia. Monella on tuplahoivavastuuta, on alaikäisiä lapsia, puoliso voi sairastua, tai on teini-ikäisiä lapsia ja omat vanhemmat huonossa kunnossa tai puolison vanhemmat. Jotkut hoitavat myös tätiensä, setiensä, enojensa asioita. Muutama käytännön asia vielä tähän alkuun. Ohjelma rakentuu niin, että ennen taukoa meillä on tutkimusalustus ja sen jälkeen kokemusasiantuntijan haastattelu. Tauon aikana paneeli järjestäytyy ja keskustelemme sitten heidän kanssaan lähes 11 asti. Sitten kuulemme
DNAn puheenvuoron. Onnittelen samalla. DNA on juuri tänään julkistanut 3. kerran uusitun perheystävällinen työpaikkatunnuksensa. Ja sitten kuulemme monimuotoiset perheet ja omaisten hoiva työelämässä teemaisen alustuksen, jonka pitää Tiina-Emilia Kaunisto. Ja voitte ottaa kahvia ja liikkua myös, ja toivomme myös kysymyksiä yleisöltä, ja voitte pyytää puheenvuoroa halutessanne. Miksi työ ja hoiva on nyt juuri se ajankohtainen teema? Siitä puhutaan melkein, voisin sanoa, joka viikko monta kertaa nyt mediassa. Ihmiset kertovat omia kokemuksiaan, eivät ole saaneet iäkästä omaistaan hoivakotiin, vaikka selvä ilmeinen tarve on. Hyvinvointialueilla on hyvin erilaiset tilanteet ja resurssit järjestää hoivaa. Ihmiset eivät ole yhdenvertaisessa asemassa Suomessa käytännössä. Meillä on samaan aikaan työurien pidentämispaine, ikäihmiset haluavat asua pitkään kotona, ja kun ihmiset elävät pitkään, heille tulee myös erilaisia sairauksia väistämättä. Yhtenä tutkitusti haastavana muistisairaudet, jotka lisääntyvät eliniän pidetessä yleensä ja aiheuttavat monenlaista haastetta myös sitten työelämässä sille henkilölle, jolla on muistisairas omainen. Mutta väheksymättä yhtään muita tilanteita, mutta tämä on noussut meidän myös tämän hankkeemme haastatteluista esille. Joskus sanotaan, etteikö Suomessa omaiset hoivaisi riittävästi toisiaan ja ottaisi vastuuta iäkkäistä. Kyllä Suomessa iäkkäitä hoivataan, ja meidänkin tutkimus- ja kehittämishankkeessa totesimme, että ihmiset ovat hyvin venyviä, hyvin sitoutuneita rakkaudesta läheisiinsä tai vähintäänkin velvollisuuden tunteesta. He haluavat auttaa ja tukea. Mutta realismia on se, että eri työpaikoilla ja toimialoilla on erilaiset mahdollisuudet yhteensovittaa tätä työtä ja hoivaa. Suomen lainsäädännöstähän poistettiin jo vuonna 1970 aikuisten lasten velvollisuus huolehtia vanhemmistaan ja vuonna 1977 aviopuolisojen keskinäinen vastuu toisistaan. Ja kuitenkin meitä paljon vievät muut asiat kuin laki. Meitä vie eteenpäin välittäminen toisistamme. Meidän läheisten merkityksellisten ihmisten hyvinvointi on osa meidän omaa hyvinvointiamme. Haastatteluissa tuli esille, että se on kuitenkin minun vanhempi. Hän on hoivannut minua, minä haluan hoivata häntä. Mutta kuten gerontologian professori Anu Sirén Tampereen yliopistosta totesi, pitkien elämänkulkujen yhteiskunnassa nousee esiin pohdinta sukupolvien välisestä oikeudenmukaisuudesta. Kuka kantaa vastuun elämänkulkuun liittyvistä riskeistä? Ja tämä on ehkä nyt se kysymys, jossa olemme. Jos hoivavastuuta iäkkäistä siirretään, ja se on jo siirtynyt vähitellen läheisille, onko siellä tarvittavia voimavaroja ottaa tämä hoivavastuu? Ihmiset on hyvin erilaisissa tilanteissa. Kuten totesin, heidän oma terveydentilansa voi olla sen tyyppinen, että on vaikea ottaa hoivavastuuta muista tai hoitaa toisen ihmisen asioita. Etäisyydet on pitkiä, mihin Hilkka Kemppikin viittasi. Tilanteet ovat hyvin niin kuin, meidän pitäisi ruveta ymmärtämään toisiamme, hakemaan sitä ymmärrystä ja empaattista suhtautumista. Ja työpaikoille tämä tarkoittaa sitä, että haetaan uusia ratkaisuja, kuunnellaan toisiamme ja kaikki perustuu pitkälti luottamukseen. Uskalletaan ottaa oma tilanne puheeksi, hoivavastuu, ehkä kuormittavuus. Ja kuormittavuudesta kohta tutkijamme Tiia Sorsa kertoo myös tuloksia. Meidän Ruuhkavuodet-hanke, kerron vielä tästä ihan lyhyesti. En esittele mitenkään pitkästi, mitä kaikkea olemme hankkeessa 2 vuoden aikana tehneet, mutta haluan ehdottomasti nyt kiittää tässä kohdin kaikkia näitä 4 organisaatiota, jotka on erityisesti olleet mukana tässä hankeorganisaatioina, ja hyvin erilaiset sellaiset, kuten huomaatte. Siellä on Palvelualojen ammattiliitto, Kemin kaupunki, Kela ja DNA. Täysin eri sektoreilta. Ja tämä on ollut todella kiinnostava hanke johtaa juuri tämän takia. Meillä on ollut hienoja yhteisiä tilaisuuksia, kokouksia, työpajoja, jossa opitaan, kuullaan toisiamme. Ja
halusin tähän vaan nostaa nämä muutamat näkökulmat, jotta ne jäävät painavasti mieleen. Eri toimialat, eri työpaikat ja se polarisaatio, mikä tällä hetkellä Suomessa on, siitä pitää puhua enemmän. Ihmisten erilaiset toimintakyvyt, resurssit, tässä on myös kyse ajasta ja rahasta. Onko aikaa matkustaa, onko rahaa matkustaa, onko työpaineet sellaiset, että tuntuu mahdottomalta irrottautua niistä, vai onko siellä sitä huokoisuutta, joustoa tarvittaessa hoivavastuiden toteuttamiseen. Suhtautuminen, esihenkilön erityisesti ja johdon esimerkki, puheeksi ottamisen helppous ja A ja O on myös esihenkilöiden osaaminen. Ja siihen olemme myös kehittäneet tietopaketin, joka tulee tosiaan syksyllä viimeistään ulos. Olemme tehneet sitä yhdessä Omaishoitajaliiton kanssa. Lisäksi hankkeen johtoryhmässä on upeita tahoja ja heistä on moni täällä tänään ja he ovat mukana osa myös paneelissa. Ja mainitaan JHL, Keva, Tampereen yliopisto, kunta- ja hyvinvointialuetyönantajat, myös Kela, PAM, Työterveyslaitos ja lukuisia muita. Kiitoksia teille kaikille, olette antaneet panostanne tämän hankkeen toteutumiseen. Mutta pidemmittä puheitta antaisin seuraavaksi nyt puheenvuoron ja ensimmäisen alustuksen tutkija Tiia Sorsalle Väestöliitosta. Kiitän omasta puolestani ja vietetään antoisa aamupäivä. Tervetuloa. Moi vaan kaikille. Tosi kiva olla täällä teille tänään puhumassa perhebarometriaineiston tuloksista. Mä tosiaan kerron nyt tuon viime vuoden perhebarometrin semmoisista tuloksista, mitä ei itse asiassa siinä kirjassa, mitä monet täällä on ottaneetkin, niin näitä ei sieltä löydy, vaan nämä on ihan uusia tuloksia. Siitä tuli ihan valtavan laaja siitä aineistosta ja me ei mitenkään saatu kaikkea mahtumaan siihen ja nyt nämä on tämmöisiä uusia kaiveluita sieltä. Nimenomaan tämän työn ja läheisten hoivan yhteensovittamisen näkökulmasta. Tässä esityksessä mä ensin pikkasen kerron, että mikä tämä perhebarometri on, jos se ei jollekin ole tuttu. Sitten mä esittelen sen meidän aineiston, päästään tuloksiin ja lopuksi sitten vielä vedän yhteen, että mitä tästä nyt kannattaa sitten jäädä mieleen tästä esityksestä. No, perhebarometrithan on Väestöliiton vuosittain tekemiä tutkimuksia siitä, mitä suomalaiset on mieltä erilaisista perheisiin liittyvistä asioista. Meillä on 4 kiertävää teemaa ja nyt tämä viime vuoden oli sukulais- ja ystävyyssuhteista. Just parhaillaan on valmistumassa aineisto tämän vuoden perhebarometriin. Se käsittelee suomalaisten perhepoliittisia toiveita. Hyvin mielenkiintoisia kysymyksiä sielläkin käsitellään. Ja sitten meillä on syntyvyydestä ja lastensaannista on 1 ja sitten tästä parisuhteista, sinkkuudesta ja seksielämästä on sitten tämä 4. perhebarometri. Tämä 25 vuoden perhebarometriaineisto kerättiin noin vuosi sitten, toukokuussa 2025. Siihen vastasi vähän reilu 5000 suomalaista aika laajalta ikäryhmältä, mikä oli mahdollista sen takia, että meillä on aivan mahtava pitkäjänteinen tuki Alli Paasikiven säätiöltä. Ja lisäksi sitten Työsuojelurahasto vielä antoi siihen keruuseen vähän lisää, niin saatiin sitten tosiaan näin laaja ikäryhmä tähän ja aika iso otos. Tämä on aika hyvin Suomen väestöä edustava. Se otos on tehty sillä tavalla, että se on ositettu, kiintiöity, satunnaisotanta tämän nostatin paneelista ja sitten sitä on vielä korjattu painokertoimin, jotta siitä on sitten saatu mahdollisimman hyvin suomalaisia edustava. Tässä esityksessä mä en tosiaan käsittele koko perhebarometria, enkä edes koko tätä meidän vastaajajoukkoa, vaan lähinnä näitä 50-69-vuotiaita suomalaisia, jotka käy työssä. Ja tämä sen takia, koska tässä nyt on ideana tosiaan se, että tarkastellaan sitä, että miten tämä hoiva tai avun antaminen ja työssäkäynti sitten väestössä onnistuu. Ja tässä nyt on pikkasen laajempi, ei tutkita pelkästään sitä hoivaa, vaan puhutaan siitä, että kuinka moni suomalainen auttaa läheisiään. Meillä on 3 eri avunannon muotoa, mitä tässä nyt käsitellään, plus sitten se, että asuuko niitä autettavia mahdollisesti kotona. Mä esittelen ne ihan pian tarkemmin. Eli kysymykset on, kuinka moni tässä ikäryhmässä olevat työssäkäyvä auttaa läheisiään?
Keitä autetaan? Onko ne sukulaisia, ystäviä, jotain muita? Onko ne mahdollisesti sitä omaa sukupolvea? Onko ne nuorempia vai vanhempia? Vai useampia niistä, kenties kaikkia näistä? Ja miten tämä avunanto vaikuttaa työssäkäyntiin? Tutkijat rakastavat määritelmiä, niinpä tässäkin nyt muutama, vaikka niitä aina kielletään, että ei saisi ottaa, mutta tässä mä tarkoitan työssäkäynnillä sitä, että tekee ainakin joitakin tunteja viikossa ansiotyötä. Ja sitten nämä sukupolvet, mistä mä äsken puhuin, niin tosiaan nuoremmalla sukupolvella mä tarkoitan omia lapsia, lapsenlapsia, sisarusten lapsia ja muita tämmöisiä niin kuin selvästi siitä seuraavasta sukupolvesta olevia henkilöitä. Oma sukupolvi taas on sitten puoliso, sisarukset, serkut, sellaiset, jotka on niin kuin sitä suunnilleen samaa ikäryhmää, ja tämä vanhempi sukupolvi sitten on näitä omia vanhempia, isovanhempia ja muita näitä tätiä, setiä. No niin, tuloksiin. Ihan ensin mä haluaisin kysyä teiltä, että kuinka moni teistä on viimeisimmän vuoden aikana auttanut jotakuta kotitalouden ulkopuolista henkilöä tällaisissa asioissa? Joo. Näkyy, että se on tosi yleistä, että autetaan. Tässä nyt on tosiaan nämä eri auttamisen muodot, mitä tuossa äsken näkyi. Eli tämmöiset kotityöt ja muut käytännön tarpeet on se yleisin auttamisen muoto. Eli lähes 2/3 tähän meidän tutkimuksen kohderyhmään kuuluvasta on auttanut jotakuta läheistään. Naisista hieman useampi kuin miehistä, mutta itse asiassa aika pieni toi ero siinä. Lastenhoidossa auttaminen on noin 1/3 on auttanut. Sitten tässä itsestä huolehtimisessa, eli mikä nyt menee lähimmäs sitä hoivaa, mistä tässä ehkä eniten puhutaan, niin se on itse asiassa aika harvinaista. Tosin tässä nyt mietin sitä, mistä just puhuin Tanjan kanssa, että mahtaako olla niin, että ne henkilöt, jotka hoivaavat, niin eivät välttämättä ole tähän kyselyyn vastaamassa, koska heillä on niin suuret vastuut siitä hoivasta, että eivät ehdi vastata. Mutta tämä on semmoinen, mihin kutsun nyt kaikkia, jotka ovat vähänkään tutkimuksellisesti kiinnostuneita, niin mielellään teemme yhteistyötä tämän aineiston kanssa ja jatkotutkimuksia mielellään teemme. Mutta tosiaan toi hoivan antaminen on harvinaista, varsinkin se, että se autettava olisi siellä kotona. Niin se on vaan noin 500 tai 600 tässä koskee, tai 600 suomalaisesta 50-69-vuotiaista työssäkäyvistä suomalaisesta koskee sellainen tilanne. Ja tosiaan yllättävän pieni ero naisten ja miesten välillä. No, seuraava kysymys teille. Tähän ei nyt tarvitse vastata, mutta voitte mielessänne miettiä, että ketä ne on, ketä te olette auttanut tässä kotityössä, muussa käytännön avussa, lapsiin liittyvissä avuntarpeissa, esimerkiksi lastenhoidossa tai lasten perään katsomisessa, tai sitten tässä itsestä huolehtimisessa, koska seuraavaksi mä käsittelen näitä asioita. Yleisin henkilö, jota kotitöissä tai muissa käytännön tarpeissa autetaan, on selvästi äiti. Se erottuu omien lasten ja isän edelle siellä. Toki tässä nyt on siis kaikki, eikä pelkästään ne, joilla tällainen henkilö on. Ja sehän on hyvin yleistä, että äiti on edelleen olemassa, niin sekin voi tähän vaikuttaa. Mutta kyllä sieltä aika paljon kaikennäköisiä muitakin henkilöitä löytyy. Tämä joku muu on siis semmoinen, joka meillä oli hirveän suuri lista kaikkia erilaisia sukulaisia, ketä voi auttaa. Sitten kysyttiin 3 läheisimmästä ystävästä. Ja näiden lisäksi vielä 15% on joitain muita henkilöitä, joita he auttavat. Eli tästä on jo poissuljettu kaikki puolison, esimerkiksi puolison lapset ei ole tässä, tai serkut, tädit, sedät, sisarusten lapset. Kaikki tämmöiset on jo niin kuin näissä muissa kategorioissa, mutta silti on vielä semmoinen suuri esimerkiksi naapureiden ja työkavereiden ryhmä, jotka ei ole ihan sitä läheisintä ystäväpiiriä, ei sukua, mutta joita kuitenkin autetaan. Täällä nyt tosiaan kotityöt ja muut käytännön tarpeet. Lapsiin liittyvissä avun tarpeissa oma tytär on se, ketä eniten autetaan, toisena oma poika ja sitten tulee näitä muita lapsia. Itsestä huolehtimisessa, eli tässä, mikä lähinnä on tätä hoivaa, niin äiti on siellä taas se ykkönen ja isä sitten vasta kakkonen. Ja yllättäen tässäkin tämä joku muu henkilö on tosi korkealla listauksessa.
Saa kysyä. Onko toi äiti siellä sen takia, kun naiset elää pidempään? Se on hyvin hyvä kysymys ja se on yksi osa selitystä, mutta ei koko selitys. Mä jossain tarkasteluissa katoin myös sitä, että jos otetaan vaan ne, joilla tämmöinen henkilö on elossa ja silti se äiti korostui sieltä. No sitten mä otin tähän tämmöisen tarkastelun, että kuinka moni auttaa missä kaikissa näissä yhteensä, niin kutakin näistä sukupolvista. Tässä on nyt paljon erilaisia ryhmiä. Yläpuolella on naisten palkki ja alapuolella miesten palkki. Ja kysymys kuuluu siis, että autatko jotakuta jossakin näistä 3 eri avun muodosta. Ja täällä ihan oikeanpuoleisena harmalla näkyy niiden osuus, jotka ei auta ketään. Naisissa noin 1/4 ja miehissä noin 1/3, jotka ei auta ketään. Ja sitten täältä, niin jos lähdetään vasemmalta lukee, niin nähdään niiden osuus, jotka auttaa ainakin jotakuta tähän vanhempaan ikäryhmään kuuluvaa henkilöä, ja sitten taas täällä oikeassa laidassa on niitä, jotka auttaa vaan näitä nuorimpia henkilöitä. Ja tässä mun mielestä näkyy aika kivasti se, että sekä naiset että miehet auttaa aika samalla tavalla näitä, missä on esimerkiksi tummansinisellä on kaikenikäisiä, tuommoisella, onko toi nyt sitten turkoosi vai mikä tämä on, vaaleanvihreä, vanhempi sukupolvi, niin siellä näissä on aika samanlaisia osuuksia, että sitten se auttamisessa se ero tulee siinä, että naisille on tyypillistä auttaa pelkästään näitä nuorempia sukupolvia sitten tässä kyselyssä. Mutta tämä on nyt edelleen, haastan teitä tutustumaan aineistoon tarkemmin ja ehkä itsekin toivottavasti jossain vaiheessa pääsen sitä penkomaan, mutta täältä näyttää siis se, että keitä suomalaiset suunnilleen auttavat. No sitten päästään siihen toiseen tutkimuskysymykseen, eli vaikuttaako auttaminen työssäkäyntiin näillä henkilöillä. Ja nyt jos te ette itse kuulu tähän kohderyhmään, mutta teillä kuitenkin on tämmöisiä tai autatte jotakuta, niin voitte miettiä, että omalla kohdallanne, että miten se näissä kysymyksissä näkyy. Tai sitten jos teillä ei ole tämmöistä tilannetta, mutta tunnette jonkun, jolla tämmöinen tilanne on, niin voitte hänen kohdallaan miettiä, että mitenköhän se hänen työssäkäyntiinsä vaikuttaa. Meillä oli muutama kysymys, mä en niitä kaikkia tässä nyt käy läpi, mä käyn ne, mitkä mun mielestä oli kiinnostavimpia. Ensinnäkin tämä kuormittavuuden kokemus. Kun ajattelee kaikkea sitä apua, mitä antaa sekä näille iäkkäille, nuorille, omaan sukupolveen kuuluville, mahdollisesti kotitöissä, on ehkä mahdollisesti kotona se autettava. Kun tätä kaikkea ajattelee, niin kuinka kuormittavana kokee sen? Ja tämä on nyt väestötason tulos. Tässä on myös ne, jotka on kerran vuoden aikana auttanut jotain jossain kännykkään liittyvässä asiassa. Ja sitten tässä on toisaalta ne, joilla asuu se autettava kotona ja on hyvinkin intensiivistä se hoito. Ja nämä vaihtelevissa suhteissa. Mutta tässä näkyy se, että miten niin kuin suomalaiset työssäkäyvät 50-69-vuotiaat suunnilleen arvioi sen kuormittavuuden. Eli hyvä uutinen on se, että nuo vaaleimman siniset palkit tuolla ylhäällä, jotka kuvaa sitä, että ei ole kuormittavaa se auttaminen, on itse asiassa aika suuria. Eli valtaosalle tämä avun antaminen ei ole kuormittavaa. Ja meillä avovastauksissa itse asiassa näkyy se, että tuli kysymys, että miksi ette kysyneet, että onko se palkitsevaa. Nämä on hyvä tutkijallekin muistutuksena, että pitää muistaa kysyä myös se positiivinen puoli. Mutta sitten täällä on myös varsinkin naisissa on kuitenkin ihan merkittävä osuus niitä, jotka kokee sen avun antamisen kuormittavana, ja siinä sitten varmaan voi kuvitella, että siellä on sitten niitä, joilla se on intensiivisempää se avun antaminen. No sitten seuraava kysymys, onko se vaikuttanut siihen, miten suoriutuu ansiotyössä? Tässä taas positiivisena uutisena aika moni sanoo, tai erittäin suuri enemmistö sanoo, että ei ole vaikuttanut työssäkäyntiin. Tässä on nyt nämä, jotka on auttanut kotitöissä tai itsestä huolehtimisessa, mutta kun katsotaan niitä, jotka on antanut tätä hoivaa, eli huolehtinut semmoisissa niin kuin peseytymisessä tai sängystä nousemisessa tai tämmöisessä niin kuin todella intensiivisessä hoivassa, niin siellä sitten näiden osuus, jotka vastaa, että on vaikuttanut ansiotyössä suoriutumiseen, niin on jo sitten paljon suurempi. Eli tuolla näkyy, että noin 1/5–4 sekä naisista että miehistä sanoo, että se avun antaminen on vaikuttanut enemmän kuin jonkin verran, jos siis on kyseessä se hoivan antaminen. Viimeisenä vielä
liittyykö työhösi jotain sellaista, minkä vuoksi työn ja avun antamisen yhteensovittaminen on erityisen hankalaa? Ja tämä on nyt ehkä semmoinen niin kuin työpaikkojen peiliin katsomisen paikka, eli henkisesti uuvuttava työ on se ykkönen, mikä siellä on niin kuin keskeisin siinä, että mikä vaikeuttaa sitä työn ja hoivan antamisen yhteensovittamista. Mutta sitten heti kakkosena tulee tämä, mistä Annakin tässä jo mainitsi. Eli meillä on hyvin erilaisessa asemassa ihmiset riippuen siihen, että kuinka hyvin he pystyvät työnsä ohessa auttamaan muita. Jos tekee vuorotyötä tai fyysisesti uuvuttavaa työtä, niin on ehkä vähemmän sitten resursseja siihen, että pystyisi muita auttamaan. Yhteenveto, mä ehkä pysyn jopa aikataulussakin suunnilleen. Noin 2/3 suomalaisesta tässä ikäryhmässä on auttanut ainakin jotakuta läheistään kotitöissä vuoden aikana. Hoivan antaminen on harvinaisempaa ainakin tässä aineistossa. Tyypillisintä on auttaa äitiään, lapsiaan tai isänsä, mutta myös niitä muita, joko sukulaisia tai sitten ihan muita henkilöitä autetaan. Ja noin puolet on auttanut ainakin yhtä tähän omaan sukupolveen. Jos ajatellaan, että nämä on 50-69-vuotiaita, niin heidän oma sukupolvi on noin 50+ ikäisiä. Ne on auttanut ainakin yhtä omaan sukupolveen tai vanhempaan sukupolveen kuuluvaa läheistä viimeisimmän vuoden aikana. Tätä auttamista ei pääsääntöisesti koeta kuormittamana, eikä se vaikuta työssäkäyntiin, mutta mitä intensiivisempää se auttaminen on, niin sitä kuormittavampaa ja sitä enemmän se vaikuttaa. Henkisesti uuvuttava työ on yleisimmin mainittu tekijä, joka työssä hankaloittaa auttamisen ja työn yhteensovittamista, ja vuorotyö on sitten siellä heti toisena. Kiitos. Kiitos Pia, ja onko kysymyksiä tässä vaiheessa? Voimme tuoda mikkiä, jos on. Olkaa hyvä, siellä oliko mikrofoni? Joo, Paula Tiessalo Yleisradiosta. Kiitos Tiia tästä alustuksesta. Erittäin hyviä kysymyksiä olette ihmisille esittänyt. Mulla olisi semmoinen ehkä tarkentava kysymys, että tuossa jotenkin minusta tuntuu, että noissa kysymyksissä jää näkymättömiin muistisairaudet. Et kun siinä on semmoista niin kuin auttamista, on hoiva-auttamista, on kännykän korjaamista ja tällaista, mutta se tietynlainen muistisairauksien ominaisuus, vuosikausien niin kuin huoli siitä, että päivystät koko ajan kännykkää, että missä se äiti tai isä nyt harhailee ja tällainen, niin se jää tuosta ehkä noilla kysymyksillä näkymättömiin. Tosi hyvä kysymys. Meillä oli siellä myös semmoinen kysymys, että pystytkö työpäiväsi aikana tekemään listaa asioista, ja siellä oli yksi niistä oli tämmöinen, että pystytkö niin kuin vastaamaan puhelimeen tai lähettämään viestejä tai muuta tämmöistä. Että se on mukana, en ottanut se tähän mukaan, erittäin hyvä ja voidaan katsoa. Olen jo senkin analysoinut, että voidaan katsoa niitä sitten vaikka yhdessä myöhemmin. Täällä on seuraava kysymys. Odota, että saat mikrofonin, niin kuuluu tuonne linjoillekin. Joo, mä olisin kysynyt sellaista, ainakin mun oma kokemus, kun mulla on tämmöistä vähän niin kuin, ei nyt hoivavastuut, mutta siis auttamista ja näin. Mä itse koen, että se on semmoista niin kuin jaksottaista tai kausittaista, että se ei ole niin kuin koko ajan, vaan välillä on sitten semmoisia niin kuin heikompia hetkiä. Ja ne on mun mielestä, mä itse koen ne kaikkein kuormittavimpana, kun pitää lähteä johonkin ja tulee joku akuutti ja ollaan päivystyksessä. Niin oliko teillä näihin liittyviä kysymyksiä tähän, niin kuin, minkä tyyppistä, että onko se jatkuvaa vai? Joo, meillä ei ollut suoraan kysymystä siitä, että onko se jatkuvaa. Meillä oli muutamia tarkentavia kysymyksiä siitä, että esimerkiksi kuinka kaukana tämä on, ja sitten just tosiaan tämä kysymys, mihin äsken viittasin, että onko siinä, pystyykö sen, niin kun, että yksi niistä oli esimerkiksi se, että pystyykö olla työstä poissa, jos tulee tämmöinen yllättävä perhesyy, niin semmoisia kysymyksiä siellä oli. Sen lisäksi siellä oli avovastauskysymys, johon sai vastata sitten. Siinä pyydettiin kertomaan, että onko vielä jotain semmoista, mitä haluat tuoda ilmi tästä. Ja sen avovastauksen tarkoituksena onkin nimenomaan se, että pystytään sitten mahdollisesti tuleviin kyselyihin sitten tarkentaa vielä, että onko jotain semmoisia kiinnostavia asioita, mitä tästä nyt ei ehditty sitten ottaa mukaan. Kiitos. Kiitos paljon Ruokolainen Mervi Työterveyslaitokselta. Nämä tulokset oli tosi tärkeitä ja mielenkiintoisia, mutta mä haastan meitä tämän alan
parissa tekeviä tutkijoita siinä, että me pystytään näkemään tästä nyt niin kuin poikkileikkauksella, että tässä ei ehkä niin vahva yhteys vaikka siihen työhön, että miten he kokee, että se vaikuttaa työhön, mutta mehän tarvittaisiin sitä tietoa, että miten tämä niin kuin pitkällä aikajänteellä vaikuttaa ihmisten työuriin, heidän sairaspoissaoloihin, lyhentääkö he oikeasti työuriaan, työaikaansa. Ja sellaista tietoa meillä ei niin kuin Suomesta ole olemassa, eikä oikein Euroopastakaan. Että tämä olisi se niin kuin meidän kaikkien niin kuin seuraava askel, että meidän pitäisi pystyä niin kuin katsomaan asioita pitkäjänteisesti. Mutta kiitos näistä, ne oli tosi tärkeitä. Kiitos. Ehdottomasti pitkittäistutkimusta vaan pyörimään heti, kun saadaan rahoitus kuntoon. Kiitoksia. Kiitos Tiia. Ja sen verran voin toki lisätä, että tämän Ruuhkavuodet 2-hankkeen aikana olemme tehneet näillä työpaikoilla henkilöstökyselyjä. Ollaan kerätty Palvelualojen ammattiliiton jäsenkysely, siellä on 190 000 jäsentä, että meillä on aika paljon sitten myös materiaalia sitä kautta tiedossa näistä haasteista ja siitä käytännön arjesta. Mutta nyt mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja pyydän tänne kanssani juttelemaan Tanja Litmasen. Tervetuloa, Tanja. Terve. Ja Tanja on maantieteilijä ja kirjailija. Hän on kirjoittanut upean teoksen, näytän heti tämän Etähoivaajan käsikirjan. Kannattaa tutustua. Hän asuu Varsinais-Suomessa, on eilen ajanut sieltä tänne meille vieraaksi. Ja sinulla on siis kokemusta 2 omaisen hoivasta ja yhteensä näitä hoivavuosia on siis 25 kertynyt. Kerro vielä vähän tästä sun omasta tämän hetken tilanteesta, mikä tämä on. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Siis nythän etähoiva on ohitse. Et nyt olen läheltä käsin hoivaava, eli sitä porukkaa, jonka asiat minusta täällä on jo aika hyvin kunnossa. Heidän työelämäjoustoja on mietitty, heidän kyky sekä hoivata että tehdä töitä tietyssä hoivan vaativuuden tasossa. Sitä on mietitty. Mutta nyt olen edustanut myös matalapalkka-alojen naisia sen 7 vuotta maisterishankkeiden välissä, niin on nähnyt täysin erilaisen maailman, jossa joustoja ei voi käyttää, ei näitä, mitä tällä hetkellä tarjotaan. Se on ehkä suuri asia, minkä haluan tähän päivään tuoda esille, että puhutaan hyvin erilaisista maailmoista, ollaan sitten hanketöissä, tietokonehommissa tai sitten vuorotöissä matalapalkka-alalla. Juuri näin, ja tuossa käsikirjassasi kuvaat todella tarkasti ja koskettavasti etähoivaajien arkea. Ja eikö niin, että silloin oli tilanne niin, että sun omaisesi, eli isäsi ja siskosi, joista avoimesti täällä kerrot, niin ovat olleet Itä-Suomessa, silloin asuivat ja itse asuit silloin Länsi-Suomessa, Turun seudulla, kyllä. Ja haastattelisit myös 12 muuta työikäistä etäomaishoivaajaa ja kerroit siinä hyvin, hyvin tarkkaan omasta tilanteestasi. Ja yksi haastateltavista minusta kiteytyi äärettömän koskettavasti, että kun yhteydenpito ja vastuu läheisestä muuttuu etähoivaksi, niin tästä lähtien tänne tullaan töihin eikä kylättelemään. Kuinka helppo on muiden hahmottaa, miten isosta vastuusta etähoivassakin voi olla kyse, eli kun omaisten luona kyläily muuttuukin työksi? Siis sitä ei hahmoteta ollenkaan, että etähoivaaja jää hyvin ulkopuoliseksi kaikissa yhteisöissä, missä liikkuu. Ystävät ei ymmärrä, jos ei ole maassa muuttaneita ystäväpiirissä. Jos työyhteisössä ei ole maassa muuttaneita, ei sitä nähdä. Läheltä käsi on niin erilaiset resurssit kuin kaukaa käsi. Meilläkin oli matkaa 570 kilometriä. Se on tosiasia. Se sijaintitekijä on hirvittävä iso asia myös omaishoivassa. No mitä koet saaneesi, kun oli näistä myös positiivisista puolista, mitä se on antanut, mitä nämä 25 vuotta antoivat eniten sinulle? Joo, tämä on hyvä että positiiviset asiatkin pitäisi löytää. Aloitin romaanilla etähoivan käsittelyn, se on täällä mukana myös. Ja tutkijaksi koulutettuna mä oon aika ongelmaorientoitunut, että mä kyllä löydän ne kehittämisen paikat ja haasteet. Että täytyy ihan pinnistellä välillä muistaakseen, mitä hyvää on. Mutta siis silmät kyynelissä kuuntelin puheita tähän mennessä, että perhe, kun se on ykkönen, niin se on ykkönen.
tarviiko sitä perustella tämän ajan Suomessa, miksi perhe kannattaa nostaa. Sehän on se kaikki kaikessa, mistä me ponnistetaan. Kyllä. Ja Tanja on tehnyt todella upean teon. Hän siis keräsi vuonna 1923 kaikki auttamiseen, arjen toimiin liittyvät asiat, joissa hän siis näitä kahta omaistaan, iäkästä isänsä ja aikuista kaksoisiskoaan sitten auttoi. Sieltä löytyy digiasioinnit ja puolesta asioinnit, ohjaukset, neuvonnat, valtuutukset, hoitotahdon tekemiset, erilaisia petivaatteiden vaihtamisia. Näytän teille ihan muutaman esimerkin täältä dioina. Näitä on siis monta sivua. Tarkka taulukko. Niin, tutkia mentaliteetillä ja myös siinä, että mitä aiheuttaa pitkäaikaissairaamuuteen. Yleltä tuli hyvä kysymys siitä, että mitä aiheuttaa se jatkuva huoli, vuosia säilyvä muisti- tai mielenterveysomaisena elämisen huoli. Se selkeästi 12 hengen otoksen perusteella aiheuttaa ylivirittäneisyyttä, jatkuvaa päivystystilaa. Se on äärimmäinen stressitila, joka vaihtelee. Esimerkiksi psykoosien kohdalla hoitoon saattamisen tai sinne pääsemättömyyden kohdalla saa äärimmäisen stressaavaa. Sitten on rauhallisia jaksoja, jolloin tehdään totutulla tyylillä sitä tuttua hoivaa. Mutta siis tosiaan, koska se yliviritteneisyys on todellakin kova juttu, niin sitten mä rupesin pitää muistiinpanokirjaa siitä, että no mitä kaikkea mä höyryyn heidän puolesta. Ja todellakaan tämä ei ollut tarkoitus tulla kirjaan, mutta lopulta tästä tuli aika tärkeä paperi siitä, että ei etähoiva ole aaltojen lähettely puhelimitse, voima-aaltojen lähettely, vaan se on täyttä työtä. 2/3 tästä listasta on puolesta asiointia, tiedonhakua, digiasiointia, selvittelyä ja sitten se 1/3 kotityöleirin töitä, koska minä niitä matkojani sitten nimitin. Eli siellä voi olla hiusten leikkuutta, kynsien hoitoa, verenpainemittausta ja tosiaan niin kehonhoivaa, kodinhoivaa, talon kiinteistöhoitoa. Eli työ on aina työtä, maksetaan sitä tai ei. Että sitä mä haluan myöskin tällä listallani tuoda esiin, että se hoiva vaatii aikaa. Ja jos kukaan ei tee sitä, mitä tapahtuu? Tapahtuu kuristumista. Ei se vanhus välttämättä löyvä sitä omaistaan korvaavaa ihmistä auttamaan tai hoivaamaan. Että jollekin nämä jää. No meillä mielenterveyskuntoutujan puolesta niin löysin kirjaa tehdessä sosiaaliohjauksen tai asumisen ohjauksen palvelut. Mä oon maisteri-ihminen, mutta mä en törmännyt tässä maassa keinoihin korvata minun työtäni. Nyt kun vasta rupesin kaivamaan asiaa, niin ymmärsin, että meillähän on palveluita, mutta miksi mä en ole törmännyt siihen 25 vuoden aikana, vaan aina yrittänyt itse sopeutua tähän perhetilanteeseen. Se on noloa, se on häpeällistä, ehkä enemmän yhteiskunnalle kuin minulle, että mä olen vain ajan kuvaa siitä, että jonkun ne työt on tehtävä. Ja onneksi meillä tietysti oli minä, joka sitä oli tekemässä, mutta työni kustannuksella. Mistä sä koet eniten joutuneesi ehkä luopumaan? Rahasta. Siis köyhyys ilman muuta. Siis tähän tilaan tutkimuksenkin mukaan juuri ne sosioekonomisesti hauraimmat ihmiset joutuu. Ja me ollaan sellainen perhe, että meillä on sairastuttu samoihin aikoihin, kun meillä on ollut tämä työikäinen hankkimassa työpaikkaa. Että mistä on luopunut, niin rahasta. Köyhyyttä, hoiva tarkoittaa köyhyyttä. Ei kukaan korvaa tämän kaltaista työtä Suomessa. Omaishoidon tuki, mihin meidänkään tilanne ei ole vielä ollenkaan yltänyt näillä töillä, niin ei se tavoita sitä pientä omaishoidon tuen rahaa, jolla kukaan ei tietenkään elä. Ja kerroit, että tosiaan sinulla on ollut erilaisia kokemuksia erilaisilta työpaikoilta ja eri toimialoilta, mutta miten esihenkilöt on suhtautunut näihin sun tilanteisiin ja hoivatarpeisiin ja jouston tarpeisiin? No, jos puhutaan 12 vuodesta lähtien, jolloin maisteriksi valmistuin, niin on monenlaisia kokemuksia, siis keittiötyöstä ja sitten maisterishankkeista. Ja olen hakenut virkamiespaikkoja ja minulla on kokemus, että ei edes pääse töihin, jos samaan aikaan sairastuu perheenjäsen,
kun sulla on luvattu paikka, että perhesyistä myös tyrmätään. Ja oikeastaan minä en ole neuvotellut joustoista, koska mulle hoiva on ollut ykkönen. Eli työn on pitänyt sopeutua mun kotityömatkoihin kerran kuukaudessa, eli siksi myöskin on jäänyt keikkailemaan ravintola-alalle. Mulla ei ollut varaa neuvotella, koska mulle se olisi ollut heidän hylkäämistä. Se on aika mustavalkoista ajattelua, mutta sitä mä en olisi kestänyt, että joku on vaikka sairaalassa ja hei, mä tuun kuukauden päästä katsoa. Se ei vaan käy. Mulla menee viikonloppumatkoihin 1 päivä suuntaansa. Mutta työnantajat riippuu keneltä kysyy. Tämänhetkisessä, mä oon armeijassa tällä hetkellä koneen vieressä tiskaan, siellä keikkailen. Ja riippuu keneltä kysyy. Yleensä ihmiset ymmärtää, joilla on itsellä perhettä tai hoivavastuuta, mutta törmää siihen, että ei sitä ymmärretä ollenkaan, jos ei ole sitä ymmärrystä siitä hoivasta, mitä se tarkoittaa luonnollisena osana aikuisihmisen arkeen. Minkä viestin nyt tässä tilaisuudesta, ainutlaatuinen hetki kertoa, että minkä viestin sä haluaisit nyt työelämään päättäjille, viranomaisille lähettää tästä asiasta, josta nyt puhut koskettavasti? Niin kuin aikaisemmin sanoin, että toimistokeskiluokan asiat on paremmassa jamassa. Nyt on tullut PAMin tutkimusta yhdessä työterveyslaitoksen kanssa. Erinomainen. Nyt osutaan hirvittävän tärkeäseen naispopulaan, jotka mun mielestä ratkaisee niin lisääntymisen kuin omaishoivan tulevaisuuden Suomessa. Koska mä näen tuolla työpaikalla, että ei siellä lapsiakaan tehdä. Suuri osa on naisia, 3-40 naisia, 20, niin nyt on ensimmäinen vauva 7 vuoteen sitten talossa ja yli 30 naista talossa. Ja sitten mä oon taas hakemassa töitä. Toivon, että saan etähoivan suhteen vaikuttaa, viestiä. Se on vasta alussa. Että homma on aloitettu Oulun seudulla 10 vuotta sitten, mutta nyt etähoiva eli maassamuuttajien asia on jäänyt pimentoon. Nyt on sen aika. Semmoisen viesti haluan teille kertoa. Kiitos. Aivan mahtavaa. Ja jos teillä on kysymyksiä Taanialle, me muutaman kysymyksen ehdimme ottaa. Ja kiitän sinua myös samalla, annan tässä meillä luettavaa. Kotimatkalle on tämä perhebarometri ja myös meidän Väestöliiton uusi juuri julkaistu vuosikertomus. Kiitos. Ja kiitos paljon. Ihana, kun olit täällä. Kiitos. Ilmeisesti oli nyt niin pysäyttävä puheenvuoro, että ei ole kysymyksiä, mutta me siirrymme tauolle. Nyt meillä on pieni hengähdystauko. Tosiaan täältä löytyy WC kahdelta suunnalta käytäviltä, kahvia, pastejoita, olkaa hyvä ja hedelmiä. Ja jatkamme 10 yli ja pyydän sitten vähitellen paneelijäseniä tulemaan tänne valmistautumaan myös samalla, mutta pieni tauko, olkaa hyvä. Esitellään nopeasti Tervetuloa takaisin linjoille. Aloitamme paneelikeskustelun. Keskitymme tässä seuraavan 3 vartin aikana siihen, miten tämä lisääntynyt hoivavastuu nyt jo näkyy eri alojen työpaikoilla ja jos jatkossa vastuuta siirretään yhä enemmän omaisille ja läheisille, mitä kehityskulku tarkoittaa sekä työnantajien että työntekijöiden näkökulmasta ja mitä ratkaisuja työpaikoilla on jo käytössä. Tervetuloa mukaan keskustelemaan. Aloitetaan sieltä päästä Merja Vihersalo, työympäristö- ja tasa-arvoasiantuntija Palvelualojen ammattiliitto PAMista. Kiitos. Anne Kiiski, neuvottelujohtaja ja varatuomari kunta- ja hyvinvointialuetyönantajilta. Kiitoksia. Pasi Lankinen, henkilöstöjohtaja Kelasta. Hei vaan kaikille. Ja Mervi Ruokalainen, vanhempi asiantuntija Työterveyslaitos. Tervetuloa. Hei kaikille.
aloitetaan ihan suoraan kysymällä, mitä ajatuksia äsken kuultu Tanjan puheenvuoro teissä herätti? Jos vaikka Meeri aloittaa sieltä palvelualueen edustaja. Kiitos. Tanjan puheenvuoro oli todella vaikuttava, kiitos siitä vielä. Ja voin jopa henkilökohtaisesti niin kuin täysin tunnistaa tuon etähoivaajan tilanteen, että miten stressaava se on. Ja sen kuormituksenkin oikeastaan huomaa vasta sitten, kun se tilanne on ohi. Niin sitten ymmärtää sen eron, että tuossa äsken perhebarometria esitellessä oli niitä kuormituskohtia siinä, että kuinka kuormittavaksi koetaan, niin siinä kohden mulla tuli mieleen, että se, että onko kyseessä ne omat loppua kohden menevät vanhemmat vai se lapsenlapsi, ketä hoivaa, niin se tilanne on aivan totaalisen eri. Et kuormitustilanteen älyää vasta sitten, kun se on mennyt pois. Ja jos sitten ajatellaan näitä palvelualojen, mä edustan todellakin niitä palvelualojen hyvin naisvaltaista joukkoa, 75% on naisia. Siellä on kaupan alan, majoitus- ravitsemusalan ja kiinteistöpalvelualan ja monien muiden alojen ihmisiä, mutta nämä on ne suurimmat. Niin heidän tilanteensa on vielä aivan niin kuin eri kuin mitä mulla esimerkiksi henkilökohtaisesti tietotyötä tekevänä ihmisenä oli. Et tehdään vuorotyötä ja niitä työvuoroja voi olla äärimmäisen vaikea järjestellä. Palkat on pieniä, sieltä niin kuin ei niille palkattomille vapaille ole varaa lähteä, niin siellä tulee sitä kuormitusta, paitsi sitten siitä hoivasta, niin myös se taloudellinen paine, että mitenkä sitten selviää siinä omassa henkilökohtaisessa elämässään. Ja monet tekee sitä sitten, se on inhimillistä huolehtia lähimmäisestä, niin tekee sitä sen oman työn ja oman tulevan eläkkeensä kustannuksella. Kiitoksia. Entäs Anne? Joo, no se mitä tuli tuossa Tanjan puheenvuorosta tai mieleen, ja kiitoksia puheenvuorosta, niin on se, että on tärkeää tietenkin, että ylipäätänsä niin kuin sote-palveluiden niin kuin rahoitus ja palvelut voidaan järjestää siten, että palvelut toimii sinne asiakkaaseen nähden niin kuin kohtuullisesti ja riittävästi, ja myös sillä tavoin, että se mahdollistaa sen, että ihmiset myös pystyy olemaan töissä, eikä sitten tarvitse niin kuin, miten mä sanon, työn teosta niin kuin luopua ja pystyy siihen osaan niin kuin elämästään panostaa niin kuin riittävässä ja kohtuullisessa määrin. Mutta se, mikä tavallaan niin kuin tuossa puheenvuorossa tuli, ei nyt uutena asiana, mutta kun ihminen puhuu ääneen, niin tuli niin kuin painottaen esiin tämä, että vaikka ne tämmöiset niin kuin ehkä perinteisesti ymmärretyt sote-palvelut olisikin kunnossa, niin siihen päälle tulee sitten näitä erilaisia pankki- ja muita tällaisia niin kuin palveluita, jotka voi niin kuin todellakin viedä paljon aikaa ja kuormittaa. Eihän se yllätyksenä mulle tullut, mutta kun ihminen sen kertoo, niin se kuulostaa niin kuin erilaiselta. Ja sitten tässä kohtaa ehkä voisin jo tuoda esiin, että tuolla kun edustaa itse kuntia ja hyvinvointialueita, niin meillähän on ollut jo vuosikausia tämmöinen tärkeissä töissä hanke yhdessä palkansaajajärjestöjen kanssa, jossa on kerätty tämmöisiä niin kuin erilaisia työelämään liittyviä hyviä käytäntöjä. Ja miksi se tuli mieleen tässä kohtaa mainita, niin siellä on juuri nyt ajankohtaista tämmöinen yhteistyö työterveyslaitoksen kanssa, jossa ollaan työterveyslaitoksessa rakennettu tämmöisiä työkaluja niin kuin työelämän käyttöön niin kuin nimenomaan niin kuin hyviin käytäntöihin liittyen, mitä voisi niin kuin palkansaajajärjestöjen kanssa tehdä yhteistyötä siihen liittyen, että saadaan näitä hyviä toimivia käytäntöjä tähän niin kuin työn ja perhe-elämän niin kuin yhteensovittamiseen. Ja tähän hankkeeseen liittyen ollaan nyt sitten sen työterveyslaitoksen kanssa keräämässä niin kuin hyviä käytäntöjä. Itse en ole tässä mukana, siinä on yksi meidän niin kuin organisaation työelämän kehittämispuoli, mutta sinänsä, että kyllä tähän ihan vakavasti tuolla meidän alalla suhtaudutaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja Pasi, ole hyvä. No joo, kiitos Tanja elämäsi jakamisesta. Että
Itselle mulle tuli ehkä 3 asiaa sille mieleen, kun kuuntelin. Ehkä yksi on se, että me työelämässä aika paljon puhutaan siitä, että on erilaisia työympäristöjä. Että on virtuaalinen työympäristö ja fyysinen työympäristö. Ja me ymmärretään niin kuin siinä maastossa varsin hyvin, että niitä asioita voidaan hoitaa niissä ympäristöissä vallan mainiosti. Ja ehkä tässä kontekstissa tarkoittaa just sitä, että sitä tämä teknologia varmaan sitten tarkoittaa, että se hoiva ja muu vastuu ja kuormitus niin kuin tämän etähoivan kautta on arkipäivää monelle meistä. Toinen ehkä enemmän sitten itseen liittyvä, että pakko sanoa tietysti, että koin olevani vähän siinä mielessä, onnekas on huono sana, koska omista vanhemmista aikaa ei jättänyt, mutta he kuitenkin asuivat Riihimäellä, missä minäkin, niin asiat ovat monessa mielessä olleet vähän helpompia. Ja sitten ehkä 3. asia on se, että ymmärrys siitä, että kyllä työelämässä tietysti nämä joustot on hyvin erilaisia ammatista riippuen sitten kyllä, että se tuli mun mielestä hyvin ilmi tuosta puheenvuorosta. Kyllä. Ja Mervi. No ensinnäkin kiitos Tanja. Tämä oli erittäin koskettava puheenvuoro ja varmasti hyvin samaistuttava hyvin monelle suomalaiselle. Ja en ehkä tässä nyt enää toista näitä tärkeitä näkökulmia, että ihan samanlaisia asioita mietin, mutta ehkä niin kuin se, miten mä työterveyslaitoksen edustajana tästä ajattelen, että sä hyvin sanoit siitä, että tavallaan se pitkittyessään, mitä se aiheuttaa sellaista niin kuin tietynlaista ylivirittyneisyyden tilaa, että sä oot niin kuin käytännössä koko ajan huolissa, siis sä odotat sitä puhelinsoittoa, milloin sieltä tulee niin kuin seuraava asia, ja sun on etänä sitä asiaa kenties hyvin vaikea lähteä ratkomaan. Niitä puheluja saattaa tulla työpäivän aikana. Kaikissa töissä niitä ei voi niitä puheluja ottaa vastaan, ja sit sä huomaat työpäivän jälkeen, mitä sulla on siellä selvitettävänä. Eli kyllä tämä on sellainen niin kuin kuormitus- ja stressitekijä, joka ei voi olla vaikuttamatta ihmisten työkykyyn. Me tiedetään tutkimuksista, että se aiheuttaa mielenterveyden haasteita näille hoivaajille. Jos se hoiva on hyvin fyysistä, se aiheuttaa fyysisen työkyvyn haasteita. Pitkittyessään sairaspoissaoloja todennäköisesti voisin näin ajatella. Ja tiedetään sitten, että jos se työkyky oikeasti lähtee heikkenemään, niin se on iso riski sitten sille työkyvyttömyyseläkkeelle. Ja me harvoin ehkä mietitään sitä, että mitä tällaisesta niin kuin hyvin pitkittyneestä tältä alueelta tulevasta stressistä, niin mikä merkitys sillä on ihmisten työssä jaksamiselle ja työhyvinvoinnille. Kiitos tästä tärkeistä listauksista, että teit näkyväksi, että mitä kaikkea siellä kuormituksen takana voi olla. Hyvä, ja aloitetaan sitten PASista. Tietotyötä eniten Kelassa on ja myös asiakaspalvelua, ja olette myös siirtyneet, että asiakaspalvelijat voivat tehdä kotietätyötä. Siitä on tietysti nyt keskusteltu viime vuoden aikana paljonkin, mutta miten tämä Ruuhkavuodet 2-hanke, jossa nyt pari vuotta olette ollut aktiivisesti mukana, mitä se on tuonut ja kirkastanut teille, kun puhutaan perheenjäsenistä ja iäkkäiden hoivasta ja työnteosta erityisesti? No se ehkä kaikkein tärkein asia, joka tässä on kirkastunut, on kyllä se, että on ymmärretty, että miten isosta ja laajasta kysymyksestä tässä on Kelassa kuitenkin kysymys. Eli se tutkimus osoitti, että vastaajista lähes 70% meidän henkilöstöstä säännöllisesti tekee tai kantaa vastuuta omien läheistensä hoivasta, ja heistäkin suuri joukko lähes viikoittain. Et siinä mielessä, että vaikka me on ymmärretty, että tämä on, niin tämä on todellakin iso kysymys jo tällä hetkellä, ja heidän jaksamisensa ja työolosuhteensa kyllä on edellyttänyt sitä, että me on lähdetty tähän mukaan ja haetaan niitä keinoja yhdessä heidän kanssaan. Se ehkä kaikkein tärkein asia mun mielestä. Kiitoksia. No entäs sitten, PAM on myös ollut mukana, tosiaan niin kuin mainitsin, Ruuhkavuodet 2-hankkeessa niin jäsenistönsä kautta, niin jäsenkyselystä huomattiin, että vain harva halusi ottaa tämän iäkkään omaisen hoivatilanteen puheeksi. He eivät ehkä, siinä oli monia syitä, mutta ajateltiin, että se on jollakin tavalla stigmatistoiva tai ei luoteta siihen esihenkilöön tai niin kuin on tullut se olo, että ei niitä joustoja järjesty ja ei halua olla huono työntekijä. Mitä kaikkia syitä, ei siellä ole eri ihmisillä eri syitä. Ja pikkusen tässä kyselyjen 24 ja 25 välillä tämä luku kasvoi positiiviseen suuntaan, mutta silti tämä prosenttiosuus on tosi pieni. Ja lisäksi se oli huomion arvoista, että lisäksi vain noin 16% työntekijöistä oli täysin tai lähes tulkoon samaa mieltä väitteestä
olen onnistuneesti yhteensovittanut iäkkään läheisen hoivan ja työssä käynnin. Eli valtaosa koki aika isojakin haasteita työn ja hoivan yhteensovittamisessa. Niin miten Merja nyt analysoisit tai pohtisit, että mitkä tässä on näitä erityisiä kipupisteitä ja mitä niille voidaan tehdä palvelualoilla, jotta tämä olisi sujuvampaa ja mahdollisimman monelle tarvittaessa tämä iäkkään hoiva ja työnteko? No, tämä on varmastikin se kaikkein suurin haaste, että sitä ei ylipäätään tunnisteta vielä meidän aloilla. Että meillä oli se noin 1300 vastaajaa yli 50-vuotiaista, jotka tähän läheishoivaosuuteen meidän jäsenkyselyssä vastasi. Meillä oli pienempi tämä kuin Kelassa tämä, että hoivaajia näistä yli 50-vuotiaista oli 41%, jota sitäkin pidän jo isona. Ja onko näin, että siellä ei ne kaikista eniten hoivaa tekevät ehtineet edes vastaamaan sitten. Mutta että se, että sitä ei tunnisteta tätä asiaa, niin on se kaikista suurin haaste. Ja se kertoo myöskin siitä, että siellä ei sitten ole myöskään niin kuin malleja hoivan ja työn yhteensovittamiseen työpaikoilla. Että peräänkuulutan kyllä sitä, että johdon pitäisi meidänkin alojen työpaikoilla siihen sitten niin kuin tarttua ja niin kuin tähän asiaan pitäisi kiinnittää huomiota. Joustoja toivottiin kaikista eniten niihin työvuoroihin, että nyt ihmiset tekee sitten niin kuin järjestelemällä niitä vapaitaan niin, että käyttävät, tai lomiaan, että käyttävät sen sitten siihen hoivaan ja se oma elpymisaika jää sitten puuttumaan. Että tehdään läsnätyötä ja vuorotyötä, niin se on iso haaste sitten, jos ei malleja siellä työpaikkatasolla ole. No entäpä kuntasektori? Hypätään kuntapuolelle. Meillä on tosiaan, kuten mainitsin, niin Kemin kunta ollut mukana, tai Kemin kaupunki siis mukana tässä kuntapuolelta hankkeessa, ja heillä esimerkiksi on otettu juuri käyttöön uusi työaikasuunnittelun järjestelmä, jossa nimenomaan pyritään paremmin ottamaan huomioon ihmisten yksilöllisiä tarpeita ja näitä joustotarpeita myös vuorotyössä. Ja se on nyt tässä kevään aikana ollut testauksessa, ja kunnissa tuntuu olevan aika paljon kirjoa siinä, että minkälaiset valmiudet on, ja esimerkiksi nämä työvuorosuunnittelujärjestelmät, olen ymmärtänyt, niin ovat vielä aika kankeitakin monissa kunnissa ja kaupungeissa. Niin miten hyvin nyt kunnat ja toisaalta sitten hyvinvointialueet työnantajina tällä hetkellä toimivat henkilöstönsä työn ja iäkkäiden hoivan yhteensovittamisen tukena, ja mitä olisi eniten kehitettävänä näissä kysymyksissä? Anne Kiiski. No kehitettävää varmaan aina on, ja tietysti se, että kun puhutaan kunnista ja hyvinvointialueista, joita sektoria itse tässä niin edustan, niin nehän sinänsä ihmiset ovat juuri töissä sellaisissa organisaatioissa, jotka näitä palveluja tarjoavat, jotka sitten mahdollistavat ylipäätänsä sen työn ja perheen elämän yhteensovittamisen niin kuin muilla aloilla. Ja se taas sitten, että siltä osin kun taas toimitaan niin kuin työnantajina, niin tietysti on tärkeää, että ylipäätänsä noudatetaan lakeja ja sopimusmääräyksiä, ja jotta tavallaan niitä sitten noudatetaan oikein, niin tietysti työnantajat huolehtii siitä, että henkilöstöä ja työnantajan edustajia niin kuin koulutetaan, ja mehän myös KT kouluttaa tätä kunta- ja hyvinvointialueiden muun muassa niin kuin esihenkilöitä vaikka niin kuin perhevapaisiin ja näihin liittyvien oikeuksiin liittyen, jotta he tuntevat sitten näitä asioita. Mutta muuten sitten sinänsä niin kuin peräänkuulutan juuri tämmöisen niin kuin hyvien käytäntöjen luomiseen yhdessä palkansaajajärjestöjen kanssa, ja tietysti kannattaa keskustella myös naapurikuntien hyvinvointialueiden kanssa niin kuin heidän käytännöistään, ja näin keskustasolla juuri tässä kohtaa on sitten kovinkin ajankohtaista tämä meidän tärkeissä töissä -hanke, joka on erilaisia hyviä käytäntöjä kerännyt jo vuosien ajan, mutta nyt juuri sattumoisin tällä hetkellä on ajankohtaista tämä, että kerätään tai ryhdytään keräämään näitä hyviä käytäntöjä Työterveyslaitoksen kanssa niin kuin yhdessä liittyen tähän työn ja perheen niin kuin elämän yhteensovittamiseen. Mutta muuten sitten tietysti eri työvuorosuunnittelussa huomioidaan minun käsitykseni mukaan paljonkin ihmisten henkilöstön toiveita, mutta varsinkin silloin, kun kysymys on näistä töitä, joita tehdään 24/7, siellä voi olla tiukat mitoitusvaatimukset, kelpoisuusvaatimukset ja niin poispäin, niin totta kai se on niin kuin rajallista, missä määrin voidaan niin kuin joustaa. Mutta tavallaan tämmöinen
niin kuin avoin ja luottavainen keskustelu sitten niin kuin henkilöstön kanssa niin silloin. Ja sitten kuitenkin peräänkuulutan näin työnantajan edustajana myös, että työnantajan on helpompi joustaa, jos työntekijät, viranhaltijat myös itse jossain toisessa kohtaa joustavat. Eli että ymmärretään toistensa tarpeita, niin edistää. Kiitoksia, tämä oli tärkeä nosto. Ja miten Mervi kommentoit nyt näitä toisten organisaatioiden vastauksia vähän niin kuin tuolta työterveyslaitoksen näkökulmasta ja toisaalta sitten se oma pesä, että onko suutarilapsilla kenkiä, että minkälainen teillä on sitten tämä tilanne työterveyslaitoksella? No joo, lähdetään tästä ekasta kysymyksestä. Omaishoitajaliitto on joskus kartoittanut sitä, miten työpaikoilla on näitä käytäntöjä ylipäänsä olemassa tähän kysymykseen. Ja siellä nähdään, että noin 80% työpaikoista on sellaisia, että heillä ei ole näihin nimettyjä käytäntöjä tai yhdessä sovittuja käytäntöjä, mikä ehkä heijasteli tätäkin keskustelua vähän, että kyllä siellä kentällä sitä työtä vielä on tämän asian tekemiseksi. Mutta ehkä tässä, niin kun, jos ajatellaan Pasin puheenvuoroa, niin mun mielestä tärkeä asia, mikä on myös käynyt ilmi, että puuttuu se tilannekuva. Että täytyisi niin kun lähteä ihan siitä liikkeelle, että miten suurella osalla meidän henkilöstöstä on muitakin kuin pienten lasten hoivavelvoitteita. Otetaanko sitä asiaa puheeksi, käykö se ilmi missään kehityskeskustelussa, että ylipäänsä niin kuin hahmotettaisiin, että miten isosta asiasta on kysymys. Ja niin kuin tässä kävi ilmi, että 70% tai 40%, niin puhutaan niin kuin todella huomattavista henkilöstömääristä. Ja sitten ehkä mitä niin kuin Anna ja Merjan puheenvuorosta tuli esille se, että ei välttämättä niin kuin tunnisteta tai sitten vähintäänkään ei vielä niitä käytäntöjä ole kehitetty ihan ainakaan valmiiksi. Ja sellainen asia tietenkin, että on tietenkin tärkeää se, että me pystyttäisiin luomaan sellaista kulttuuria, että ihmiset oikeasti uskaltaisivat myös kertoa näistä niin kuin hoivatilanteista. Että sekään ei ole niin kuin itsestään selvää, että se tuodaan siellä työpaikalla esille esihenkilöille tai kollegoille. Siellä on monia sellaisia kysymyksiä liittyen vaikka työsuhteen jatkuvuuteen määräaikaisissa työsuhteissa, että nähdäänkö se sellaisena, että tästä löytyy yksi potentiaalinen syrjintätekijä siinä tapauksessa, että puhutaan erityisesti ehkä yli 50-vuotiaista työntekijöistä ja erityisesti naisista. Niin nämä on hyvin niin kuin moninaisia kysymyksiä ja todella paljon niin kuin työpaikoilla on tässä tehtävää. Meillä on hyviä työpaikkoja, joilta me voidaan oppia. Ja on tärkeää niin kuin pitää myös niitä hyviä esimerkkejäkin tuoda esille, että hei, että tälle asialle voidaan tehdä yhteisymmärryksessä jotakin, että tämä on niin kuin sekä työntekijöiden että työnantajan etu. Kiitoksia. Ai niin, se suutarilapsella. Joo, itse asiassa kävin ihan katsomassa, että missä meidän talossa tästä asiasta puhutaan, koska ehkä sellaisessa julkisessa keskustelussa en ole myöskään törmännyt. Tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmassa oli aika tarkasti kuvattuna, että jos sinulla on iäkkäiden läheisten omaisten hoivavastuita, millaisia käytäntöjä meillä on olemassa. Ja tämä tilanne on varmaan myöskin meidän organisaatiossa jo aika näkyvä. 80% meistä on yli 40-vuotiaita. Olettaisin, että meillä kollegoilla näitä asioita on, mutta kyllä se vähän on sellaista niin kuin epävirallisessa keskustelussa käytävää asiaa ja riippuen varmaan niin kuin esihenkilö ja työntekijän, niin kuin, miten he yleensä jakaa näitä asioita, että miten se tulee siellä esille. Että mä en ole ainakaan julkisessa puheessa meidän talossa niin kuin törmännyt siihen, että hei, että tämä on keskeinen asia ja me halutaan myöskin tätä asiaa olla tukemassa. Että kyllä meilläkin on siinä varmasti parannettavaa. No, toisaalta se on lohdullista kuulla, että kyllä varmasti ei täydellistä työpaikkaa olekaan, mutta panostetaan kaikki osaltaamme omilla työpaikoillamme näihin. No, vähän jo vastasitkin tai viittasit tähän sukupuolten väliseen tasa-arvoon, niin mitä vielä haluaisit korostaa tässä, kun tiedetään, että nämä hoivavastuut on kaikkien tilastojen mukaan kuitenkin kasantunut erityisesti naisille, ja toisaalta me tunnistetaan, että ja meidänkin hankkeen haastatteluista haimme siis haastateltaviksi kaikkien sukupuolten edustajia, ja meiltä tuli vain naisia ja miehiä tuli kourallinen ja naisia parikymmentä. Eli sekin painottui sitten siinä kohdassa näihin naisiin, mutta toisaalta siellä oli koskettavia haastatteluja, jossa esimerkiksi 45-vuotias mies ja hänen veljensä kanssa he ottivat vastuun iäkkäistä vanhemmista. Siskoa ei siis ollut, ja toisaalta minua on riipaissut sellaiset tavallaan tiedonmuruset, että olen saanut kuulla, että esimerkiksi jos sisko asuu vaikka ulkomailla, hänellä on perhettä siellä, niin täällä
Suomessa asuvat veljekset olettavat, että tämä sisko muuttaa takaisin ulkomailta hoivatakseen näitä iäkkäitä vanhempia. Tämän tyyppistä vielä eletään niin kuin 2020-lukua, niin ei se tasa-arvo siinä ole toteutunut. Niin mitä Mervi haluaisit sanoa nyt tästä sukupuolten välisestä tasa-arvosta ja hoivavastuista noin niin kuin tutkijan näkökulmasta? No ensinnäkin tähän teidän perhebarometriin. Olin hyvin yllättynyt, että siinä ei juurikaan ollut sukupuolten välillä eroja, koska useammasta tutkimuksesta tiedetään, että kyllä se on nimenomaan naiset, joille se hoivavastuu keräytyy, ja se on erityisesti keski-ikäiset naiset, eli 45 ikävuodesta ylöspäin. Ja jos nyt ajatellaan, että se hoivavastuu on ja se perhe on se kaikista tärkein ja halutaan niin kuin sitä omien vanhempien tai läheisten hoivaa järjestää, niin toki se voi tarkoittaa sitä, että ihminen tekee lyhyempää työaikaa, ottaa vaikka 80% työaikaa. Sitten se voi tarkoittaa sitä, että käyttää ne vuosilomansa, kaikki kertyneet vapaansa siihen, että hoivaa niitä vanhempia, jolloin se on pois siitä omasta palautumisesta. Sitten se voi tietenkin tarkoittaa sitä, että kieltäytyy uusista tehtävistä, mahdollisista uralla etenemisestä, ehkä kieltäytyy jonkinlaisesta työyhteisön sosiaalista hyvinvointia ylläpitävistä toiminnasta, jotka voisi tukea sitä omaakin jaksamista ja hyvinvointia. Me ei tiedetä sitä, että miten se näkyy siellä sairauspoissaolossa. Se on hyvin vielä rajoittunutta se näyttö, mutta todennäköisesti näkyy. Ja kaikki tämähän kumuloituu ansiokehitykseen, tämä kumuloituu eläkekertymään ja koko siihen niin kuin työuraan. Ja kyllä mä niin kuin näen, että on erityisesti työssä käyvien naisten kysymys siinä mielessä, että tutkimukset näyttää, että kyllä miehetkin hoivaa, mutta he hoivaa enemmän sitten, kun he on jäänyt itse eläkkeelle. Eli se oma työura on jo päättynyt ja sitten hoivataan, mutta naiset hoivaa koko työuransa ajan. Kiitoksia. Otetaan sellainen lyhyt kierros nyt kaikille. Eli mitä asioita siis siellä teidän omalla työpaikallanne tai sitten PAMin koko toimialalla tarvittaisiin lisää eniten, jotta työ ja hoiva yhteen sovittuisi paremmin? Tarvitaanko tietoa, uudenlaista asennetta, ohjeita ja toimintamalleja, esihenkilöiden osaamista vai jotain muuta? Ja voitte vastata vapaasti. Kuka aloittaa? Aloittaisiko tästä Anne? No siis tuohon vastasi varmaan noita kaikkia, mutta nyt juuri itsellä päällimmäisellä mielessä tavallaan ehkä tämän keskustelun kautta se, että niin kuin kannustetaan ja tavallaan niin kuin tuetaan sitä, että otetaan keskustelun kohteeksi. Eli että se mikä tavallaan elämässä sitten ikään kuin työelämän tai siis on se niin työelämä, mutta et jos tavallaan sit se tavallaan niin hoivan vastuuseen liittyvät niin tarpeet tavalla tai toisella tuntuu heijastuvan sinne työelämään, että uskalletaan niin ottaa puheeksi. Ja sitten tähän toistan sen, mitä mä tuossa äsken myös sanoin, että ikään kuin kohdataan se esihenkilökin sillä lailla, että ymmärretään sen esihenkilön työn haasteet ja työhön niin kuin liittyvät niin kuin vaatimukset. Ja tavallaan niin kuin puolin ja toisin yritetään löytää semmoinen niin kuin ratkaisu. Ja sitten toistan sitä, että myös tavallaan se työntekijä viranhaltija joustaa. Ja mä toivon, että tätä ei kuunnella mitään negatiivisena, vaan semmoisena itsestään selvänä asiana, että jos mä haluan saada asiat niin kuin toimimaan hyvin mun kannalta, niin siitä on tietysti mun mielestä tavallaan molempien pitää kuunnella toisiaan ja sitä kautta yrittää löytää se yhteinen tapa edetä. Hyvä. Entä Merja? Ykkösasiana se koko työkulttuurin muutos, koska meidän aloilla 60% näistä vastanneista kertoi, että he eivät uskalla tai eivät aiokkaan kertoa esihenkilölle tilanteestaan, että heillä on tällainen kuormittava elämänvaihe, joka meidän pitäisi myös niin kuin hahmottaa, että se on usein tilapäinen vaihe, että silloin kannattaa tukea sitä työntekijää ja auttaa niin kuin sen vaiheen ohi. Että sitten toisaalta nämä voi olla niitä sitoutuneimpia ja ihan parhaita työntekijöitä siinä työpaikalla sitten muuten. Mutta että se ei pelkästään riitä,
että esihenkilölle uskaltaa lopulta sanoa. Silloin pelkoa niistä työvuorojen menetyksistä, että se vähäinenkin toimeentulo sitten menee, jos tämä tulee tilanne ilmi siellä työpaikalla. Että se pitäisi tulla ihan koko yhteiskunnan ja johdon taholta niin kuin se hyväksyntä, että me olemme tilanteessa, että tällaista hoivaa tarvitaan ja pitää toimintamalleja tähän kehittää. Että muuten esihenkilö jää kyllä puu ja kuoren väliin siinä, että mitä hän tekee sen jälkeen, kun yksi sieltä tunnustaa, että mä tarviin tällaisia joustoja. Ja kun siellä on muutkin erilaisilla syillä sitten niitä joustoja vailla. Niin se tasapuolisuus. Tasapuolisuus, kyllä. Vaatimus ja toive. Entäs Pasi? No, minusta Kelassa 3 asiaa tässä niin kuin tarvitaan lisää. Yksi on psykologista turvallisuutta, johtamisosaamisen kehittämistä ja sitten ymmärrystä käsitystä paremmin näistä joustoista, mitkä on käytettävissä. Jos näitä jotenkin pyrin avaamaan, niin kyllähän toi, mikä on tullut tässä jo esille aika moneen kertaan, että yllättävän vaikeaa on kuitenkin kertoa ja avautua siitä omasta yksityiselämästä ja myöskin tästä hoivavastuusta. Se on yllättävän hankalaa. 25% kelalaisista kyllä sanoo, että pystyy ihan reippaasti, mutta siellä oli kuitenkin se lähes 10%, jotka vähän niin kuin eivät siihen olleet valmiita. Niin tämähän on niin kuin kaiken lähtökohta, että me kyetään jakamaan niitä asioita työyhteisössä, kertomaan näistä asioista esihenkilöille. Eli sitä psykologista turvallisuutta täytyy olla vähän enemmän. Ja sitten se toinen asia niin kuin johtamisosaamisen näkökulmasta, niin jos meidän yksi johtamisperiaate nyt Kelassa on että me voidaan olla asioissa aika jämäköitä, mutta meidän pitää olla sitten niin kuin ihmisten edessä niin kuin empaattisia ja ihmistä arvostavia. Niin näissä asioissa erityisesti niin meitä täytyy olla helppo lähestyä ja toisaalta syntyä semmoinen niin kuin ymmärrys, että me otetaan todella vakavasti nämä asiat ja pyritään hakemaan niihin ratkaisua. Mutta se on selvää, että kaikkihan ei aina ole mahdollista. Mutta toisaalta täällä maastossa sit voi sanoa, että tulee myöskin niitä arvopohja-asioita sitten, että on elämässä sellaisia tilanteita, että yksinkertaisesti työ ei ole ykkösasia, vaan joku muu. Ja silloin ehkä enemmän se on, että lähde edunvarmuudesta, että onko se palkallista vai palkatonta, mutta totta kai meidän pitää järjestää niin kuin silloin sille yksilölle se mahdollisuus priorisoida sitä asiaa, mitä hän pitää tärkeänä. Ja sitten se kolmas asia, mikä meillä on aika paljon joustoja, että mun mielestä se on ainoa niin kuin ilahduttavaa, että kelallista 90% sanoo, että on riittävästi joustoja. Mutta pitäisi osata käyttää sitten. Että nämä 3 asiaa, niitä meidän pitää jumpata jatkossa. Tähän lisään ehkä sen verran, että myös hankkeen aikana tuli selvästi ilmi, että esimerkiksi työsopimuslaissa olevaa omaishoitovapaata ei käytetä. Sitä ei myöskään seurata, kuinka paljon sitä käytetään. Ja sitten, koska se on 5 vuorokautta palkatonta, ellei TESissä olisi se palkallisena, mutta toistaiseksi en ole kuullut vielä mistään TESistä, josta se olisi palkallista, joten se on palkatonta. Ja silloin taas ollaan matalapalkka-aloilla ja muualla ei ole varaa jäädä, ja siinä tulee haasteita, mutta näistä ei edes välttämättä tiedetä, että ai sellainenkin on olemassa. Mutta vielä annan sitten puheenvuoron Merville tästä kysymyksestä. No, kun kysyt, että mitä pitäisi tehdä, ne luettelit 4 asiaa, niin kaikkia niitä tarvitaan ja kaikkia pitäisi tehdä. Ehkä sellainen näkökulma, mikä vielä ei tullut esille, niin ajattelen, että tarvittaisiin sellaista niin kuin ymmärrystä, että miten me johdetaan meidän työuria siellä työpaikoilla. Eli että ei ole vastakkaiskysymyksiä se, että mitä ne ruuhkavuodet siellä pienlapsivaiheessa on, mitä nämä asiat on sitten, kun sulla on niitä iäkkäämpiä omaisia siellä hoivattavana. Esihenkilöitä, kun jonkin verran olen valmentanut näistä kysymyksistä, niin useasti he tuovat mulle sen kysymyksen, että tämä on niin kuin hankala käsiteltävä asia siellä meidän työyhteisössä, eli nämä joustojen tarpeet siellä niin kuin kamppailee keskenään, että kelle nyt voin antaa minkäkinlaista joustoa ja kenelle joudun sanomaan, että ei. Niin mä näkisin, että jos siellä pystyttäisiin rakentamaan sellaista psykologisesti turvallista kulttuuria, jossa puhutaan niin kuin työyhteisön tahollakin, että minkälaisia tilanteita, vaiheita meillä on elämässä ja uralla, minkälaiset kysymykset on silloin keskeisiä, mitä me toivoisimme niin kuin toisiltamme ja esihenkilötyöltä näissä tilanteissa. Ja ehkä siinä tilanteessa, kun tällaista ymmärrystä olisi ja sitten niitä joustoja jollekin annetaan ja jollekin ei juuri silloin ehkä pystytä antamaan, niin olisi se sellainen, että tämä ei ole keneltäkään pois, vaan tämä on niin kuin meidän yhteisen työyhteisömme hyväksi myöskin. Eli sellaista mä ehkä toivoisin, että työpaikoilla myöskin mietittäisiin. Ihan varmasti, ja just tämmöinen varautuminen ja varahenkilöjärjestelmät ja sijaisuudet, että ne on tosiaan proaktiivisesti mietittyjä, että siitä ei tarvitse potea jotenkin syyllisyyttä siitä, että joudun nyt tämmöisen tarpeeni tuomaan esille. No tässä TESit tuli mainittua, ja Suomihan on TESien luvattu maa.
Jos itse tarkastelette sitä työehtosopimusta, jossa suurin osa ehkä henkilöstöstänne on, tai voi olla useitakin työehtosopimuksia siellä käytössä, niin me kuullaan tästä tänään vielä sitten alustuksessa lisää. Mutta mikä oli suurin ehkä muutostarve tai kehitysehdotus sinne teidän alan TESiin tämän työnteon ja iäkkäiden hoivatilanteiden kannalta? Merja. Meillä on noin 35 työehtosopimusta meidän aloilla ja yhdessäkään niistä ei ole tästä asiasta toistaiseksi mitään. Ja se olisi hyvä alku se 5 päivän omaishoitovapaan palkallisuus ja mahdollisesti sairausvakuutuslain muutos siltä osin, niin kuin, että se päivärahaoikeus tulisi. Että sillä olisi iso merkitys näille pienipalkkaisille naisille pääasiassa vielä, ketä meidän aloilla on. Ja ajattelen myöskin niin, että se palkallisuus, niin sehän avaisi ne keskusteluhanat myöskin siellä työpaikoilla. Jos siitä asiasta ei nyt uskalleta edes niin kuin sanoa, niin sieltä tulisi kyllä sitten motivaattori kertoa, että tilanteeni nyt elämässä on tällainen, että tarvitsen tällaisia joustoja. Se 5 päiväähän ei ratkaise mitään. Että kyllä meidän kysely näytti sitä, että ihmiset että sairastuvat, voimavarat loppuu, että sairaslomia pidetään niin kuin, ja ennenaikaista eläköitymistä suunnitellaan. Ja näitä kyllä se vaikuttaa siihen kokonaishyvinvointiin vääjäämättä. Kyllä. Entäs kunto ja hyvinvointi? No, meidän alan osalta totean näin, että meillähän tuossa muutama vuosi sitten toteutettiin tämä niin kuin lakiuudistuksen käynnistämä niin kuin iso perhevapaa-uudistus, joka on, miten mä sanoisin, toteutettu hyvinkin perheystävällisesti ja erilaiset perheet huomioon ottaen. Ja viime kierroksella meillä tuli vielä edelläkävijänä sopimusmääräyksiin tämä imetysvapaa. Eli tässä kohtaa en kyllä näin työnantajan edustajana näin muutostarpeita. Selvä. Hyvä. Sitten Pasi. No, itselle tämä on enemmän tietysti työkulttuuriin ja johtamiskulttuuriin liittyvä asia, mutta meillä on oma työehtosopimus ja joustoja minun mielestä siellä on kohtuullisen paljon, mutta oletan, että mekin neuvotellaan tähän teemaan liittyvistä asioista. Silloin, jos mä sanon, että saldovapaa, niin kuulostaa siltä, että eikö teillä semmoisia ole. No on. Enemmänkin ehkä se keskustelu liittyy sit siihen, että pitäisikö olla subjektiivista oikeutta niitä käyttää. Ja meillä on siihen liittyvää kokeilua nimenomaan, että kohdennettaisiin niitä juuri näihin työsopimuslain tarkoittamiin tilanteisiin, jossa muutenkin tietysti vapaata pitäisi antaa. Mä uskon, että se sieltä jollain lailla esille tulee, mutta niin kuin tässä kunta- ja hyvinvointialueidenkin työnantaja totesi, niin sitten tulee muitakin joustoja, että meillä niin kuin on toki työhön liittyviä ylipäätänsä, vaikka että voitaisiin puhelinpalvelua sitten järjestää vuoroja 16-15 saakka. Että tämä ehkä niin kuin vähän semmoinen, että nämä joustot sitten niin keskusteluun tulee puolin ja toisin, että se työssä saattaa olla joitain työnantajalähtöisiä ja sitten niin kuin tämä niin kuin problematiikka pitäisi muistaa ja mä luulen, että näitä asioita jumpataan sitten. Joo. Ja tähän lisää vielä sellaisen taas tästä meidän Ruuhkavuodet 2 -hankkeesta, että siinä huomattiin, että moni oli toivonut pääsyä vaikka säännölliseen päivätyöhön, mikä helpotti siis sekä hänen omaa elämänsä ennakointia, mutta myös tämän omaisen kannalta. Täällä on mainittu muistisairaudet monta kertaa, niin se on paljon selkeämpää sille omaiselle myös, että hän tietää, ainakin hänellä on mahdollisuus vähän ennakoida sitä, että milloin tämä hänen läheinen on töissä ja milloin vapaalla. Mutta sitten vielä, Mervi, ole hyvä. No, meillä on myöskin Työterveyslaitoksella oma TES ja en todellakaan nyt ole tässä tilanteessa paras henkilö puhumaan meidän TESistä, että en ole niissä neuvottelupöydissä ollut osallisena, mutta kävin toki nyt sitten ihan tätäkin varten vähän katsomassa, että mitä siellä niin kuin kerrotaan ja kyllähän siellä on se pienten lasten, alle 10-vuotiaiden vammaisen lapsen sairastumiseen 3 päivää palkallisena, 1 palkattomana, mutta ei siellä mainita tästä niin kuin ikääntyvien hoivaan liittyvästä kysymyksestä. Se on siellä suunnitelmissa, mutta ei TES-tasolla ja en tiedä sitten, kun en tätä TES-politiikkaa silleen tunne, että sekin olisi askel tavalla eteenpäin, että se asia siellä mainittaisiin, että meillä on mahdollisuus edes siihen 5 palkattoman päivään, mitä ei moni ehkä kuitenkaan tiedä. Ja sitten eri kysymys on se, että miten se, jos se olisi palkallinen, niin miten sitä sitten ehkä työnantajillekin voitaisiin jotenkin kompensoida tai huomioida, mutta en ota tässä kantaa nyt
puoleen tai vastaan, koska en niissä pöydissä istu. Nostetaan vähän lentokorkeutta, kun joku on sanonut osuvasti, että ei kai nyt Suomessa olla menossa hyvinvointiyhteiskunnasta hyväntekeväisyysyhteiskuntaan. Verrataan nyt vaikka monia muita Pohjoismaita tai muita, maailmassakin on maita, joissa jopa työelämän rakenteet ja joustot ovat hoivatilanteiden suhteen parempia kuin Suomessa, vaikka monesti aina pidämme Suomea kovin edelläkävijänä. Niin mitä ajattelette, että onko Suomi kuitenkin pikkuhiljaa menossa pohjoismaisella tiellä vai onko hän jollain omalla tiellään vai niin kuin itsensä tiellä, jos käytämme tätä sanaleikkiä? Kuka aloittaa tästä räväkästi? No, mä voin aloittaa sillä tavalla, että en ihan viimeistä tilannetta Pohjoismaista tiedä, mutta olin ehkä reilu 5 vuotta sitten gerontologian konferenssissa Oslossa, jossa näytettiin tutkimustuloksia siitä, miten hoivaa Suomessa järjestetään, miten meidän hoivapalvelut on järjestetty, miten niitä on saatavissa, ja sitten näytettiin toisessa viivassa se, että kuinka meidän väestö ikääntyy. Ja siellä sen tutkijapaneelin kysymys oli, että tiedättekö te Suomessa, mitä te olette tekemässä? Eli meidän käppyrät oli siihen aikaan ainakin hyvin erilaisia, mitä ne oli muissa Pohjoismaissa. Ja se, että oletteko te niin kuin ymmärtäneet ja varautuneet tähän tilanteeseen, että te teette aivan toisenlaisia ratkaisuja kuin mitä sitten tehdään jossakin muualla, että miten te aiotte tästä tilanteesta selviytyä. Ja kyllä mä niin kuin, ehkä sen tiedon varassa mä jotenkin ajattelen, että ollaanko me Suomessa niin kuin jollakin meidän omalla tiellä. Tällä hetkellä meillä on sote-puolen henkilöstöä tarjolla, mutta mitä tapahtuu 10 vuoden päästä? Onko meillä näitä edes siihen julkiseen hoivaan, jos me päädytään edelleenkin pitämään meidän julkinen hoiva vahvana, niin onko meillä siihen sitten niitä tekijöitä? Eli kyllä mä vähän ajattelen, että me ollaan jollakin meidän niin kuin omalla tiellämme. Entäs Pasi? Ymmärrän hyvin, että tämä niin kuin maakohtainen vertailu on hyvin tärkeää ja myöskin se kirittää meitä varmaan entistä parempaan tulevaisuuteen, mutta sinällään niin kun on sanaleikkiä sitten, että ollaanko me pohjoismaisella tiellä, joku sanoo, että me ollaan Kreikan tiellä, että mä haluan itse, niin kuin, eli sitten se varmaan kertoo myöskin, että miten suhtautuu asioihin. Mä itse haluan, että varmaan Suomen tiellä, mutta haluaisin, että me ollaan vastuullisella tiellä, että siihen kuuluu sitten myöskin ehdottomasti sosiaalinenkin vastuullisuus. Me ymmärretään juuri, mitkä meidän arvovalinnat on ja mistä asioista meidän erityisesti pitäisi pitää kiinni. Kiitos. Anne? Mun mielestä tuo äskeinen, mitä totesit tuossa, että ikään kuin olkaamme vastuullisella tiellä, että tarttuisin ikään kuin siihen. Ja kyllä mä itse uskon siihen, että hyvinvointiyhteiskunta edelleenkin säilytetään, mutta tietysti tämä Suomen talouden vaikea tilanne haastaa sen, että mitä palveluita kenelle ja miten tullaan jatkossa niin kuin järjestämään. Mutta mun on vaikea nähdä Suomea sellaisena, etteikö tämä edelleen ole se hyvinvointivaltio ja etteikö edelleenkin sinänsä niin kuin tällaiseen erilaiseen hoivaan niin kuin panostettaisiin ja pitääkin panostaa, jotta me voidaan niin kuin toimia yhteiskunnassa myös taloudellisesti ja tehokkaasti, niin tämän tyyppisetkin asiat niin vaan pitää toimia. Mutta varmaan niin kuin uusi aika haastaa sen, että mitä, missä, kenelle, miten voidaan järjestää. Taidan todeta vain lyhyesti, että nämä on arvovalintoja ja toivon, että olemme inhimillinen yhteiskunta myöskin jatkossa. Ja hoivaan sitten pystytään myös julkiseen hoivaan satsaamaan, koska kaikilla ei ole varaa sitten yksityisesti niitä ostaa. Kiitoksia. Itse asiassa tässä kohtaa voisi siirtää vuoroa yleisölle. Valitettavasti meillä ei ole täällä streamin kautta ei ole chat-mahdollisuutta, mutta täällä yleisö, olkaa hyvä, jos teillä on kysyttävää kaikille tai jollekin erityisesti, niin taas tuomme mikrofonia sitten. Mutta otetaan pienet väliaplodit kuitenkin. Kiitoksia teille. Kiitos. Merja Hyvärinen, Julkisten ja hyvinvointialojen liitto JHL:stä ja kiitos panelisteille. Mulla ei oikeastaan kysymystä, mulla olisi kommentti, koska itse olen 20 vuotta toiminut nyt sosiaali- ja terveydenhuollon alan työntekijöiden ammattiliitossa. Ja olisin tähän Anne Kiiskin peräänkuuluttamaan joustoon vedonnut, että mä olen 20 vuotta nähnyt sitä, kuinka se henkilöstö joustaa kyllä niin älyttömästi.
että vuoroja vaihdetaan lennossa, ja samoin niin kuin varhaiskasvatuspuolella, missä meillä on paljon jäseniä. Kukaan ei tiedä, vaikka työvuorot olisi suunniteltu sen säännönmukainen 3 viikkoa tai 6 viikkoa, niin ei voi omaa elämäänsä suunnitella laisinkaan, kun niitä vuoroja vaihdetaan koko ajan. Että kyllä mä heittäisin tässä kohtaa ainakin meidän niin kuin jäsenistön kannalta, ja uskoisin, että ainakin PAMilla on sama tilanne, että siellä kyllä työntekijät on joustanut niin poskettomasti, että nyt tässä tilanteessa kaivataan työnantajapuolelta sitä vastaavanlaista joustamista, koska he on hyvin pienipalkkaisia ihmisiä, ei heillä ole varaa ottaa palkattomia vapaita, että he huolehtii tästä hoivavastuustaan. Ja sen takia yritin kollegalta kysellä, mä en ole ihan varma, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että yhdessä meidän tekniikan ja liikenteen toimialan talokohtaisessa testissä olisi nyt saatu joku muutaman päivän palkallinen omaishoitovapaa, mutta en ole ihan varma, enkä ole saanut vahvistusta siihen, mutta me nähdään niin kuin kyllä JHL:ssä, että melkein tulevaisuus saada tällaisia joustoja työehtosopimuksia on talokohtaisissa testeissä, että nämä isot työnantajatoimijat niin kuin vastustaa tämmöistä niin henkeä ja vereen, ja niin kuin tiedetään, että sote-alalta loppuuko, tai ollaan nyt jo kohteellisemmassa henkilöstön riittävyyden kanssa, että jää isoja joukkoja eläkkeelle ihan lähivuosina. Sitten vastuuta on lapsista ja vanhuksista, niin kyllä me tarvitaan aika isoja muutoksia sinne, ja siinä ei niin kuin auta ihan vaan se, että joustakaa te työntekijät, että kyllä nyt tarvitaan sitä joustoa sieltä työnantajapuoleltakin. Jos mä saan tuohon tavalla kommentoida, niin toki näin varmaan niin kuin on, mutta en mä siis edelleen olen samaa mieltä kuin tuossa äskenkin, että jos halutaan asioita niin kuin yhdessä hoitaa hyvin ja saada niin kuin yhteisymmärryksiä aikaiseksi, niin edelleen peräänkuulutaan puolin ja toisin. Työpaikkoja, työyhteisöjä, tilanteita on erilaisia, on hyviä, huonoja esihenkilöitä ja niin poispäin, mutta sillä ikään kuin yhdessä hyvään maaliin tähtääminen on edelleen se, mihin mä niin kuin uskon ja luotan. Ja työvuoroluettelon muuttaminen meillä kyllä sinänsä edellyttää sitä perusteltua syytä. Ei ehkä siihen tarvitse yksityiskohtaisesti tässä kohtaa mennä. Ja luetteloja muutetaan välillä työntekijän toiveesta, välillä työnantajan toiveesta. Ja varmasti on kaikenlaisia työpaikkoja, mutta edelleen olen sitä mieltä, että puolin ja toisin toisensa kuunteleminen, ymmärtäminen, joustaminen auttaa asioiden menemistä parempaan suuntaan. Se on se, mihin minä uskon. Kyllä, ja varmasti niin kuin työyhteisöissä semmoinen ammattimainen suhtautuminen. Että totta kai. Ja liika muuttaminen niin, että ihminen ei voi suunnitella elämäänsä, niin enhän minä sitä kannata tietenkään. Joo. Hyvä. Vielä yksi ehditään ottaa. Joo, mä oon Kelan työsuojelun päävaltuutettu. Ja jotenkin mun näkökulma tähän asiaan on ehkä aika yksipuolinen, mutta tämä hoivavastuu ja tämä iäkkään hoitaminen on mun mielestä puhtaasti työsuojeluasia. Se tulee sen kuormituksen kautta, ja tavallaan se on se, missä me voidaan tavallaan varmistaa sitä niin kuin henkilöstön hyvinvointia, jaksamista, ehkä määräaikaisilla erilaisilla niin kuin järjestelyillä, ja sillä tavalla me saadaan myös lojaaleja ja saadaan suoritusta ynnä muuta, niin kuin tämän tyypin, että mä itse näen tätä niin kuin tästä näkökulmasta. Se voi olla aika yksipuolinen, mutta se on se ehkä, mikä on mun mielestä se niin kuin paras keino ehkä käydä läpi, koska mä tiedän itse, että tämän tyyppiset niin kuin tilanteet on tosi kuormittavia, ja kuitenkin me halutaan, meillä on kuitenkin eri organisaatioissa on tiettyjä vaatimuksia siihen niin kuin suoritukselle, ja tällä me voidaan niin kuin varmistaa se meidän työntekijät, koska se on se, mikä mun mielestä tässä on se suuri uhka, että meillä on työkyvyttömiä ihmisiä tämän hoivavastuun takia ja meillä ei ole työvoimaakaan. Ei muuta, kiitos. No se oli painavasti sanottu, ja tähän ehkä on hyvä päättää, ja kiitän teitä kaikkia. Annan teille kohta lahjat. Hetki. Ja otetaan aplodit. Kiitos. Sitten seuraava on Joo, etähoiva ja käsikirja. Sitten kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitoksia itsellenne. Kiitos. No niin, kiitos paljon. Meisi ostaa tämä. Ja sitten meillä on inspiroiva puheenvuoro DNAlta henkilöstöjohtaja Marko Rissanen. Tässä näkyykin, tuleeko sieltä taulu ja kuva esiin.
pikkuhiljaa hetki. Noin. Ja Marko kertoo, mä tulen tänne sanomaan. Eli Marko saa kertoa meille, miten tietotyössä ja miten DNA on erityisesti panostanut perhe- ja omaishoivaystävällisyyteen. Ole hyvä, Marko. Kiitos. Ja mun on pakko myöntää, että mä oon niin mielenkiinnolla kuunnellut, että mä unohdin, että mulla on puheenvuoro. Että mä joudun vähän kasaan ajatuksiin, mutta mä yritän 5-7 minuuttia annettiin puheaikaa ja mä kerron meidän maailmasta ja yritän aidosti juoksuttaa strategiasta konkretiaan. En puhu 10-kertaisella nopeudella, vaikka sitä se ehkä edellyttäisi. Mutta mun mielestä on kyse valinnoista puhtaasti. Mikä arvo asioilla on? Voidaan toistaa, että tämä on johto sitoutuu, mutta siitä siinä on kyse. Mikä on se yhtiön valinta? Ja me tehtiin kauan sitten valinta, että meillä on hyvin ihmislähtöinen strategia. Ja sen takia perheystävällisyys ja mulle hoiva on siellä sateenvarjon alla. Hoiva ja hoivavastuut. Ja mä oon ylpeä siitä, mitä me ollaan tehty ja tosi iloinen, niin kuin Anna sanoi, että tänään saatiin julistaa 3. kertaa perheystävällinen työpaikkatunnus saatu ja se on iso asia meille, koska se on meidän valinta myös. Mutta mä pohdin, mitä kautta mä käyn tätä läpi ja ensimmäinen asia, että se strateginen meidän ykköstavoite olla paras paikka tehdä töitä ja oppia. Eli ei edes asiakkaat ei ole ykkönen, vaan henkilöstö. Ja se logiikka on yksinkertainen, eli mitä paremmin meidän ihmiset voi, mitä motivoituneempi, sitoutuneempi, niin me varmasti tuotetaan parasta asiakaskokemusta. No, jokainen tietää, strategia on vain paperi, niin miten se viedään sinne arkeen? Niin tässä mä pohdin, että mä käyn tämän kokonaisuuden meidän työnantajalupauksen kautta läpi. Eli meillä on työnantajalupaus, jonka me halutaan toteutua meidän henkilöstöllä. Siellä on 5 pilaria. Ensimmäinen on mutkattomuus, 2 on omanlaisuus, 3 on perheystävällisyys, 4 on jatkuva oppiminen ja 5 on aikaansaaminen. No mutkattomuus on varmaan se iso asia. Se on se joustavuus. Ja meillä ei ole rajoituksia. Mä vihaan tätä keskustelua, mitä nyt julkisuudessa on 2 vuotta käyty. Etätyö, pakko olla toimistolla. Meillä ei ole rajoituksia. Ja se lähtee siitä, että jokainen itse päättää, miten se oma elämä sovitetaan siihen omaan työelämään arkeen parhaiten. Totta kai me halutaan yhteisöllisyyttä, mutta se pitää olla se, että me halutaan kohdata toisia, ei pakon kautta. Mutta tämähän on keskeinen asia. No, tietotyöläisille se on helppo asia. Joustavuus on aika helppoa, mutta sitten on paljon työtehtäviä, asiakaspalvelu, jossa aika rajoittaa, paikka on vapaa, myymälät, aika vaikea tehdä myyntiä myymälässä etänä, mutta sitten pitää löytää muita keinoja. Ja se repertuuri on valtava, siis työaikajoustot, voiko saldot mennä miinukselle, palkaton vapaa, osa-aikatyö, keinoja erilaisiin työtehtäviä, niitä pitää rakentaa. Mutta se joustavuus on A ja O. No sitten mä mietin sitä omanlaisuutta. Siellä on 2 osa-aluetta, täällä saa olla oma itsensä. Sillä me kannustetaan aidosti, että voi kertoa, toisten mielipiteitä kunnioitetaan. Sehän kannustaa rohkeuteen myös. 3 on perheystävällisyys, itse pihvi. Ja me Väestöliiton kanssa aikoinaan lähdettiin tähän hankkeeseen, niin meidän heti ajatus oli se, että se ei ole lapsiperheitä varten. Meillä jokaisella on perhe, kuten alussa hienosti todettiin. Äärimmillään se oma koira voi olla se tärkein asia elämässä. Niin meillä pitää olla aidosti se ymmärrys, ja jälleen se joustavuus on tärkein, mutta sitten me pystytään luomaan valtavasti palveluita. Me voidaan luoda sydänystävä kumppanuutta, jossa ikäihmisiä huomioidaan, autetaan siinä ehkä hoivassa vähän. Meillä on auntien palveluita, jos se kuormittavuus on suuri, sä saat iltaisin verkon yli vaikka psykologipalveluita. Palveluita pystyy myös tuottaa siihen rinnalle omiin valintoihin. No 4 on se jatkuva kehittyminen, oppiminen, sen alla on johtaminen. Ja se on se A ja O. Eli todellisuudessa, kun puhutaan perheystävällisyydestä, hoivasta, niin sehän ratkaisee, miten me viedään ne sinne arkeen. Ja mä luotan ja haluan nähdä, että DNA-alainen esihenkilö ymmärtää aidosti ne yksilön tarpeet. Mä koen, että me johdetaan yksilöitä, koska ne tarpeet on erilaisia. Tässä on hienosti tullut puheenvuoroissa sitä, että onko rohkeutta puhua. Meidän pitää kannustaa siihen rohkeuteen, mutta pitää olla se valta myös tehdä siellä arjessa niitä päätöksiä, löytää niitä erilaisia joustamisen keinoja.
Ja se aidosti se metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Eli jos me joustetaan, meidän porukka joustaa. Mä oon aivan varma siitä. Mutta työnantajan lupauksen pihvi, mutkattomuus, omanlaisuus, perheystävällisyys, jatkuva kehittyminen, oppiminen ja sitten aikaansaaminen, niin se pihvi on rohkeus. Jos ne ei toteudu sinulla, puhu niistä. Eli luodaan sitä psykologista turvallisuutta, ei sitä, että se on joku, että uskallanko tässä hetkessä, vaan se on normi uskaltaa puhua asioista. Ja siitä mä oon iloinen, että 78% DNA-laisista tällä hetkellä aidosti kokee, että se lupaus toteutuu heille. Se ei riitä mulle. Mä oon sanonut tämän joka tilaisuudessa. Me julkaistiin tämä 3-4 vuotta sitten. Tämä on niin rakas asia mulle, että jos se ei meillä toteudu, niin mä oon luvannut irtisanoutua. Mutta muistakaa, me ei kertonut milloin, että mulla on vielä aikaa vähän. Mutta ehkä se rohkeus, uskallus ja aidosti se on tuodaan ne perheystävällisyys ja sen olevat tärkeät asiat, kuten hoivavastuut, osaksi kulttuuria, osaksi arkea, osaksi johtamista. Se on se avain tässä. Ja loppuun, mä oon paljon selvittänyt ja käynyt tutkimuksia läpi, että jos perheystävällisesti puhutaan, niin siinä on jotkut jopa äärimmillään laittaa, että perheystävällisyys ja työn tekeminen, ne on jotenkin vastakohtia. Siis jos siinä onnistuu, niin se parantaa tuottavuutta merkittävästi, mutta se edellyttää oikeat johtamista, se edellyttää oikeat ohjausta. Mutta mä uskon, että me ollaan oikealla tiellä, ihmiset on kaiken keskiössä ja tämä elämä valitettavasti läikkyy molempiin suuntiin, niin työelämästä omaa elämää ja omasta elämästä työelämää. Ja se tasapaino on hyvä ja mitä tyytyväisempiä ihmiset on omassa elämässä, sitä tuottavampi on myös työelämässä. Mutta tässä, en tiedä ylitikö paljon, mutta kiitos. Kiitos. On kiva pitää näitä vanhoja kuvia paljon oikein. Kiitoksia. Onko kysymyksiä Markolle tai kommentteja? Mä ainakin voin sanoa, kun teitä pitkään on seurannut, että te olette todella tehneet tätä arkea todeksi. Ja täällä on myös joukossa muitakin, joilla on perheystävällinen työpaikka tunnus, kuten Kelalla, mutta ole hyvä. Näin, siellä on Hilkka Kempillä puheenvuoro. Kiitoksia Marko, todella arvokas puheenvuoro. Haluaisin kysyä, että oletteko te pystynyt laskemaan tuottavuutta omassa yrityksessä? Me lasketaan sitä monella tavalla ja monesti kysytään vaikka tästä, kun me ollaan oltu edelläkävijöitä työelämän joustavuudessa etätyössä aikoinaan, niin silloin syntyy kysymys sama, että no miten te mittaatte? No mä joudun vastaamaan siihen, että jos katsoo DNA-historiaa viimeiset 10 vuotta, niin joka vuosi yhtiön tulos, henkilöstötyytyväisyys, asiakastyytyväisyys on kasvanut. Niin kyllä siinä on varmasti korrelaatio siihen, mutta ei suoraan pysty euroiksi muuttamaan. Ja vielä yksi vinkki, ja mä oon tykännyt näistä aamupuheenvuoroista, siis uskallettaisiin kokeilla. Se on se, että oli huikeaa, jos me pystyttäisiin jakamaan niitä parhaita käytäntöjä, koska kiitos myös Väestöliiton yhteistyö, niin meidän henkilöstö on osallistunut todella paljon. Ja paras oli yhdessä vaiheessa meidän kahvipöydässä eräs meidän työntekijä sanoi, että miten me huomioitaisiin ikääntyviä työntekijöitä. Niin siitä ideasta se jalostui, niin 3 viikon päästä me julkaistettiin isovanhempainvapaa, mikä on jo vanha, mutta mä tykkään siitä edelleen. Ja nyt meillä on 100 isovanhempaa viettänyt jo palkallisen viikonvapaa. Yeah. Kiitos. Tässä sinulle luettavaa. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt vielä sitten on meidän, ei yhtään vähäisin, mutta viimeisin alustus, eli ole hyvä Tiina Emilia Kaunisto, monimuotoiset perheet ja omaisten hoiva työelämässä. Pääset kertomaan meille tärkeää sanomaa. Ole hyvä. Kiitos. Oliko tämä 15 minuuttia? No niin, hyvä. Tervehdys kaikille. Tosi hauska olla täällä puhumassa ja kiitos Hilkalle, joka jaksaa aina nousta ja saattaa minut pois sieltä. Mutta siis aiheenani on monimuotoiset perheet ja omaisten hoiva työelämässä. Kiitos kaikille aiemmillekin puhujille. On ollut tosi kiinnostava kuulla näitä asioita ja oma näkökulmani on vielä, mennään vielä enemmän vähän syvemmälle erilaisiin perhetilanteisiin ja myös työehtosopimuksiin.
Eli olen siis Tiina Emilä Kaunisto, kehittämispäällikkö Monimuotoiset perheet -verkostossa, ja nämä monimuotoiset perheet -kysymykset menee hyvin monenlaisiin paikkoihin: työlainsäädäntöön, työpaikan käytäntöihin, työehtosopimuksiin, työllisyyspalveluihin. Eli me yritetään lisätä tätä tietoisuutta näistä erilaisista perhetilanteista ja eri perhetilanteiden työelämähaasteista niin hyvin monenlaisiin paikkoihin, ja näihin kuuluu myös syrjinnän kysymykset. Ja olen myös tietokirjailija. Olen juuri julkaissut tuon 4. kirjani Piilokiusaajat ympärilläsi, joka yrittää sanottaa semmoista vaikeasti havaittavaa väkivaltaa työyhteisöissä. Ja nämä ei ole tavallaan irrallaan myöskään siitä, mitä teen Monimuotoiset perheet -verkostossa. Eli aika usein nämä meidän erilaiset perhetilanteet, joita näette tuossa, niin niissä tulee paljon sitä sellaista vähättelyä, ohittamista, unohtamista. Ja mietin, kun täällä oli tämä tämmöinen niin kuin taulukko siitä, että mitä kaikkea omaishoitaja joutuu tekemään käytännössä, niin mietin, että olisi hauska joskus antaa jollekin näiden meidän perhemuodoille myös tämmöisen arkeen, että he voisivat aina, että paljonko piti selvittää tai sitten kouluttaa ammattilaisia kohtaamaan oma perhetilanne, tai juuri se, että se työehtosopimus ei tunnistanut omaa perhettä, että mitä haasteita, tuliko kuinka monenlaiset haasteet siitä, tai ihmettelikö joku sitä perhetilannetta. Eli nyt avaan omassa puheenvuorossani vielä enemmän sitä, että millaisia erilaisia haasteita omaishoitoon liittyen voi näissä olla. Mutta näitä siis perhetilanteita yhdistää se, että ne poikkeaa jollain tavalla oletetusta, ja sen takia juuri nimenomaan vaikka Kelassa ei suju sosiaaliturvan hakeminen, sinne joudutaan ottaa yhteyttä, tai voi olla, että työpaikalla ei ole valmista käytäntöä ja sitä täytyy sitten pähkiä siellä arjessa, että miten me nyt sovelletaan nämä meidän käytännöt tässä tilanteessa. Meillä ei ole ihan tarkkoja tilastoja siitä, että millainen perheiden monimuotoisuus on niin kuin tilastojen valossa. Tätä hankaloittaa se, että lapsi voi olla vain yhdessä kodissa kirjoilla, ja sen takia meillä ei näy kaikki lapsen kodit tilastoissa. Mutta näistä tilastoista, mitä meillä nyt on, niin yhden vanhemman perheitä on noin 24% lapsiperheistä, mutta sitten samaan aikaan ne etävanhempien perheet katoavat, vaikka lapsi vuoroasuisi 2 kodissakin, niin me ei nähdä niitä etävanhempien perheitä. Ja sen takia me ollaan lähdetty myös värittämään tuosta ydinperheiden piirakasta osa harmaaksi, koska on hyvin mahdollista, että osa ydinperheistäkin on tällä hetkellä uusperheitä, jossa siis asuu lapsi, mutta se ei vaan näy niin kuin tilastoissa ja virallisesti siellä kuitenkaan. Ja siellä voi olla myös muita sitten yhteisiä lapsia. Uusperheitä noin 10%, mutta heitä on tosi vaikea myös tilastoida. Sen takia tuokin on vähän tuommoinen kysymysmerkki. Ja sitten yksi iso ryhmä on myös 2 kulttuurin perheet ja maahanmuuttajaperheet, joita on noin 12% lapsiperheistä, ja tämä on tämmöinen kasvava ryhmä. Edustamme myös tahattomasti lapsettomia, ja Väestöliiton tutkimusten mukaan noin joka 5. pariskunnista kohtaa tahatonta lapsettomuutta, ja toki on sitten myös yksin eläviäkin, jotka kohtaavat tahatonta lapsettomuutta. Sitten jos mennään tähän omaishoivaan, niin tartun vaikka vielä edellisestä kalvosta juuri nimenomaan näihin tahattomasti lapsettomiin. Simpukka, jota edustamme verkostossa, niin nostaa aina sitä, että julkisuudessa puhutaan jotenkin, että lapset sitten hoivaavat vanhempiaan ja että lasten pitäisi ottaa vanhemmistaan suurempaa vastuuta, mutta entä sitten, jos sitä lasta ei ole? Että tavallaan tämmöinen keskustelu jo nostaa sitä semmoista niin kuin tahattoman lapsettomuuden kipua hyvin paljon esille. Esimerkiksi yhdelläkin läheisellä, niin hänellä on hyvin paljon hoivavastuuta ollut omasta enostaan. Eli voi olla tällaisia niin kuin läheissuhteita, että se ei olekaan se juridinen vanhempi, vaan se voi olla vaikka perhehoitaja, jonka luona on asunut, joka ei ole juridinen vanhempi, mutta joka on käytännössä ollut läsnä siellä vanhemman kaltaisessa roolissa omassa elämässä. Ja se voi olla myös vaikka sisaruskin, joka ei ole tämmöinen niin kuin juridinen sisarus, se voi olla bonussisarus uusperheestä, mutta se voi olla myös tämmöinen perhehoitoperhe, jossa asuu sijoitettuja lapsia. Ja sitten voi olla uusperhe, siellä voi olla vastuuta bonusvanhemmista. Täällä on nostettu sitä, että naisille tulee sitä hoivavastuuta aika usein, niin se voi olla, että sille naiselle
uusi heteroperheessä vaikka tulee sitten vastuuta appivanhemmista ja siellä voi olla vielä vaikka bonusappivanhempikin, joka on tavallaan siellä isovanhempana omien lasten elämässä ollut ja sitten jos hänelle tulee vaikka joku pitkäaikaissairaus tai jotain muuta, niin sitten voi olla, että niin kuin tulee niin kuin hänestäkin myös sitä hoivavastuuta. Me ollaan katsottu näitä yhden vanhemman perheen työllisyystilastoja, ne on selvästi alhaisempia kuin kahden vanhemman perheissä ja erityisesti pikkulapsiarjessa ne on tosi matalat verrattuna kahden lapsen perheisiin, niin siellähän voi olla yhtäaikainen tilanne myös, että on hoivavastuuta jostain muistakin läheisistä, niin voi olla muutenkin jo siinä yhden vanhemman perheen arjessa vaikeaa järjestää koko päivä työ, varsinkin jos on läsnätyötä ja vielä ehkä vuorotyötä, niin sitten vielä jos sinne tulee jotain lisärasitetta, vaikka jonkun muun läheisen saattohoidosta tai jostain muusta omaishoitotilanteesta, niin se voi olla aika rankka. Eli me edustetaan myös lapsikuolemaperheitä ja leskiperheitä, niin ennen sitä, kun tullaan leskiperheeksi tai lapsikuolemaperheeksi, niin siellä on aika usein aika rankkakin tilanne. Hoidetaan lasta tai hoidetaan sitä puolisoa. Eli siellä on aika iso sitten myös surukriisi myös sen jälkeen ja sitten ehkä vielä sen saattohoitotilanteenkin jälkeen voi olla sitä jaksamisen haasteita. Siellä, niin kuin täällä puhuttiin, että se kuormitus voi tulla jälkikäteen, niin se kuormitus voi tulla kuoleman jälkeen, mutta aika monet myös leskeytyneet puhuu siitä, että se uupumus tulee näkyviin esimerkiksi vuoden kuluttua siitä oman puolison menehtymisestä. Että nämä on aika pitkäaikaisia usein nämä vaikutukset. Sitten myös nostan tuon kahden kulttuurin perheet, eli se ei ole välttämättä muutama 100 kilometriä se etähoiva, vaan se voi olla tuhansia kilometriä joissain perhetilanteissa. Ja sitten kahden kulttuurin perheissä on vielä hyvä muistaa se, että jos siellä on vaikka Suomessa syntynyt puoliso ja sitten ulkomailta tullut puoliso, niin sille Suomessa syntyneille voi tulla aika paljon sellaista metatyötä ja muuta, että jos puoliso ei osaa suomen kieltä tai tunne suomalaista järjestelmää ja hän saattaa olla se ensisijainen yhteyshenkilö vaikka päivähoitoon ja muualle ja sitten jos siellä on vielä mukana se joku hoivatilanne jostain muusta omaisesta. Tietysti voi olla myös näitä, että on useita vanhempia, puhuin jo uusperheistä, mutta myös sateenkaariperheissä saattaa olla apilaperheissä useampia vanhempia, eli lapsella voi olla sitten 3 tai 4 vanhempaa, ja erilaisia tilanteita varmasti niihinkin liittyen on. Sateenkaariperheissä on myös sellainen erityispiirte, että heillä saattaa olla myös huonot välit tähän lapsuuden perheeseen. Eli voi olla, että sitä hoivavastuuta ei tule vanhemmista, mutta monissa sateenkaariperheissä silti korostuu ystävyyssuhteet, että tavallaan luodaan semmoinen uusi valittu perhe. Niin kuinka sitten ymmärretään tätä hoivavastuuta ystävästä, joka on itsellekin kuin oma perhe, niin on yksi semmoinen hyvä kysymys. Sitten nämä lapsen erityistarpeet on sellainen myös asia, joka korostuu hyvin monenlaisissa monimuotoisissa perhetilanteissa. Eli eroriski on tutkimustenkin mukaan selvästi korkeampi kuin muissa. Jos perhe saa siis vammaistukea, niin on tällaisessa tutkimuksessa yhdessä havaittu, että se on jopa 28% suurempi kuin muilla. Ja tämän takia aika monista uusperheistä ja yhden vanhemman perheistä löytyy erityistarpeinen lapsi, ja se nimenomaan voi siellä haastaa sitä työllisyyttä ja työssäkäyntiä ja koko päivä työllisyyttä. Ja eroriski on myös suurempi matalammin koulutetuilla, eli matalammin koulutetut eroavat useammin, ja mekin ollaan JHL:n kanssa ja PAMin kanssa tehty heidän aloilleen tutkimuksia, niin siellä kyllä selvästi esimerkiksi yhden vanhemman perheiden, uusperheiden haasteet tulivat esiin voimakkaasti ja sitten myös tämä ero puolisosta, koska se voi olla aika iso kriisi monille, ja sittenhän siellä vielä haastaa se, että käydään lähitöissä ja vuorotöissä, eli senkin takia näitä haasteita voi olla vielä enemmän, jos tämäkin tavallaan yhtenä monimuotoisuuden asiana osuu siihen perhetilanteeseen. Adoptoiduilla lapsilla on aika usein erityistarpeita. Perheillä, joihin siis sijoitetaan lapsi, niin sijoitetuilla lapsilla on aika usein erilaisia tarpeita. Eli sekin niin kuin korostuu täällä monissa perhetilanteissa. Ja sitten myös
niin kuin jo aiemminkin sanoin, niin ennen kuin lapsi kuolee, niin voi olla aika pitkäkin tällainen niin kuin saattohoitotilanne tai joku muu vamma tai jotain muuta, joka on niin kuin haastanut sitä työn ja perheen yhteensovittamista. Ja sitten myös monikkoperheissä saattaa olla erityistarpeita. Kaksoset ja kolmoset syntyy yleensä ennenaikaisesti, eli siellä voi olla aika rankkakin alkutaival ja joskus se voi heijastua myös myöhempään elämään. Mutta miten ratkotaan työelämässä? Oma näkökulmani on nyt enemmän työehtosopimuksissa. Nehän ohjaa aika paljon sitä perheystävällisyyttä. Monella työpaikalla sovitaan niitä vielä paremmin ja on lisää vielä käytäntöjä, mutta niitäkin on, jossa ei ehkä ole niin kuin paljon tehty niitä käytäntöjä. Ja olen tarkastellut näitä työehtosopimusten perheystävällisiä kirjauksia tällaisessa selvityksessä, miten työehtosopimukset huomioivat perheet. Ja julkaisin 2 vuotta sitten tämän selvityksen, mutta nyt olen julkaisemassa päivitystä siihen, johon on katsottu viimeisimpien neuvottelukierrosten tuloksia, millaisia muutoksia on tullut, ja voin vähän jo paljastaa, että on menty eteenpäin ja on vähän menty taaksepäinkin, että lisää tästä vielä on tulossa sitten parin viikon kuluttua. Nyt kerron jotain vähän siitä selvityksen tuloksista. Työehtosopimuksissa olen siis tarkastellut 10 suurimpien alojen sopimuksia akavalaiselta, STTK-laiselta ja SAK-laisilta aloilta, niin niissä on aina näitä perhevapaan palkallisia päiviä synnyttävälle ja ei-synnyttävälle vanhemmalle. Sieltä löytyy aina se alle 10-12-vuotiaan lapsen tilapäinen hoitovapaa, kun lapsi on sairastunut äkillisesti. Mutta sitten taas niissä yksityiskohdissa voi olla vähän eroja. Että joissain esimerkiksi saadaan myös tämä sairaalapsen hoitovapaa, jos vähän vanhempi, tätä ikää vanhempi, vammainen lapsi tai vakavasti sairas lapsi sairastuu äkillisesti, niin voidaan saada siinä tilanteessa tätä sairaalapsen hoitovapaata. Mutta tämä ei ole kaikissa sopimuksissa, mutta osassa se on huomioitu. Ja joissakin on vähän huomioitu myös lasten terveyteen liittyviä käyntejä nimenomaan tämmöisessä perheessä, jossa lapsella on jotain sairautta ja siihen liittyviä terveyskäyntejä, niin tällainen niin kuin kirjaus on tosi hyvä ojennus tällaiselle perhetilanteelle. Sitten siellä on huomioitu kyllä kuolemaa ja hautajaisia. Yleensä se on niin kuin lyhyt tai 1 päivä, ja sitten joskus on täsmennetty, että tämä lyhyt vapaa on 1-2 päivää, mutta saattohoitoa ei sitten taas ole erikseen oikein huomioitu missään näistä suurimmista sopimuksista, paitsi niin, että joissakin on tullut nyt maininta, että saa palkattomasti tämän 5 päivää, mutta sekään ei ole aivan kaikissa sopimuksissa mainittu. Mutta sitten miten huomioidaan näitä aikuisten läheisten hoivatilanteita? Niin kuin Annakin sanoi, niin eipä niin kuin löydy tällä hetkellä mitään tällaista eri alan työehtosopimusta, jossa se 5 päivän omaishoitovapaa olisi palkallinen. Toki voi olla, että jossain työyhteisöissä on, mutta siitä ei ole nyt niin kuin tietoa meillä. Ja sitten muutamista löytyy tällainen tosi hieno kirjaus, että lyhyt palkallinen vapaa on mahdollinen muiden läheisten kuin lapsen sairastuessa. Mutta käytännössä näissä kirjauksissa tämä vapaa on siis 1 päivää ja sitten siellä on niinku mainittu, että sit se on 2 päivää, jos matka on pitkä. Mutta tämä on niinku tavallaan tosi kiva, että tämmöisiä niinku on joissakin, niin se on hyvä esimerkki, että ehkä tällaisia voidaan kehittää vähän muihinkin sopimuksiin ja ehkä vielä kehittää näitä eteenpäin. Mutta siis siellä on mainittuna myös nämä palkattomat vapaat. Tällä hetkellä lainsäädännössä niitä voi saada, jos perhettä kohtaa jonkinlainen onnettomuus. Siellä on niin kuin jotain tämmöisiä, mutta sitten samalla sieltä valitettavasti myös puuttuu, että jos perhettä kohtaa vaikka kuolema, niin siihen tilanteeseen se ei ole niin kuin esimerkkinä, että saisi näitä palkattomia vapaita. Ja toivotaan toki, että se joskus sinne lisättäisiin, mutta että tavallaan siihen on sitten mahdollisuus näihin palkattomiin vapaisiin.
Ja tässä on nyt vielä lisää tietoa tästä selvityksen julkaisutilaisuudesta, joka on siis Teamsissa perjantaina 29.5. Jos haluatte sinne mukaan, niin minulle voi lähettää sähköpostia, niin lähetän siihen kutsun tai ilmoittautumislinkin, mutta tämä löytyy myös tuolta meidän verkkosivuilta. Tuolla ylhäällä lukee toi työ ja perhe, sieltä voi ottaa työehtosopimusselvityskohdan, niin sieltä löytyy ilmoittautumislinkki ja enemmän tietoa tästä. Ja sieltä pääsee myös lukemaan sitä työehtosopimuksen edellistä versiota ja kohta sitten myös sitä uudempaa versiota. Kiitoksia. Ja onko kysymyksiä? Tiina Emilialle kiitos todella paljon avartavasta puheenvuorosta. Tästä riittää ammennettavaa ja pureskeltavaa eri toimialoille. Mutta kannustan osallistumaan tuohon tilaisuuteen ja tässä kohdassa ehkä kohta siirrymme myös pureskelemaan muuta, eli on lounastauon paikka. Kiitän yleisöä ja kerron vielä sellaisen tiedon, että tähän tulee sitten tuon lounastauon aikana meidän konsernista Väestöliiton hyvinvointi Oyn edustajia myös pystyy ostamaan tätä etäomaishoivaa ja käsikirjaa. Ja jos täällä on muita, jotka haluaa myydä kirjoja, niin olkaa hyvä. Ja meillä jatkuu iltapäivä superkiinnostavassa sisällössä, superkiinnostavaa asiaa, innovatiivista vauvarahastoesittelyä ja muuta. Pysykää linjoilla, tulkaa takaisin mielellään, nauttikaa päivästä, nauttikaa lounasta. Lounas tarjoillaan tuolla alakerrassa, sinne pääsee sekä ulkokautta että ilmeisesti myös, ei pääse sitä kautta, vain ulkokautta pääsee, siellä on ohjauksia, vihreitä ilmapalloja. Ja tässä kohtaa myös sinulle luettavaa lisää. Kiitos Tiina Emilia ja kiitos yleisölle ja kiitos aamupäivästä. Ilo jatkaa tätä päivän upeaa ohjelmaa. Sieltä saadaan vielä idean isä mukaan. Tervetuloa. Tervetuloa. Tervetuloa sinne linjoille takaisin tänne lähetykseen. Toivottavasti saitte kaikki syötyä maittavan lounaan ja verensokeri on sopivalla tasolla. Meillä Väestöliitossa on pitkä historia rohkeista teoista suomalaisten perheiden hyväksi. Kun lapsiperheköyhyys riivasi toisen maailmansodan jälkeistä Suomea, Väestöliitto oli mukana tuomassa lapsilisäjärjestelmää. Uudistusta, joka muutti pysyvästi suomalaista perhepolitiikan suuntaa. Nyt me ollaan jälleen käännekohdassa. Syntyvyys on laskenut historiallisen alas. Luottamus tulevaisuuteen on koetuksella. Väestöliitto vastaa tähän haasteeseen samalla rohkeudella kuin ennenkin. Vauvarahasto on seuraava suuri sosiaalinen innovaatio. Jotain, mitä ei ole missään maailmassa nähty tässä muodossa. Se ei ole pelkkä tuki tai etuus, se on lupaus. Jokainen Suomessa syntyvä lapsi saa heti elämänsä alussa yhteiskunnan sijoituksen perheeseensä. Se on rakenne, joka luo luottamusta ja uskoa tulevaisuuteen. Tänään esittelemme mallin, joka voi ratkaista syntyvyyskriisin ja nostaa Suomen jälleen maailman perhemyönteisemmäksi maaksi. Tämän mallin esittelyn jälkeen me ollaan saatu tänne upeita kommentaattoreita, keskustelijoita 2 eri paneeliin. Ennen kaikkea me toivotaan, että tämä päivä virittää uudenlaista keskustelua, uudenlaista tulevaisuuteen katsovaa, perhemyönteistä Suomea. Me toivotaan runsaasti avauksia. Tämä on meidän paras
malli, meidän paras usko siihen, mitä Suomi tarvitsee, mutta me haastetaan teidät kaikki muutkin keksimään ja innovoimaan ja tutkimaan parhaita mahdollisia ratkaisuja. Katsotaan ihan lyhyesti ensin Suomen haastetta. Mikä se meidän syntyvyyskriisin haaste oikeastaan on? Ennen kuin me voidaan ratkaista ongelmaa, meidän täytyy ymmärtää syvällisesti, mistä tässä oikeastaan kaiken kaikkiaan on kyse. Tämä ei ole teille kellekään uusi tieto. Suomen syntyvyys on nyt hyvin alhainen. Tilanne ei ole mitenkään tilapäinen, trendi on selvä ja se on jatkunut pitkään. Tämä on ongelmallista ennen kaikkea tietysti sen takia, että suomalaiset toivovat yhä lapsia. Suomalaiset toivovat keskimäärin 2 lasta ja tänä päivänä noin joka 4. toivotuista lapsista jää syntymättä. Syntyvyyden laskun taustalla on paljon erilaisia syitä. On paljon sellaisia syitä, joihin me emme pysty helposti vaikuttamaan tai joihin on hyvin paljon vaikeampi täältä niin kuin politiikan keinoin, yhteiskunnallisin toimin vaikuttaa. Mutta nämä 3 keinoa tai 3 ajuria, joita me ollaan tunnistettu keskeisinä syinä syntyvyyden laskuun, on sen kaltaisia, joihin me voidaan vaikuttaa ja joihin me uskomme, että tämä meidän malli ennen kaikkea tuo ratkaisun. Ensimmäinen syntyvyyden laskun keskeinen ajuri on esikoisten syntymät. Esikoisten lasku meidän analyysien perusteella selittää yli 80% syntyvyyden laskusta vuoden 2010 jälkeen. 80%. 30-40-vuotiaista naisista yli puolet ja miehistä 64% on lapsettomia. Toinen keskeinen ajuri liittyy ajoitukseen, ja nämä on tietysti toisiinsa linkittyviä nämä eri ajurit, mutta me tiedetään, että 25-29-vuotiaiden hedelmällisyys on laskenut 43%. Yli 35-vuotiaiden syntyvyys sitten samaan aikaan ei enää kasva. Vanhemmaksi tuloikä Suomessa on Pohjoismaiden korkein. Ja tämä lasten saannin lykkääntyminen lisää merkittävästi riskiä tahattomalle lapsettomuudelle. 3. keskeinen ajuri liittyy taloudelliseen tilanteeseen ja tuloihin. Lasten saanti Suomessa tänä päivänä on yhteydessä pariskunnan tuloihin. Tämä on niin vahvasti yhteydessä, että mä luulen, että meidän koko tiimi itse asiassa hätkähtyi, kun me näitä lukuja analysoitiin. Ikäryhmän 30-34-vuotiaissa ylimmän tuloneljänneksen pareilla on 92% korkeampi todennäköisyys saada lapsi kuin alimman tuloneljänneksen pareilla. Tämä on ihan valtava luokkakysymys, ihmisoikeuskysymys, yhdenvertaisuuskysymys. Tämä on kaikkia niitä isoja kysymyksiä, mitä me suomalaisessa hyvinvointivaltiossa olemme tottuneet käsittelemään. Myös oma kokemus taloustilanteesta on yhteydessä lasten saantiin. Ei vaan ne objektiiviset mitatut tulot, vaan se tunne siitä, että riittääkö mun rahat tähän. Seuraavaksi, hyvät ystävät, on suuri ilo esitellä malli. Me ollaan tutkittu syntyvyyttä, me ollaan analysoitu, me ollaan varoitettukin ja nyt me saadaan kertoa, miten tämä asia voidaan ratkaista. Vauvarahasto on konkreettinen, ennen kaikkea tutkimukseen, laadukkaaseen, korkeatasoisen tutkimuksen perustuva rohkea ehdotus. Se on systemaattinen muutos, joka puuttuu syntyvyyden laskun todellisiin juurisyihin. Vauvarahasto, eli maailman suurimmat vauvabonukset, on valtion ylisukupolvinen sijoitusrahasto, joka keskittyy lapsiperheisiin. Se on kannustin perheellistymisen tueksi, joka madaltaa kynnystä erityisesti esikoisen saamiseen ja aikaistaa perheen perustamista. Tämä toimii niin, että 5 000 € rahastoidaan jokaiselle syntyvälle vauvalle. Summa kasvaa korkoa korolle ja vapautuu käyttöön, kun henkilö varttuessaan saa oman lapsen. Tämä malli mahdollistaa maailman suurimmat vauvabonukset vanhemmille.
Kuten aikaisemmin totesin, tämä on vahvasti tutkimukseen perustuva malli, suomalaisiin rekisteriaineistoihin perustuva malli, kansainvälisesti täysin ainutlaatuinen ja se perustuu ennen kaikkea tutkimustietoon syntyvyyden laskusta ja taloudellisten kannustamien syntyvyysvaikutuksista. Helpoin tapa ymmärtää vauvarahaston logiikka on verrata sitä eläkejärjestelmään, mutta peilattuna. Eläkejärjestelmässä nykyinen työikäinen sukupolvi rahoittaa ikääntyneiden eläkkeet. Se on sukupolvien välinen sopimus, jonka yhteiskunta on katsonut oikeudenmukaiseksi ja välttämättömäksi. Vauvarahasto rakentuu samalle periaatteelle, mutta toiseen suuntaan. Yhteiskunta investoi tuleviin sukupolviin jo ennen kuin he ovat edes syntyneet. Jokainen vauva saa heti elämänsä alussa yhteiskunnan lupauksen. Nämä reaalimaksut rahastosta per vanhempi, kun meillä on tämä korkoa korolle mekanismi tuottanut tulosta, käytännössä tarkoittaa per vanhempi tämän kaltaisia maksuja meidän arvioiden mukaan. 13 250 € ensimmäisestä lapsesta, 3 900 € toisesta lapsesta ja 2 900 € kolmannesta lapsesta. Malli näin ollen mahdollistaa maailman suurimmat vauvabonukset. Nämä lunastamattomat varat jäävät rahastoon ja korvamerkitään seuraaville sukupolville. Tarvitaan myös väliaikainen ratkaisu. Kuten kuvasin, vauvarahasto on ylisukupolvinen ratkaisu. Sen täysimääräiset vaikutukset astuvat voimaan sukupolven päästä, ja näin ollen esitämmekin väliaikaista ratkaisua, eli vauvabonuksia 20 vuoden ajan. Syntyvyyskriisi vaatii meiltä välittömiä toimia. Näin ollen ehdotamme siis 20 vuoden ajaksi uutta perhe-etuutta, nykyvanhemmille maksettavia syntymäbonuksia 3 ensimmäisestä lapsesta. Tämä välitön ratkaisu tukee lapsiperheiden lapsitoiveiden toteutumista heti ja luo sillan siihen asti, kunnes vauvarahaston varat alkavat vaikuttaa. Esitämme 5 000 € etuutta ensimmäisestä lapsesta, 2 000 € etuutta toisesta lapsesta ja 500 € etuutta kolmannesta lapsesta. Kuten on ollut ilo todeta, nämä ei ole mitään tällaisia hihasta vedettyjä lukuja, vaan kaikki tämä perustuu hyvin vaativiin laskelmiin, joita tiimimme esittelee tässä oman puheenvuoroni jälkeen. Mutta meidän ennustetut syntyvyysvaikutukset näillä aikaisemmin esittämilläni luvuilla on seuraavan kaltaiset. Tällä vauvarahastolla meidän ennusteiden mukaan kokonaishedelmällisyys nousisi 2,0. Väliaikaisratkaisulla 1,6. Tänä päivänä eletään siis noin 1,3. Mitä tämä tarkoittaisi sitten vauvoissa, eli syntymissä, uusissa ihanissa vauvoissa? Väliaikainen ratkaisu tarkoittaisi noin 7 000 vauvaa lisää verrattuna siihen, että mitään ei tehtäisi. Ja vauvarahasto puolestaan tarkoittaisi ainakin noin 15 000 lisävauvan määrää. Nämä tulokset on hyvin vahvasti linjassa muissa maissa toteutettujen kannustimien syntyvyysvaikutusten kanssa. Eli mitä suurempi kannustin, sitä suurempi vaikutus. Olemme tietysti laskeneet, mitä tämä maksaisi, ja tässä on meidän arvioidut kustannukset. Kokonaiskustannus keskiarvo vuositasolla on noin 325 miljoonaa euroa. Väliaikainen ratkaisu maksaisi noin 95 miljoonaa euroa ja vauvarahaston osuus noin 230 miljoonaa euroa. Kuvaamme sitten myöhemmin tarkemmin sitä, miten ajan kanssa vauvarahasto olisi itse itseään ylläpitävä ja sillä tavoin julkisia budjettivaroja
ei sellainen malli, joka ei vaatisi sitten julkisia budjettivaroja enää. Katsotaan sitä myöhemmin tarkemmin. Mutta mitä tämä tarkoittaa sitten niin kuin kokoluokassa? Jos me verrataan esimerkiksi vuoden 2025 talouden avainlukuihin, puhutaan kokoluokassa 0,12% bruttokansantuotteesta, 0,37% valtion vuosibudjetista, 0,81% maksetuista eläkkeistä ja 23% maksetuista lapsilisistä. Vauvarahaston tavoitteet vielä tiivistetysti lähtevät ennen kaikkea siitä, että meillä Suomessa ja ajattelen, että laajemmin maailmassa politiikan lähtökohta pitäisi olla lapsitoiveiden toteutuminen. Madalletaan taloudellista kynnystä perheellistymiseltä ja mahdollistetaan lapsitoiveiden toteutuminen. Me tarvitaan Suomeen uusi sukupolvisopimus. Me tarvitaan sukupolvet ylittävää politiikkaa, jossa myös tuleviin sukupolviin panostetaan riittävästi. Investoiminen lapsiin on taloudellisesti perusteltua, sillä syntyvyyden laskun pitkän aikavälin kustannukset ylittävät selvästi tarvittavat panostukset. Meidän isona tavoitteena ennen kaikkea on rakentaa perhemyönteistä Suomea. Tehdään Suomesta jälleen maailman paras paikka perustaa perhe ja kasvattaa lapsia. Ja ilman muuta me halutaan myös olla suunnannäyttäjä maailmalle. Me halutaan, että Suomi on perheystävällisen politiikan edelläkävijä ja kansainvälisen syntyvyysdialogin veturi. Näistä lähtökohdista tätä mallia on rakennettu ja me uskomme hyvin vahvasti, että tämä malli auttaa meitä pääsemään näitä tavoitteita kohti. Seuraavaksi kutsun lavalle tästä meidän upeasta vauvarahastotiimistä meidän tutkimuslaitoksen johtajan Annan ja Venlan esittelemään näitä meidän laskelmia, miten näihin lukuihin on päästy ja mistä kaikesta datasta tämä meille on rakennettu. Olkaa hyvät. Niin, vaikka tämä on jännittävää, niin saa liikkua ja hengittää. Saa hengittää. Kiitos Tiina. Me tutkijoina mennään nyt tänne mallin syövereihin vähän tarkemmin, mutta ennen sitä niin haluaisin mainita täältä yleisön joukosta 2 ihmistä. Stepan Zaretski istuu tuolla. Hän on tehnyt meidän agenttipohjaisen mallinnuksen ja Max Heino, joka vilahti. Hän on niin kiireinen ilmeisestikin tämän median ja meidän julkistuksen suhteen. Hän ei ehdi paikalle, mutta jossain vaiheessa pääsette näkemään Maxin, joka yli vuosi sitten tuli tänne meille puhumaan tämmöisen ideansa kanssa ja siitä me innostuttiin ja sen jälkeen Max on ollut tässä ryhmässä ytimessä sitten tätä mallia kehittämässä. Ja ehkä vielä Jarkko Nissinen mainitaan, joka on ollut myös hartiavoimin tekemässä töitä tässä projektissa. Ja hankkeessa on ollut todella aktiivinen ohjausryhmä, jossa on läsnä ainakin puheenjohtajan ja toimitusjohtajan lisäksi Janne Pelkonen. Onko? Joo, Janne mä näen. Onko muita ohjausryhmäläisiä nyt? No, kiitos, että tämä on ollut hyvin intensiivinen, hyvin tiivis hanke. Kyllä. No mutta mennään vähän tarkemmin tänne mallinnukseen. Eli tästä havainnosta ja lähtökohdasta tämä malli, tai tälle havainnolle tämä mallinnus perustuu. Eli tällä hetkellä Suomessa, kun katsotaan pariskuntia, avo- tai avioliitossa asuvia heteropariskuntia, niin nähdään, että esikoinen saanti on hyvin voimakkaassa yhteydessä tämän pariskunnan keskimääräiseen tulotasoon. Tiina tuossa esityksessään
jo sen tuolta 30-34-vuotiaiden ikäryhmästä kertoikin, että tämä ero matalimman tuloneljänneksen ja korkeimman tuloneljänneksen välillä siinä todennäköisyydessä saada esikoinen on 92%. Ja nämä tosissaan oli sellaisia tuloksia, että nämä yllätti myös tätä työryhmää. Monesti katsotaan koulutusta ja siinäkin on tällaisia vaikutuksia, mutta tulojen yhteys esikoisen saantiin oli meillä on voimakas kaikissa ikäryhmissä. Tälle ajatukselle ja tälle havainnolle perustuu sitten tämä agenttipohjainen malli, eli simulaatio, joka perustuu rekisteriaineistoihin. Ja kuten sanoin, niin siinä keskitytään siis tai avoliitossa asuviin heteropareihin, jotka on niin kuin vakaassa parisuhteessa, eli on ollut siellä rekisterissä, näkyy, että se parisuhde on kestänyt jo jonkun aikaa. Ja siksi vain heteroparit, koska rekisteriaineistoista ei pystytä avoliitossa asuvia samaa sukupuolta olevia tunnistamaan, tai tilastokeskuksen määrittely ei tunnista heitä sieltä. Ja heillä on muita tietenkin se lasten saaminen on useamman kynnyksen päässä tällaisilla pareilla. Ja tosissaan me ollaan sitten käytetty sitä rekisteriaineistoa. Nyt Max saapui paikalle. Ennen kuin jatkan, niin siinähän vilahti. Kalibroitiin rekisteriaineistolle, Stepan loi agenttipohjaisen mallin, joka sitten kalibroitiin rekisteriaineistolla niin, että se vastaa todellista syntyvyyttä mahdollisimman hyvin. Eli luotiin se vuoden 2022 tiedoilla ja sitten tarkistettiin se vuoden 2023 tiedoilla, ja se malli ennusti niitä todellisia syntymiä hyvin tarkasti. Ja sitten me simuloidaan sitten tästä eteenpäin, monta vuosikymmentä eteenpäin sitä, että miten lapsia syntyisi. Seurataan 20-44-vuotiaita naisia sitten eteenpäin. Ja mallissa se perusoletus on se, että siinä mallissa syntyy lapsi, jos pariskunnan tulotaso ylittää siihen lapseen liittyvät arvioidut kustannukset. Eli tavallaan ehkä pariskunnan niin kuin lapselle käytettävissä olevat tulot ylittävät siihen lapseen liittyvät arvioidut kustannukset, niin tällöin se malli sanoo, että nyt lapsi syntyy. Huomioitavaa on se, että malli ei ota huomioon muuttoliikettä, eli maahanmuuttoa tai maastamuuttoa, vaan simuloi niin kuin synteettisellä aineistolla tai synteettisellä väestöllä, joka ikään kuin pysyy samanlaisena ilman tätä rajojen yli tapahtuvaa liikettä. Sitten siellä mallissa on 3 sellaista pääoletusta, jotka on tärkeää tässä mainita. Siellä on oletus siitä, että taloudelliset kustannukset muuttuu pariskunnan tulotason myötä. Eli ajatellaan näin, että kun tulot kasvavat, niin silloin myös lapsen taloudelliset kustannukset kasvavat. Eli niin kuin, pariskunnat, joilla on suuremmat tulot, niin investoi siihen lapseen rahallisesti enemmän. Tämä on tutkimuksesta havaittu havainto, ja se on otettu tässä mallissa huomioon. Toinen tutkimustulos, niin kuin aikaisemmasta tutkimuksesta tiedetty tulos, joka on myös leivottu siihen malliin sisään, on vertaisvaikutus. Eli me tiedetään aiemmasta tutkimuksesta, että matala lapsiluku suhteessa ikätovereihin lisää omaa todennäköisyyttä saada lapsia. Eli syntyvyys on sillä tavalla tarttuvaa, että jos siinä omassa ympäristössä on paljon ihmisiä, joilla on lapsia, niin se lisää omaa todennäköisyyttä saada lapsia. Ja tämä on leivottu sinne mallin oletuksiin mukaan. Ja sitten malli toki ottaa huomioon biologisen hedelmällisyyden, eli naisen biologisen hedelmällisyyden laskun iän myötä, niin kuin se todellisuudessa tapahtuu. Se on siellä otettu huomioon. Ja tosissaan, kuten sanoin, niin siis malli on sovitettu sinne vuoden 2022 syntyvyysdataan ja testattu vuoden 2023 aineistolla. Ja se, mikä oli yksi havainto, oli se, että taloudelliset kustannukset
Eli nämä tavallaan niin kuin vanhemmuuden investointien kasvu tulojen myötä, niin se selittää mallissa lastensaantia enemmän kuin nämä vertaisvaikutukset. Ja tämä on se, miltä se sitten näyttää, kun simuloidaan tulevaisuuteen. Tässä on siis 50 vuotta eteenpäin simuloitu tätä lasten syntymää tällä meidän ehdotetulla mallilla. Eli ensin noin 20 vuotta eteenpäin tästä olisi käytössä tämä väliaikaisratkaisu, eli se 5000 ensimmäisestä, 2000 seuraavasta ja 500 kolmannesta lapsesta. Ja sitten sen jälkeen pikkuhiljaa alkaa tulla käyttöön nämä rahastosta maksettavat korkoa keränneet tuotot. Ja tällä väliaikaisratkaisulla tosissaan päästäisiin sellaiseen tasoon 1,6 lasta, joka on väestötieteellisesti paljon kestävämpi taso kuin tämä 1,3. Eli 1,6 on hyvin matala syntyvyyden taso, mutta se on kuitenkin sellaisen syntyvyyden kanssa yhteiskunnan on paljon helpompi elää kuin tämän 1,3 kanssa. Ja sitten kun ne paljon suuremmat bonukset, jotka sitten tulisi täältä vauvarahaston kautta, pääsisi kunnolla vaikuttamaan, niin sitten me päästäisiin tämän mallinnuksen mukaan näillä oletuksilla, mitä siihen malliin on kerrottu, niin päästäisiin tuonne noin 2 lasta per tai 2 kokonaishedelmällisyyslukuun, joka tarkoittaa sitä, että ne tämänhetkiset lapsitoiveet, joita ihmisillä on, niin tulisivat suunnilleen täytetyksi tämän bonuksen avulla. Täytyy muistaa, että tämä on siis mallinnus, tässä on oletuksia, tämä on niin kuin paras arvaus, mitä me ollaan pystytty tästä tekemään, ja me otetaan mielellään vastaan kaikkien taloustieteilijöiden ja muiden näkemykset ja kritiikki ja viilaukset ja muokkaukset tähän malliin, mutta tässä me olemme nyt. Ja tässä on vielä viimeinen mun kalvo, että kuinka paljon niitä lapsia sitten syntyisi. Eli tässä edellisessä kalvossa katsotaan kokonaishedelmällisyyslukua ja tässä on konkreettiset lisävauvojen määrät. Eli noin 7000 vauvaa lisää verrattuna siihen, että ei tehtäisi mitään tämän mallinnuksen pohjalta silloin, kun on se väliaikaisratkaisu käytössä. Ja sitten kun mennään sinne vauvarahaston tuottoihin, niin sitten päästäisiin tuonne jopa yli parhaimmillaan 17 000, mutta jopa yli 15 000 lisävauvan määrään. Hyvä. Nyt Anna saa jatkaa tästä. Voi ei! Sori! No niin. Anna ei puhunutkaan. Lämmin kiitos Venlalle ja Annalle. Tosiaan Jarkko Nissinen, oikein hyvää päivää, hyvä yleisö. Meillä on aikaa muutamille yleisökysymyksille, eli puhukaa tähän mikkiin, jotta etäyhteyteen kuuluu, esitelkää itsenne, mahdollisesti organisaatio ja kysymys, niin tuon sitten työryhmän vastattavaksi. Korjaan Tiinalla siellä kanssa, mutta katsotaan kumpi ehtii hyvin. Kiitos. Tiina Emilia Kaunisto Monimuotoiset perheet -verkostosta. Tuli mieleen sellainen, että entä jos adoptoidaan ulkomailta lapsi? Hänhän saattaa olla vaikka 9-vuotias siinä vaiheessa, kun hän muuttaa Suomeen. Että oletteko te miettineet, miten siinä vaiheessa jotenkin toimitaan? Ja sitten esimerkiksi tuli mieleen sellainen perhetilanne, että voi olla vaikka Suomessa syntynyt vanhempi, mutta perhe asuu ja tekee töitä ulkomailla ja lapsi syntyy siellä ulkomailla, niin huomioidaanko tällaisia tilanteita? Joo, mutta mikä se oli nyt se juridisesti oikea termi? Eli tämä kohdistuisi Suomessa pysyväsluontoisesti asuville ihmisille meidän ehdotuksessa. Tätä sittenhän pitäisi tietenkin viilata, mitä se tarkoittaa. Mutta eli jos muuttaa tänne, jos on syntynyt muualla ja muuttaa tänne ja on ollut tarpeeksi kauan, niin sitten se pätee. Ja jos sä taas on syntynyt Suomessa, mutta muutat pois ja olet pitkään poissa, niin sitten se ei.
koske sua. Ja adoptioperheet kyllä. Eli tämä etuus on niin kuin sukupuolesta, syntyperästä ja perhemuodosta riippumaton. Eli koskee kaikkia, myös adoptiolapsia. Mulla tämä ei ole päällä. Onko tämä päällä? Okay. Joo. Että jos lapsi on siis syntynyt ulkomailla ja hänet adoptoidaan vaikka Suomeen 9-vuotiaana, niin pääseekö hän tämän niin kuin vauvarahaston piiriin silloin? Meidän ajatuksessa kyllä. Se on siitä, että sä saat ensimmäisen lapsen ja adoption myötä sä tulet vanhemmaksi, niin se ei ole lapsen iästä kiinni. Nämä prosentit liittyy lapsin lukuun, että onko se esikoinen, esikoisesta saat enemmän, mutta ei lapsen ikään. Terve, Mikael Vuorinen Helsingin kokoomuksesta varavaltuutettuna täällä Helsingissä. Ja sellaista kysyisin, että maallinsitteko tai mietittekö te millään tavalla, että jos tälle vauvarahalle esikoisessa olisi joku ikäraja, vaikka 30 vuotta? Joo, ajatuksena on se, me korostetaan, että tämä on ehdotus ja totta kai tässä on paljon yksityiskohtia, joita pitäisi vielä viilata ja pohtia ja miettiä, erilaisia tilanteita, mutta se on ehdottomasti ajatuksena, että tässä täytyisi olla jonkunlainen ikäraja, jonka jälkeen se rahasto-osuus ei enää esimerkiksi kasvaisi, vaan sitten ne loput tuotot tavallaan jäisi sinne rahastoon ja sitten maksetaan ulos sellainen summa, joka on kertynyt vaikkapa siihen mennessä, kun on 30, jolloin se malli ei kannustaisi sitä, että odotetaan 40-vuotiaaksi, jotta saadaan mahdollisimman suuri vauvabonus. No tähän vielä voin tarkentaa vähän, että miettikö semmoista, että mikäli tavallaan se olisi semmoinen kannustin, että se ikään kuin putoaisi sit kokonaan, että tietyn iän jälkeen koko rahaa ei enää saa? Joo, no tämä Maxin aloite osittain oli jatkoa mun syntyvyysselvityksessä esitettyyn ehdotuksen, jossa minä, samoin kuin myös Norjan syntyvyysselvitys, esittää, että olisi nimenomaan esikoisille ja nimenomaan alle 30-vuotiaille. Me ei tässä ole menty tähän tiukkaan ikärajaan, koska monestakin syystä se voi olla aika julmaa. Mutta tästä mallista ilmestyy toukokuun aikana työpaperi suomeksi ja englanniksi, jossa me avataan näitä ja muitakin, koko se mallinnus, mikä on siellä takana, ja muun muassa erilaisia seurauksia. Me ollaan arvioitu, miten nämä etuudet vaikuttaisivat ei vain kokonaishedelmällisyyteen, vaan myös elinikäiseen lapsettomuuteen ja tähän tuloeroon. Että tässä mallissahan on se oletus, että jos sä saat enemmän rahaa, niin sä voit myös lapsiperheellistyä niin kuin tällä hetkellä parempi tuloisemmat. Ja tämä malli merkittävästi vähentäisi sitä tuloeroja. Ja nythän me tiedetään, että nuoremmat ihmiset, opiskelijat, alle 30-vuotiaat, niillä on myös vähemmän rahaa, niin sillä lailla ja myös muissa kannustimien vaikutustutkimuksissa nousee usein se, että tällaiset rahalliset kannustimet hyödyntää erityisesti pienempituloisia ja nuorempia. Ja sitten ainakaan ei olisi sellainen insentiivi, että sun kannattaa odottaa, että se rahasto tuottaa vielä enemmän ja saada se lapsi 15 vuotta myöhemmin. Että sellainen insentiivi ei tule olemaan. Mutta meidän ehdotuksessa ei ole tiukkaa ikärajaa. Ehkä vielä semmoinen, että ajatuksena on, että sitten ehkä 45 tai 50 tai jossakin kohdassa sitten, jos ei siihen mennessä ole saanut lasta, niin sitten ne palautuu sinne rahastoon kasvamaan korkoa ja ylläpitämään sitä rahastoa. Eli jonkunlainen semmoinen tavallaan takaraja siihen sitten tulisi, mutta ei ole päätetty tai ajateltu, että mikä se tarkasti olisi. Kiitos. Sari Bäcklund, Julkisten ja hyvinvointialojen liitto. Ihan noista taustatiedoista niin mä kysyisin sen, että kun siinä puhuttiin, että lapsen ensimmäisen esikoisen saamiseen vaikuttaa paljon tämä pariskunnan tulotaso, niin onko se nimenomaan pariskunnan yhteenlaskettu tulotaso, koska tavallaan niin kuin itsellä kävi vaan mielessä se, että kun puhutaan usein, että urasuuntautuneet nuoret naiset lykkäävät sitä lapsen saamista, koska haluavat saada sen niin kuin uransa etenemään ja hyvän työuran itselleen. Ja silloin niin kuin
tavallaan jotenkin näin maallikkona voisi ajatella, että hän on hyvätuloinen, ei kuitenkaan ehkä halua saada sitä lasta, jottei se ura niin kuin mene siinä niin kuin ikään kuin holdille, että jos se on yhteenlaskettu, niin minkälainen merkitys sillä on sitten, että miten ne tulot sen pariskunnan sisällä jakautuu? Joo, no yksi merkitys näkyy siinä, että jos me katsottaisiin koulutuksen mukaan, niin se menisi niin, että siinä matalimmassa ikäryhmässä itse asiassa matalammin koulutetuilla naisilla olisi korkeampi todennäköisyys saada ensimmäinen lapsi. Ja se on se, mihin me oltiin totututtu. Mutta se, mistä tämä kieli on se, että jos se nainen on parisuhteessa, tai jos hän muuten vaan on paljon ansioita, niin, tai mies, joka sitten ansaitsee, niin silloin hän todennäköisemmin saa sen lapsen. Eli kun tässä mennään ikäryhmittäin, niin totta kai me tiedetään, että korkeammin koulutetut, joilla on useammin korkeampia tuloja, saa lapsia myös vähän myöhemmin ja lykkää monesta syystä. Raha on yksi. On urahaaveita, voi olla muitakin syitä, jota rekistereistä emme voi mallentaa. Niin tässä me, niin kuin Venla sanottiin, oletetaan, että se tulojen yhteys todennäköisyyteen saada esikoinen on se niin kuin päämekanismi. Jos joku esimerkiksi ei todellakaan halua lapsia, mikä on olemassa, niin eihän ne tule saamaan, vaikka tulot olisi minkälaisia. Tämä malli niin kuin ohittaa monta muuta vaikutusmekanismia. Mutta silti, koska me tiedetään, että lapsitoiveet ei täyty, ja niin mä sanoisin, että se puolison puuttuminen, me kaikki tiedetään, että se on vakaan parisuhteen puuttuminen on tärkeimpiä syytä olla saamatta se esikoinen, vaikka sä toivoisit sitä lasta. Ja siksi me katsottiin tässä nimenomaan pariskuntia. Itse asiassa tulot myös vaikuttaa todennäköisyyden saada se vakaa parisuhde. Mä nyt menen siihen myös sekä naisille että miehille, mutta tässä me katsotaan vaan ne, joilla on jo se puoliso. Eli tavallaan me laitettiin se niin kuin koko tämä, mistä löytää se sopiva puoliso niin kuin, sulkuihin. Ja tässä mallinnuksessa sehän menee myös niin, että nyt kun Suomessa on vähemmän vakaita parisuhteita, jos vaikka 2060-luvulla olisi enemmän vakaita parisuhteita kuin meidän rekisterimallinnuksessa, niin syntyvyys olisi vielä korkeampi. Jos taas parisuhdekriisi vaan jatkuu ja on vähemmän vakaita parisuhteita, niin se oletettu syntyvyys olisi alhaisempi. Tämä on yksi sellainen, se malli olettaa, että parisuhteita solmitaan ja ne kestää yhtä paljon kuin 20-luvun alussa. Se on yksi palikka, joka ei liiku muun muassa. Tulot liikkuu. Joo. Joo, mä en ajatellut sitä parisuhteen niin kuin vakautta, vaan nimenomaan sitä, että onko tuossa mitenkään, niin kuin, oletteko tarkastellut sitä, että onko molempien tulot suhteellisen hyvät vai jakautuuko ne todella voiko myös se hyvin epätasainen tulonjako olla vaikuttavana tekijänä, että asia, että se pariskunnan yhteinen tulo on suuri? Ei olla tarkasteltu sitä, että miten tulot siellä pariskunnan sisällä jakautuu, eli tässä on otettu pariskunnan yhteenlasketut tulot ja se on yhteydessä esikoisen saantiin tässä kuvaajassa kuvatulla tavalla, mutta on todennäköistä, että esimerkiksi tuolla ihan täällä alimmassa tai tässä nuorimmassa ikäryhmässä, niin siellä juurikin voi olla niin, että joko tai se kumppani on hyvätuloinen. Toinen vaihtoehto on se, että tässä nuorimmassa ikäryhmässä matalimmin koulutetut on itse asiassa parempi tuloisia kuin ne, jotka vielä ovat koulussa, opiskelevat ja ovat pienillä tuloilla, jolloin ne, joilla on lyhyempi koulutus, he ovat jo työelämässä, heillä on jo palkka, he ovat täällä tavallaan korkeammassa tuloryhmässä siellä nuoressa ikäryhmässä. Ja sitten taas, kun mennään eteenpäin, niin sitten nämä korkeammin koulutetut tulee saamaan enemmän, tai sitten heidän tulotasonsa nousee taas korkeammaksi kuin näillä matalammin koulutetulla. Joo, Sinikka Apulokari Alli Paasikiven säätiöstä ja kiittäisin Väestöliittoa tästä mielenkiintoisesta yhteiskunnallisen keskustelun avauksesta, joka tuo niin kuin
näkymiä siihen, että minkälaisia erilaisia välineitä voisi yhteiskunnassa kehittää tähän niin kuin tilanteeseen, jossa tosiaan nuorten ihmisten lapsitoiveet ei toteudu ja toki niihin vaikuttaa varmasti moni muukin seikka ja tietenkään niin kuin vaikka tämmöinen tuhansien eurojen bonus olisi toki niin kuin merkittävä tulolisä siinä kohdassa, kun niitä kustannuksia tulee juuri eniten ja ehkä tulot notkahtaa. Et me tarvitaan varmasti myös muita avauksia tämän rinnalle, mutta mä pidän tätä erittäin tervetulleena ja rohkeana avauksena ja kiitän ja hienoa tutkimusta tässä taustalla, että toivon, että tähän nyt niin kuin sitten tästä lähtisi niin kuin laaja keskustelu liikkeelle. Kiitos kommentista, niin mekin toivotaan. Marko Aalto-yliopistosta väitöskirjatutkija taloustieteestä. Mä mietin, että miten niin kun kuitenkin perheellistyminen ja myös tämä niin kun tulovaikutus varmaan aika keskeisesti liittyy niin kun asumiseen ja asuntojen hintoihin. Mietin, että miten niin kun, oletteko miettinyt sitä, että miten tämmöinen tuki vaikka vaikuttaisi sitten, tai miten niin kun estetään se, että se ei valu suoraan niin kun asumisen hintaan? Max voi vastata siitä. Joo, siis toi on ihan todella relevantti kysymys ja silloin kun pohdin tätä mallia, mä ajattelin, että okei, vitsi, että tässä tulee varmasti iso inflaatiovaikutus tiettyihin palveluihin, tiettyihin tuotteisiin ja ehkä asuntoihin myös. Meillä on ihan hyvä esimerkki. Unkarissa siellä on testattu sellaista mallia, missä nuoret pariskunnat, jos ne sai lapsen ja meni naimisiin ensin ja jos ne sai lapsen, niin ne sai todella edullisia asuntolainoja, niin kuin valtion takaamia asuntolainoja, jossa oli myös tällainen osittainen takaisinmaksuefekti. Niin siellä nähtiin, että tämä tuki, tämä kannustin oli täysin kohdistettu asuntoihin. Ja mikä muu täysin kohdistettu asuntoihin, ja sillä oli inflaatiovaikutus, mutta se oli vain osa siitä tuesta, mitä tuli. Olisiko ollut, nyt en muista mikä se prosentti oli, mutta alle puolet siitä niin kuin kannustimen vaikutuksesta. Niin sillä oli osittaisinflaatiovaikutus, kun se oli niin kuin kohdistettu siihen yhteen juttuun. Tällä todennäköisesti olisi myös jonkin sortin inflaatiovaikutus, ja se on tärkeää tutkia sitä, että okei, voittaako tässä vain kiinteistön omistajat ja nuoret potentiaaliset perheet, ne vaan kilpailee sen asuntohinnan ylös. Se on tosi hyvä kysymys. Mutta ainakin tässä yhdessä kannustimessa niin näin ei käynyt. Ja tosissaan tätä yritettiin mallintaa siinä simulaatiossa, agenttipohjaisessa mallissa, ottamalla huomioon sen, että kun ihmisten ikään kuin tulot kasvaa tai käytettävissä oleva budjetti kasvaa tämmöisen bonuksen myötä, niin silloin ihmisten halukkuus investoida siihen lapseen kasvaisi ja tavallaan söisi sen vaikutusta, sen mallin bonuksen vaikutusta, ja sillä siellä mallissa on vaikutus, mutta se on hyvin pieni se kerroin, mikä sinne sitten tämän simulaation pohjalta tuli. Joo, no jos se nyt olisi vaikka vähän alle puolet, niin se on silti aika paljon mun mielestä, mutta tuli mieleen tuosta koulutuksesta tai niin kuin näistä lapsiin kohdistuvista investoinnista, että siitä on ainakin näyttöä Etelä-Koreasta, että siellä tämmöiset niin kuin odotukset niin kuin koulutusinvestoinnista vaikuttaa syntyvyyteen aika niin kuin kriittisesti ja nimenomaan niin kuin yksityisistä koulutusinvestoinneista. Koulutus on tosi kallista, siellä on niin kuin, kotitaloudet ja vanhemmat panostaa tosi ison osan niin kuin tuloistaan lasten koulutukseen, niin miten vältetään tämmöinen niin kuin kilpailun kierre, mikä syntyy sitten? Yes. Toi on itse asiassa silloin, kun runsas vuosi sitten Max tuli esitti tämän idean ja sitten me saatiin rahoitusta Sitralta, kiitos siitä, ja lähdettiin tämä tekemään, niin toi oli mun suurin huoli. Koska me tiedetään, että on maita, varsinkin Itä-Asiassa, missä nämä rahalliset kannustimet ei juurikaan vaikuta syntyvyyteen, koska niillä on muuten perheystävällinen yhteiskunta. Et sillä ei ole mitään väliä, että sä saat vaikka 5 tonnia, jos sulla on 2 tunnin työmatka ja 10 tunnin työpäivä, niin se ei tuo, ja sun mies ei auta yhtään. Mutta Suomi on erilaisessa tilanteessa.
Tosiaan me nähdään, että on sellainen riski, että varsinkin paremmin koulutetut ja varakkaammat pariskunnat panostaa yhä enemmän vain yhteen lapseen. Se on se, mitä me nähdään Itä-Asiassa. No Suomessa, kun meillä on esikoiset se haaste, niin jos tulisi vaan se edes yksi, niin sitten me oltaisiin voiton puolella. Et heillä ei synny niitä toisia, kolmansia, neljänsiä, mutta Suomen kyllä syntyy tällä hetkellä. Tämä on yksi ero niin kuin siinä. Mutta sitten se toinen on se, että on se aito, ja mä luulen, että se tulisi tapahtumaan, että jotkut hankkis silti ne 1 tai 2, mutta laittaisi vaan enemmän rahaa siihen. Ja siksi tässä mallinnuksessa me ollaan laitettu tällaiset NS-statusvaikutukset myös mukaan, että me varioidaan se. Ja me ei nyt menty siihen, mutta itse asiassa me nähdään se, että jos laittaa statusvaikutuksen hyvin korkeaksi, niin se syö aika ison osan tämän vauvabonuksen vaikutuksesta. Me ei luulla, että Suomi on sellainen maa, mutta mä luulen, että se voisi selittää, miksi esimerkiksi Itä-Asiassa nämä bonukset niin kuin laitetaan just muun muassa koulutusinvestointeihin. Et siksi me korostetaan tässä työpaperissa, joka tulee, että kaikki tällaiset kannustimet on, ja niiden vaikutukset on kontekstisidonnaisia. Ja me ajatellaan, että Suomi on sillä lailla perheystävällinen ja ei niin kilpailuhenkinen maa. Siis uskokaa pois, mä olin Taiwanissa just syntyvyys 0,675 ja ne on vaan huolissaan siitä koulutuksesta. Et me ollaan hyvin eri tilanteessa ja meillä on monella lailla perheystävällinen maa. Ja siksi mä luulen, että nämä bonukset vois tukea eikä syödä, vaikka se varmaan on olemassa se statusvaikutus. Tuleeko enempää kysymyksiä tai kommentteja? Joo, hei, Maria-Kaisa Aula on Väestöliiton entinen puheenjohtaja. Minusta on kyllä oiva innovaatio ja tämmöisiä kyllä tarvitaan. Ja mietin tuosta rahallisesta panoksesta, se oli semmoinen joku 300 miljoonaa niin kun ottaen huomioon se väliaikainen bonus ja sitten se, niin mä tuossa tekoälyä kyselin laskemaan, että jos lapsilisät korotettaisiin sille tasolle, mitä ne oli 1991 niin reaalitasolle, niin se oli tuota luokkaa se korotustarve. Että kun tavallaan helposti sitten tulla, että no miksi tämmöistä, että ei raha auta mitään, niin tuntuu, että me ollaan niin hiljalleen tässä 30 vuoden aikana, tai mitä tässä aikaa, niin se perheiden niin kuin tavallaan tämä lapsilisän taso on niin kuin hiljalleen hiipunut ilman, että oikeastaan niin kuin kukaan on havahtunut siihen. Ja se 30% on kuitenkin aika paljon. Että jos ajatellaan, että nyt lapsilisä olisi 30% korkeampi, niin totta kai sillä olisi merkitystä moneen asiaan, myös lapsiköyhyyteen. Että minusta tämä on niinku, ihan niinku suhteessa tämä summa, ettei tämä ole sillä lailla mitenkään utopistinen. Mutta toki vaatii niinku priorisointia. Joo, kiitos. Tosi tärkeä kommentti. Kela on laskenut sitä lapsilisien reaaliarvon muutosta tässä 2000-luvulla ja jos verrataan vuotta 2000 vuoteen 2025, se oli vain 4, no joka tapauksessa, niin lapsilisiä maksetaan reaaliarvossa 770 miljoonaa vähemmän nyt kuin silloin vuosittain, joka vuosi. Eli me ollaan leikattu 25 vuodessa lapsiperheiltä käytännössä 770 miljoonaa. Ja siihen verrattuna tämä on pieni summa. Ja just lapsilisien reaaliarvo on vuodesta 2010 niin just se 30% laskenut, koska lapsilisät ei ole indeksisidonnaisia. Ja se on ihan sama kuin se syntyvyyden lasku, se on vaan hauskaa. Et sinänsä, se nyt ei ehkä suora syy-yhteys, mutta se on niinku just saman verran. Otetaan tässä välissä viimeisiä kommentteja yleisöstä ja sitten siirrytään kohta paneeliin, mutta siitä 2 puheenvuoroa näen. Joo, Tiina Emilia Kaunisto, Monimuotoiset perheet. Tuli vielä mieleen sitä, että me paljon puhutaan siitä, että kannustetaan niin kuin vanhemmaksi haluamaan sitä lasta, mutta sitten samaan aikaan meidän Monimuotoiset perheet-verkosto edustaa monia sellaisia ihmisiä, jotka haluaisivat vanhemmaksi, mutta tarvitsisivat siinä tukea. Niin mä mietin, että voiko tähän ujuttaa vähän niin kuin mukaan sivuun sen, että muistutettaisiin sitä, että vaikka hedelmöityshoitoja ja resursseja voisi lisätä, koska nythän on tilanne se, että monet esimerkiksi saattaa pudota jonoista ikärajojen tullessa vastaan, koska ei ehdi saada hoitoja, koska hoidettavia on liikaa.
niin myös niin kuin jotenkin tätä näkökulmaa. Joo, kiitos. Äärimmäisen arvokas kysymys ja kommentti. Ja niin kuin tuossa omassa puheenvuorossa aluksi sanoin, niin syntyvyyden laskun taustalla on monia syitä ja me halutaan ennen kaikkea käynnistää keskustelua. Me halutaan uusia avauksia, jotka luo katsetta sinne tulevaisuuteen. Anna kuvasi tässä hyvin sitä, että sillä kontekstilla on merkitystä. Me tarvitaan ilman muuta perhekeskusrakenteita, me tarvitaan sitä kaikkea hyvää, jota me ollaan tänne Suomeen onnistuttu rakentamaan ja kehittämään, jotka auttaa turvaamaan sitä hyvää arkea ja erilaisten perhetilanteiden huomioimista. Me ajatellaan, että tähän rinnalle ilman muuta tarvitaan sellainen kokonaisratkaisu. Tämä on yksi keskeinen pala, mutta tarvitaan juuri kaikkea tätä muuta. Otetaan viimeinen puheenvuoro tässä. Lämmin kiitos Hilkka Kemppi, hallituksen puheenjohtaja Väestöliitossa. Haluaisin kiittää teitä tästä keskustelusta ja ehkä nostaa loppuun sanan luottamus. Et siitä me puhuttiin tässä hirveän vähän, mutta minusta tähän viimeisenkin kysymykseen vähän niin kuin piili se kysymys, että voimmeko me luottaa. Voisiko tämä olla sellainen niin mittavan kokoinen ratkaisu, että se olisi samalla myös viesti yhteiskunnalle siitä, että yhteiskunta kantaa vastuunsa, yhteiskunta tukee ja ei tarvitse jäädä yksin näissä perhe- ja lapsikysymyksissä. Et toivottavasti se voisi olla sen kaltainen. Me saa heittää parempia ideoita, niitä otetaan kyllä ilolla vastaan, jos sellaisia tulee. Kiitos paljon Hilkka ja kiitos hyvästä keskustelusta, hyvistä kommenteista. Vielä halusin yhden henkilön mainita meidän vauvarahastotyöryhmästä. Tuure Pelkonen on meidän tuorein vahvistus ja kovasti tehnyt töitä. Kiitoksia työryhmälle myös mun puolesta. Seuraavaksi olisi luvassa asiantuntijapaneeli 10 minuutin päästä. Otetaan siis happihyppely. Tuossa WC löytyy tältä käytävältä. Pyytäisin panelisteja lähestymään tänne omille paikoille ja valmistautumaan. Jatketaan siis 10 minuutin päästä. Kiitos. Yes, ja jatketaan siis väestöpäivää. Hieno päivä ollut tänään ja laadukas ohjelma sen kun jatkuu. Meillä on seuraavaksi meidän uuden avauksen vauvarahastomallin jälkeen asiantuntijapaneeli arvostelemassa tätä ja keskustelemassa siitä teemalla uusi sukupolvisopimus Suomelle. Ja läsnä täällä Finnveran pääekonomisti Mauri Kotamäki, tervetuloa. Sitran ratkaisut toiminnanjohtaja Kalle Nieminen, Helsingin yliopiston professori Niku Määttänen, Hilkka Kemppi, Väestöliiton puheenjohtaja ja kansanedustaja. Tervehdys. Väestöliiton toimitusjohtaja Tiina Ristikari ja minä olen Jarkko Nissinen täällä Väestöliitolla yhteiskuntasuhteiden asiantuntijana. Haluaisin kuulla teidän kaikkien mielipiteet, miltä tämä meidän ehdotettu malli kuulosti, tämä ulostulo. Lähdetäänkö vaikka Nikusta liikkeelle? No, siis ensinnäkin ihan supertärkeä teema ja vähintäänkin arvostan tätä tosiaan jotenkin tämän asian esiin nostamista. Ja tämä ei tarkoita, että mä en dissaisin sitä mallia. Sekin on ehkä hyvä, mutta siinä on juttu, että mun pitää ehkä vähän kelailla vielä. Mutta siis tämä iso haaste on, että meillä on eläkemenot on jo kasvanut valtavasti, kun väestö on ikääntynyt. Meidän väestöhän on jollain perusmittareilla se on jo ikääntynyt. Ja se on ekana näkynyt eläkemenojen valtavana kasvuna. Seuraavaksi se näkyy luultavasti hoivamenojen isona kasvuna, kun semmoisten hyvin ikääntyneiden ihmisten osuus alkaa ja lukumäärä alkaa Suomessa kasvaa. Tämä on tietysti ihan väistämätöntä ja näin varmaan tämän hyvinvointivaltion kuuluukin toimia, että nyt näihin asioihin laitetaan sitten tulonsiirtoihin ja palveluilla ihmisille laitetaan lisää rahaa, mutta onhan siinä nyt ihan ilmeinen vaara sitten, että meille jää sitten sellaiset, että me aletaan pikkuhiljaa tinkiä niin kuin muista asioista, joita pidetään tärkeänä, jotka on ehkä osin vähän niin kuin investointityyppisiä, että ne auttaa sitten niihin tulevaisuuden haasteisiin. Ja syntyvyys on ja tämmöinen niin kuin
tämmöinen hyvä perhepolitiikka yleisemmin on tietysti just tällaisia asioita. Ja niin kuin tässä puhuttiin, niin siis tästähän on niin kuin merkkejä, että vaikka se, että lapsilisien reaaliarvo on niin kuin pienentynyt huomattavasti, se on kyllä, tässä on semmoinen niin kuin ikävä kierreen mahdollisuus, tai ehkä me ollaan jo vähän nähtykin sitä kierrettä. Että jo tässä mielessä pidän tätä niin kuin, tosiaan hyödyllisenä ja arvokkaana keskustelun avauksena. Kiitos Niku. Mauri. Joo, helppo olla samaa mieltä edellisen puhujan kanssa ja sanoisin, että tämä on nimenomaan niin kuin raikas ja omalla tavallaan aika kunnianhimoinen avaus myös, mistä mä kyllä toisaalta pidän. Onko se niin kuin loppuviimein sit kunnianhimoinen, kun me huomioidaan nämä fiskaaliset kustannukset, mitä tästä tulee, niin en mä edes ole varma. Priorisointihan se kaikki loppuviimein on, mutta anyways, näin äkkiseltään, niin kunnianhimoinen. Toinen, mistä pidän tässä on se, että tämä ei ole niin kuin just liittyen edelleen, tämä ei ole niin kuin pientä viilausta, vaan tämä on niin kuin isompi signaali. Ja mä luulen, että jos halutaan vaikuttaa tämän tyyppisiin asioihin, niin silloin se pieni viilaus ei auta. Se, että me korotetaan lapsilisiä jollain niin kuin muutamalla prosentilla, niin sillä ei ole mitään merkitystä isossa kuvassa. Että se vaatii sen ison signaalin silloin, jos halutaan. Tämä on nyt tavallaan antaa mahdollisuuden siihen. Kiitos. Kalle. Joo, hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta. Yhtä lailla yhdyn edeltäviin sanoihin, että rohkea ja tärkeä keskustelun avaus. Mä ajattelen ehkä kahdesta näkökulmasta. Me Sitrassa tehdään ennakointia ja tuotetaan megatrendiraportteja muutaman vuoden välein. Tänä vuonna 10-vuotisjuhlavuosia. Joskus hyvä jakaa epäonnistumisia. Nyt 10. megatrendiraportti vuoden 2016 jälkeen siis niin on ensimmäinen, joka nosti megatrendiksi väestönmuutoksen. Niin on se ihme, että me ei ole sitä niin kuin onnistuttu trendiksi nostamaan, kun se on näin niin kuin kasvoilla tämä kysymys, niin ennen tätä. Että kyllä siinä katson niin kuin meitäkin tulevaisuustalona, että tämä aihe olisi pitänyt olla. No hyvä, että se on siellä nyt, ja ehkä se niin kuin korostaa sitä, miksi on tärkeää olla tällaisen aiheen äärellä. Me ollaan niin kuin ison tulevaisuuskysymyksen äärellä. No sitten toinen näkökulma on niin kuin pragmatismi. Konkreettisia ehdotuksia, jossa ei vaan puhuta siitä ongelmasta, vaan vaihtoehtoisista ratkaisuista. Ja kun me katsotaan tällä hetkellä maailmalle ja luetaan lehtiä maailmalta, niin meidän kilpakumppanit ja yhteistyökumppanitkin on välillä vähän ärsyttävänkin pragmaattisia tuolla maailmalla tällä hetkellä. Niin kyllä meidän pitää sillä samalla vastata siihen. Ja mä ajattelen, että kyllä varmaan niin kuin pahinta olisi, että jos me ei oltaisi näin isossa tulevaisuuskysymyksessä kiinni, tai että vaikka tuosta naapuri Pohjoismaasta tulisi täysin yllätyksenä yhtäkkiä niin kuin kilpaileva malli ja me oltaisiin housut kintuissa täällä, että no me ei vielä aloitettu keskustelua. Että siitä iso kiitos Väestöliitolle. Kiitos. Hilkka. No, vaikea kritisoida mallia, missä on tietysti saanut itse olla mukana, mutta yritän parhaani. Mä pidän, tietenkin tämä niin kuin Sitran havainto on minusta tosi arvokas näiden megatrendien osalta, mutta turha niin kuin yksin potea sitä tuskaa, kun on seurannut ehkä 20 pääministeriä on kohta sanonut kautensa jälkeen, että suurimpia epäonnistumisia on ollut se, että ei ole kyetty puuttumaan tai vaikuttamaan väestökehitykseen. Ja trendihän on näkynyt tosi pitkään ja Suomi ei ole tehnyt kovin suuria muutoksia lapsi- ja perhepolitiikkaansa. Se on ollut aika säilyttävää, että olemme käyneet keskustelua vaikka lapsilisän 100 korotuksesta sinne tänne tai muusta, mutta sellainen niin kuin aito, iso uudistus ja ehkä kunnianhimo myös tällä saralla on minusta puuttunut. Ja toivottavasti tämä olisi niin kuin yksi malli pöydässä sinne suuntaan, että se mittakaava, volyymi ja asian ongelmallisuus aidosti tunnistettaisiin myös taloudellisesti. Et mä pidän sitä tosi arvokkaana, että tämä on nimenomaan tutkijoiden kynästä lähtenyt pohja. Ja mä ajattelen, että se on jo iso muutos ajankohtaiseen keskusteluun, että talous, ikään kuin tämä syntyvyys on ensinnäkin taloudellinen kysymys myös Suomelle, ja sitten toiseksikin, että näillä taloudellisilla kannustivilla voi olla vaikutusta syntyvyyteen. Et itse asiassa me ollaan viimeisinä vuosina kuultu vähän päinvastaisia tiivistyksiä, ja nyt osoitetaan se, että tällä on suora vaikutus, ja tässä on yksi malli, että miten sitä voisi ratkaista. Entä Tiina? No, ennen kaikkea kuuntelin kiinnostuksella tässä muiden panelistien ajattelua. Olen tietysti totaalisen jäävi, mutta ajattelen, että tämä aika vaatii meitä myös pysähtymään jotenkin niin kuin tällaisten
perinpohjaisten tärkeiden kysymysten äärellä. Me ollaan jonkunlaisen niin kuin tämmöisen kynnyksen äärellä. Meidän täytyy määrittää, mikä on arvokasta, tärkeää, mikä tässä ihmisyydessä niin kuin oikeastaan on perimmiltään kyse. Joskus kuulee sellaisia argumentteja, että kyllähän nyt ihmiset haluaa kaikkia asioita, mutta eikö lastensaanti tai lapsitoive on kuitenkin ihmisyyden ihan peruskysymyksiä. Sen kaltainen toive, jota meidän pitäisi niin kuin yhteiskuntana pystyä kunnioittamaan. Se on varmaan se niin kuin meidän Väestöliiton tulokulma ensisijaisesti tähän, että mistä ihmisyydessä on kyse ja mitä ihmiset kaipaa, arvostaa, haluaa, miten me voidaan sitä tukea. Loistavaa. Seuraavaksi mä keskustelen hetken Maurin kanssa. Jatketaan siitä sitten keskustelua. Mulla on, Mauri, sulle 2 kysymystä. Eli paneelin nimi on Uusi sukupolvisopimus Suomelle, ja Väestöliitto tällä mallilla lähtee sitä rohkeasti hakemaan. Ensinnäkin, miten sä määrittelisit sukupolvisopimuksen, mistä elementeistä se sun mielestä koostuu, ja missä määrin tämä Väestöliiton ehdotus tarjoaa elementtejä sen uuden sukupolvisopimuksen luomiselle? Joo, no, kiitos kysymyksestä, ja tämä tuli tosiaan kysymättä yllättäen minulle. Mä määrittelisin sukupolvisopimus lienee sanan niin kuin mukaisesti sopimus 2 sukupolven välillä, ja tokikin ne sukupolvet yleensä ei puhuta pelkästään niin kuin peräkkäisistä kohorteista, vaan ehkä tyypillisesti nyt ajatellaan, että vaikka vanhat ja nuoret, tai siinä on vähän etäisyyttä näiden sukupolvien välillä, ja sitten se sopimus voi olla implisiittinen tai eksplisiittinen. Tarkoittaa sitä, että joko se on tällainen niin kuin, vaikka lakiin kirjoitettu tyyppi- ja eläkejärjestelmä, joka on eräänlainen sukupolvisopimus, se on hyvin eksplisiittinen sopimus, tai sitten se voi olla implisiittinen, että se on niin kuin, sitä ei sanota ääneen, mutta ikään kuin yhteiskuntana me kuitenkin se sitten niin kuin hyväksytään, että eräällä tavalla vaikka pidetään tietyllä tavalla huolta sitten vaikka ikääntyneistä tai niin kuin nuorista eri tavalla kuin mitä laki pelkästään siihen velvoittaa. Sitten jos tätä peilaa nyt tähän uudistukseen tai ehdotettuun uudistukseen, niin ilman muuta siinä on niin kuin voimakkaasti tällaisen niin kuin sukupolvisopimuksen piirteitä. Ehkä just mitä Tiinakin tässä toi niin kuin esiin, niin se niin kuin tavallaan tuo keskiöön tämän ikään kuin syntyvyyden, lapset, sen tietyn tärkeyden, mikä siinä on, ja sitten se niin kuin formalisoi sen tällaisen tietynlaisen mallin avulla, joka sitten jatkuu lähtökohtaisesti tästä ikuisuuteen, että tähän ei pääty oletettavasti tämä sopimus ikinä. Muut panelistit voi jatkaa. Aloitetaanko Nikusta? Joo, mä oon välillä julkisuudessa ättinyt tätä meidän eläkejärjestelmää. Tuntuu ehkä vähän vääräkin kuva siinä mielessä, mutta meidän eläkejärjestelmässä on paljon erittäin hyviä asioita. Niin kuin siinä on monet isot ratkaisut on siinä musta aika nykyään aika hyviä, mutta että kyllä sitten vähän niin kuin ajattelen, tämä liittyy tuohon mun ekan puheenvuoron kanssa, että mä oon vähän niin kuin hassulla tavalla painotettu tässä sellaista niin kuin eläkeläisten toimeentuloa, että todella tarkkaan seurataan, että on mikä niiden eläkeläisten ostovoima on ja sillä tavalla, ja sitten vähän vähemmällä huomiolla jää, että no mitäs sitten vaikka lapsiperheiden niin kuin, toimeentuloa, että ne kulutusmahdollisuuksia rajoittaa kuitenkin aika paljon se, että työeläkemaksu pelkästään vie noin 1/4 siitä niin kuin bruttopalkasta, ja sitten me on luotu sellaisia musta aika kummallisia tulonsiirtoja, että yksi kummallisimmista musta eläkejärjestelmästä 2005 päätettiin ottaa käyttöön sellainen, että tutkinnoista kertyy eläkettä, korkeakoulututkinnoista enemmän kuin ammatillisista tutkinnoista. Tämä on ehkä semmoinen, tai itse asiassa isompi etuus kuin mistä tässä puhutaan, luokkaa 10 000 korkeakoulututkinnoissa ajattelee se eläkevakuutuksen arvo, että mitä tällä tavoitellaan, niin kuin perusteluna sitten joskus sanottu, että halutaan kannustaa siihen niin kuin opiskeluun, mutta että opiskeluhan rajoittaa lähinnä se, että saako opiskelupaikan, ei siihen tarvitse kannustaa. Että sitten se lapsia sen sijaan, siellä se on erilainen se asetelma, että
lapsia kyllä mahtuisi lisää, mutta korkeakouluun ei mahdu lisää niitä opiskelijoita. Se on niin aivan hullu ajatus siinä, se kannustaminen. Ja sitten toinen juttu, sitten, niin kuin, että mikä ihmeen järki on sitten, jos nyt halutaan kannustaa tai tukea niitä opiskelijoita, niin kai nyt kannattaa antaa rahaa opiskelijoille silloin, kun ne on pienituloisia opiskelijoita, eikä sitten 40 vuoden jälkeen eläkkeelle. Tämä on tällaista niin kuin, aivan niin kuin, että niin kuin minkäänlaista, mä en keksi minkäänlaista sosiaalipoliittista niin kuin järkeä tähän touhuun. No nyt mä tietysti tälleen tuudella mielellään rahoittaisin monia muitakin asioita, mutta tässä nyt on ihan niin kuin, on aivan niin kuin low hanging hedelmä, että luovutaan tosta ja tehdään tämmöinen. Että nythän tässä on joku tavoite meillä ja rahat kohdistuu järkevään aikaan ja on niin kuin mahdollista, että tässä on joku kannustinvaikutus, joka on semmoinen niin kuin tavoiteltava. Mutta no, tämmöinen triviaali esimerkki tavallaan, mutta semmoinen niin kuin ajattelutavan muutosta kyllä pitää miettiä niin kuin näitä niin kuin kulutusmahdollisuuksia nuorille ja lapsiperheille kanssa, että liittyy siihen muualle, että tämä iso eläkejärjestelmä, jossa on paljon hyvää, mutta että se niin kuin syrjäyttää sitten tällaisia niin kuin, mitä muuta sosiaalipolitiikkaa tai muita semmoisia niin kuin paljon niin kuin pieniä, mutta marginaalilla ehkä tärkeitä tulonsiirtoja, niin tässä nyt on musta potentiaalia sellaisia. Kiitos paljon. Kalle. Joo, no ehkä tähän sukupolvisopimukseen, joka on mun mielestä erinomainen niin kuin otsikko tälle keskustelulle, josta pitäisi niin kuin puhua osana. Pari näkökulmaa siihen. Ensin on ehkä todistettu tai niin kuin hyväksyttävä ne faktat, että aikaisempi sukupolvisopimus on niin kuin luotu hyvin erilaisessa ajassa. Meillä oli vakaata talouskasvua, meillä oli korkea työllisyys, me ei kauheasti välitetty siitä, että paljonko luonnosta otetaan ja ympäristöongelmat olivat aika paikallisia ja oli ehkä sellaista tulevaisuusoptimismia jopa aika paljon, ja nyt me edetään niin kuin hyvin erilaisessa hetkessä. Oli kasvava hyvinvointivaltio, johon oli varaa. Ja nämä reunaehdot ja realiteetit jo niin kuin tekee sen, että me vääjäämättä meidän pitää ajatella niin kuin sukupolvisopimus, yhteiskuntasopimus, jonka osan mä ajattelen sukupolvisopimuksen olevan. Ja nythän niin kuin paljon peräänkuulutetaan ja puhutaan myös yhteiskuntasopimuksesta, ja mä ajattelen, että näistä kannattaa puhua yhdessä ja rinnan, ja ei mennä termisaivarteluun, vaan ennemmin ehdotetaan, mitä kaikkea näiden sopimusten pitää sisällään. No miksi siitä pitäisi puhua? Mä ajattelen, että Suomi on niin kuin aika radikaali uudistumisen edessä niin kuin tosi monella eri niin kuin, politiikan sektorilla. Ja me tullaan ihan seuraavan vuoden aikana keskustelemaan paljon semmoisista numeroista kuin 8-10 miljardia. Ja sehän ei ole niin kuin kauhean innostava tulevaisuuden näkymä kenellekään. Ja siitä tehdään vielä vähemmän innostava tulevaisuuden näkymä, jos se lähtee niin kuin moottorisaha ja sakset edellä ikään kuin leikkaustalkoina. Tästä pitäisi luoda jonkunnäköinen niin kuin positiiviseen visioon kiinnittyvä liike, joka on meidän niin kuin kansan yhteinen tehtävä, luoda se uusi yhteiskuntasopimus, mikä on arvokasta, niin kuin sanoit. Ja sen takia mun mielestä se on niin kuin otsikkona tärkeä. No sit mun historioitsijakollegani muistuttaa näissä keskusteluissa, että historiasta ei löydy sellaista esimerkkiä, että sukupolvisopimus olisi jotenkin niin kuin sovittu, siis yhdessä sovittu, että no nyt se tässä on, tai yhteiskuntasopimus, vaikka onkin eksplisiittisiä kirjauksia siihen voi liittyä. Vaan se on ehkä enemmän semmoinen niin kuin monien virtausten, niin kuin monet virtaukset alkaa kulkea samaan suuntaan, ja tässä salissa tänään keskustellaan yhdestä virtauksessa, jossa on positiivinen elementti, jossa luodaan niin kuin tulevaisuuden uskoa. Ja näitä tarvittaisiin niin kuin monista eri aiheista samaan suuntaan mennen. Mulla on sellainen viharakkaussuhde sanaan kompleksisuus, jota tänä päivänä viljellään joka paikassa, kun ongelmat on niin kompleksisia, niin sitten sen taakse voidaan mennä ja sanoa, että no ei tämä niinku riitä tämä ratkaisu, kun sitten siinä on tämäkin ja tämäkin. Se on sellainen vissi väärinkäyttö siinä sanassa kompleksisuus, että sen sanan etymologia tulee sanoista compledo, joka on kutoa verkkoa. Eli ei supermonimutkainen, jota ei voi ymmärtää, vaan sitä, mitä täälläkin moni tekee, on kutoa verkkoa, joka on ihan erilainen tapa lähestyä kompleksisuutta, joka onkin se, että vauvarahasto on yksi ratkaisun osa. Sitten me tarvitaan muita siihen rinnalle olevia ratkaisun osia, jotta me kudomme verkon, joka yhdessä luo tulevaisuuden uskoa. Kiitos. Hilkka. Joo, tämä Kallen viittaamat miljardit, on se sitten 7, 8, 9 tai jotain sinne päälle, niin mä kävin tässä lounastauolla itse asiassa talousvaliokunnassa istumassa, niin täytyy sanoa, että niistä puhuttiin jo tänään. Että kyllähän me ollaan menossa päin seinää, ellei me tehdä ratkaisuja.
Ja sikäli kuuntelin ilolla tätä Nikun puheenvuoroa, missä viittasit siihen, että olemassa olevilla rahoilla voi tehdä järkevämmin tai paremmin. Mä itse ajattelen niin, että tämä aika haastaa meitä uudistumaan ja sille uudistumiselle pitäisi löytää se rohkeus ja se rohkeus vaatii avauksia. Ja tämä ehkä voisi olla yksi avaus, jota kannattaa kehittää ja josta kannattaa yrittää löytää sitä ratkaisua yhtä palasta siinä verkossa. Kierrän paljon maailmaa ja kansanedustajana aina törmää erilaisiin keskusteluihin kollegoiden parissa. Ja esimerkiksi Ranskassa hyvin vastikään oli yleislakot päällä. Ja sitten kun mä kysyin kollegalta, että mikä teitä tuolla nyt niin puhututtaa kadulla, niin hän totesi, että kun ei ole mitään eläkejärjestelmää, että ei ole niin kuin turvaa eläkkeiden varalle, että kyllä siellä ihmiset vähän on huolissaan ja luottamus yhteiskuntaan on tosi koetuksella. Ja kun mietin tätä keskustelua Suomessa, kuinka helppoa meillä on toimia niin kuin eläkeasioiden kanssa, koska meillä on luotu rahasto, joka on itse asiassa suljettu veri jopa tämän velkajarrun ulkopuolelle. Eli me ollaan luotu rahasto, joka rahoittaa osin itseensä ja sitä kautta pystytään turvaamaan luottamus siihen, että täällä maassa uskaltaa vanhentua. Samalla mä ajattelen, että voitaisiin luoda se toiseen päähän käänteisellä eläkejärjestelmällä. Mä olen itse suuri tämmöisen vakuutusperusteisen mallifani ja ajattelen, että vakuutuksilla joku mieltää, että niillä ostetaan se pikakaista lapselle, kun se sairastuu jo 40 asteen kuumeessa. Mutta en tarkoita sitä, vaan tarkoitan sitä, että tässä maassa ihmiset on vakuutettu vanhuuden varalle, sairauden varalle, monenlaisten elämänvaiheiden varalle, mihin voi olla itse vaikea säästää tai ainakaan ennakoida omia tarpeita. Ja minusta tämä lapsuus on yksi sellainen vaihe, joka pitäisi yhteisin varoin paremmin kustantaa ja ainakin huolehtia siitä, että jokaisen lapsilukutoive toteutuisi. Ja kun tänään on osoitettu, että siihen on myös tutkimuksen pohja, niin toivoisin, että siihen voitaisiin tarttua. Tiina. Joo, ihana, kun nostit tämän verkkoajattelun, Kalle. Mä ajattelen, että tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun me tarvitaan ennen kaikkea näitä monenlaisia sävyjä ja värejä, mitä näissä upeissa luomuksissa täällä rakentuu. Mä oon paljon tutkinut aikaisemmin lapsiperheköyhyyttä ja antanut 150 haastattelua eri medioihin aiheesta. Ja kun tulin tänne Väestöliittoon töihin, niin ensimmäistä kertaa Seuralehti halusi haastatella ja Seuralehti kaikille teille varmasti tunnette Seuralehden 100 vuotta tehnyt laatujournalismia ainakin kaikkien meidän isovanhempien mielestä. Itse olen lukenut Seuralehteä isovanhemmilla ja kyllä omillekin vanhemmille se on tullut, mutta tämä toimittaja niin kysyi mun mielestä parhaan kysymyksen, mitä multa on niin lapsiperhetutkijana ja lapsiköyhyystutkijana kysytty. Ja hän kysyi, että no mitä sä haluat sanoa niin kuin eläkeläisille? Multa ei ole koskaan kukaan kysynyt, että mitä mä haluaisin sanoa eläkeläisille lapsiperheköyhyydestä. Ja tämä on se, mitä mä niin kuin kaipaan ja peräänkuulutan, että käydään keskustelua näiden sukupolvien välillä. Nämä on ollut ilahduttavia nämä. Kun me ollaan tätä mallia rakennettu, niin meillä on eräskin kommentaattori sanonut, että no kysykääpäs ekonomisteilta, ne ampuu tämän heti alas. Ja täällä meillä on ekonomisteja, kiitos kun tulitte, jotka ei ammu sitä alas. Entäs jos mä oon omalle Anopille puhunut salaa tästä ja hän on ihan innossaan. Että tavallaan niin kun, me tarvitaan sellaisia sukupolvisopimuksia, joiden luomiseen me saadaan se koko yhteiskunnan kudelman mukaan, kaikki ne äänet ja mä uskon kyllä myös, että me löydetään se pragmatismi ja ne ratkaisut, mutta meidän täytyy saada tähän keskusteluun niin kuin jotenkin sellaisia uudenlaisia sävyjä, eikä tätä niin kuin kärjistyvää polarisaatiota ja vihanlietsontaa, mitä se tänä päivänä pahimmillaan on. Erinomaista. Julkistalouden tilanne on vaikea ja vaihan pari ajatusta siitä. Nikun kanssa toimit talouspolitiikan arviointineuvoston puheenjohtajana ja siteeraan neuvoston tehtävää. Neuvosto arvioi talouspolitiikan onnistumista erityisesti taloudellisen kasvun, vakauden, työllisyyden ja julkisen talouden pitkän ajan kestävyyden kannalta. Keritään auki sitä kautta, että Suomea sitoo EUn finanssipoliittiset säännöt, ollaan kansankielisesti EUn tarkkailuluokalla, ollaan sovittu parlamentaarisesta velkajarrusta, on paljon reunaehtoja, Suomi velkaantuu, väestö ikääntyy ja työryhmä tiedostaa nämä, ollaan
ollaan itsekin pyritty arvioimaan niitä kustannusneutraaleja ratkaisuja, mutta päädytty tällaiseen niin kuin investointiin ja investointiehdotukseen. Niin lähdetään siitä niin kuin nämä pitkän aikavälin kestävyys, joihin syntyvyys kuitenkin sitten niin kuin tukee ja nähdään ne ilmeiset hyödyt. Miten sitten nämä lyhyen aikavälin kustannukset tai investoinnit lapsiperheeseen, onko tällaisia mahdollista tehdä? No joo, niin kuin tässä todettiin, tavallaan nämä summat, mistä tässä puhutaan, nämähän ei ole siis, ei ne nyt ole niin kuin valtavia tässä julkisen talouden kokonaisuudessa. Että siinä mielessä ei me nyt olla tilanteessa, jos ei mihinkään voi lisää satsata, mutta siinä mielessä on mahdollista. Mutta on se siis niin kuin totta, että nyt todella niin kuin ikävällä tavalla siis ihan EU-finanssipoliittiset säännöt jo sitoo meitä. Siinä taustalla on osittain siis se, että me on niin kuin, ei ole niin, etteikö olisi mitään tehty. Kyllä Suomessa on ikääntymiseen varauduttu ja on tehty vaikka eläkeuudistuksia, jotka on vienyt oikeaan suuntaan, mutta ne on ollut tyypillisesti, ne on ollut, aika moni ekonomisti on luonnehtunut niitä silleen, että oikein suuntaisia, mutta riittämättömiä. Että koko ajan on silleen, että aina sitä ihmetellä, että eikö nyt voisi kerralla laittaa tämän kuntoon, mutta ei ole. Aina sitten odotellaan, että 10 vuotta taas sitten ja sitten tulee se eläkeuudistus, mennään taas vähän enemmän oikeaan suuntaan. Että se on ollut vähän tällaista ja tietysti poliittisesti ymmärtää sen. Ja sitten toinen juttu tässä on se, että nyt on sitten vaan niinku tullut niinku yhtäkkiä on tullut 2 tosi hankalaa juttua, jotka vähän niin kuin kriisiyttänyt tämän julkisen talouden, tai se on ehkä liian voimakasta eri, mutta huomattavasti niin kuin akuutisti pahentanut näitä ongelmia. Yksi on se, että korkotaso nousi tosi nopeasti. Se ei sinänsä ollut näissä meidän ekonomista ja näissä kestävyysvajan laskelmista nämä nollakorko-oletus, että siellä oltaisiin ikuisesti, mutta yhtäkkiä meillä menee nyt luokkaa 3 miljardia enemmän ihan siis valtiollakin korkomenoihin kuin pari vuotta sitten. Ja sitten tämän päälle tämä puolustusmenojen kasvu, jos on niin kuin kaikille tietää, että tämmöiset ilmeiset syyt taustalla aika laajasti ollaan sitä mieltä, että puolustukseen pitää satsata lisää. No jos nostetaan 2–3,5% toi puolustuksen PKT-osuus, niin se on, PKT on 300 miljardia vuodessa, se on 4,5 miljardia. Eli nyt tämä 3 + 4,5, no siinä ollaan melkein siinä 10 miljardissa, mistä me nyt puhutaan, tämä hankala sopeutustarve. Sen lisäksi pitäisi vähän yrittää varautua noin muutenkin. Eli tämä on, niin kuin, ei ole kunnolla varauduttu tähän väestön ikääntymiseen, ei riittävästi, ja sitten on tullut nämä shokit, niin nyt ollaan tässä tilanteessa, sitten on nämä EU-FIPO-säännöt. Nyt ollaan tilanteessa, jos meillä tosiaan liikkumavara on vähän rajallinen, että ei se, sä viittasit tähän vastakkainasetteluun, mä en tiedä, että voiko ikään kuin ihan täysin niin kuin välttää siis jossain mielessä, että priorisoinneista kuitenkin on tässä kysymys, se ei ollenkaan tarkoita mun mielestä, että eikö saisi tehdä tällaisia avauksia ilman, että esittää heti, mistä ollaan leikkaamassa. Ei musta semmoista keskustelua, sitä ei tarvitse vaatia, mutta siis laajemmin siitä sitten kuitenkin pitää tehdä niin kuin sen tyyppisiä ratkaisuja sitten vaan niin kuin, pitää pystyä tekemään. Että kyllä musta vaikka tätä sukupuolisopimusta olisi niin kuin ehkä mun mielestä, mä ajattelisin, että sitä olisi hyvä niin kuin rehellisesti katsoa, että luvattiinko me eläkeläisille vähän liikaa. Itse asiassa siinä voi katsoa myös meikäläisen ja Maurin eläkekertymiä myös, että luvattiinko, onko meillä työeläkeotteessa vähän liikaa, kun meillä on nämä isot shokit tässä päällä ja vähän puolivastuuttomasti kehitettiin järjestelmä aikaisemmin, niin voisiko tästä nyt pikkasen leikata, jotta meillä olisi vähän tilaa tämän tyyppisille uusille avauksille tai johonkin muihin avauksiin. Että semmoista vastakkainasettelua tietysti jossain mielessä aina hyvä välttää, mutta siis niin kun rahasta puhutaan, niin helposti sen tyyppinen asetelma on. Ehkä suoremmin vastaus sun kysymykseen. Valitettavasti ei ole ikään kuin aikaa odottaa, että tämä investointi maksaa itsensä. Ehkä vähän sitä tarkoitit, kun ajattelee näitä velkaantumiseen liittyviä sääntöjä, joita me nyt, tai reunaehtoja, joita me nyt kohdataan. Ikävä kyllä. Me tein jatkokysymyksen, jonka jälkeen panelistit voi liittyä keskusteluun. Äskeisessä keskustelussa yleisöstä nousi Maria-Kaisa Aula esitti siitä, että tämä on niin sanotusti niin kuin kohtuullinen sijoitus suhteessa nyt vaikka siihen, miten se niin kuin lapsilisien sitomattomuusindeksi on niin kuin vaikuttanut. Ja johtava tutkija Venla Berg mainitsi tämän kanssa, että tietyllä lailla hiljalleen on leikattu lapsiperheeltä, ja jos katsoo sosiaaliturvan päämenoja vuoden 2024 osalta, nähdään, miten se ikääntyminen vaikuttaa siellä jo, ja on niin moninkertaistunut ne menot toki lapsiperheiden kohdalla, mutta kyllä työryhmä tässä on tehnyt sen päätelmän, että investointivaraa tietyllä lailla on, niin pidätkö sitä niin kuin johtopäätöstä siitä, että tällainen summa olisi investointi? Onko se perusteltu
tai miten, siis miten hahmotat sen? Lievästi kriittinen tutkijakommentti tähän esitykseen, että ettehän tekään tietenkään, ettekä nyt väitäkään, että tietäisitte, että tämä on se jousto, että näin paljon syntyvyys nousee, kun me maksetaan sitten nämä, kun lisätään tällaisella tulonsiirrolla, että sitähän ei voi tietää. Mä olen vähän taipuvana ajattelemaan, että tässä on aika moni ekonomistikin on varmaan sanonut, että näillä taloudellisilla kannustimilla ei ole näytä olevan kauheasti vaikutusta syntyvyyteen, ja mä en ole myös täysin vakuuttunut, että se on oikea johtopäätös tässä mittakaavassa, josta puhutaan. Että siinä varmaankin on osin kysymys siitä, että me tyypillisesti niin kuin ne luotettavimmat empiiriset tutkimukset, niin niissä hyödyntää asetelmia, joissa ne tuet on muuttunut hyvin vähän. Ja nyt se, mikä on vähän tai paljon, niin pitää tietysti ymmärtää, että lapsihan onhan se taloudellisesti iso juttu. Että siinä puhutaan tietysti kymmenistä tuhansista eikä sadoista, mikä se on se helposti sitten työtulojen menetys ja tietysti ihan ne suorat niin kuin, kulutusmenot, joita lapsiin liittyy. Että nehän se mittakaava ehkä hämärtyy usein, kun mietitään, että mikä on iso tai pieni tuki. Niin nythän te selvästi tavoittelet, vähän niin kuin Maurikin sanoi, tämmöistä vähän isompaa, niin kuin selkeämpää niin kuin tasonostoa. Ja minusta on täysin mahdollista, mutta takeita siitä ei ole, että tällaisella on sellainen niin kuin ihan havaittava vaikutus lopulta. Kiitos. Mauri. Joo, no tuosta on jälleen kerran hyvä jatkaa, niin kuin kävi tuossa aluksi läpi tämän julkisen talouden tilanteen ja myös aikaisemmin, että siellä on se 8-11 tai mikä nyt jokainen valitkoon oman luvun sieltä haarukasta sitten, mutta joka tapauksessa hyvin merkittävä sopeutuspaine, mikä meillä on. Todennäköisesti seuraava hallitus oli se mikä tahansa, se ei tule siihen tavoitteeseensa pääsemään. Vähän niin kuin aikaisemmat hallitukset systemaattisesti tähän asti, niin se jää poliittisen prosessin jälkeen, se jää johonkin puolitiehen. Mutta hyvältä tuurilla tietysti voi päästä niin kuin mahdollisimman lähellä. Sitten tulee nuo lisämenopaineet siihen, mitkä tässä lueteltiin, niin toki niin kuin tämän tyyppisten, jotka kuitenkin sit maksaa rahaa lyhyellä aikavälillä, niiden implementointi, niin se ihan aidosti on aika vaikeaa ja se vaatii kyllä sellaista poliittista johtajuutta, kyllä sit, kuka ikinä sitä sitten ajaa, että niin kuin aidosti niin kuin, se ambitiotaso pitää olla korkea ja jonkun pitää niin kuin juntata se jollain tavalla sit hallitusneuvotteluissa läpi, jotta sen sinne saa. Et ei ole kyllä niin kuin mikään helppo temppu, vaikka on tärkeä, vaikka me oletettaisiin, että ne joustot olisi niin kuin toteutuisi, mutta se on silti ja tästä kaikesta niin kuin ehkä aikaisemmin, itse Hilkka totesi tuossa vakuutusjärjestelmä, niin kuin sosiaalivakuutuksesta, mikä on yksi niin kuin ihmiskunnan suurimmista innovaatioista näin modernin ajan ja itsekin pidän siitä kovin paljon. Mutta kyllä tämä kaikki nämä luvut tällä hetkellä, niin toki se pistää ja pakottaa meidät miettimään, että mikä se sosiaalivakuutuksen taso sitten voi olla, mihin meillä on varaa ja mitä me niin kuin priorisoidaan. Ja sitten alkaa tulemaan ne tosi ikävät kysymykset, että miten se terveydenhuolto järjestetään, mitä se vanhuuden hoiva julkisen puolen taholta järjestetään, miten lapset, nuoret, jne. Ja sittenhän me ollaan tosi hankalissa kysymyksissä. Siellä ei ole niin kuin yhtään turhaa tavallaan tukea tällä hetkellä. Kaikki on omalla tavallaan tärkeää, kaikki on syntynyt jostain syystä, ja sitä kun lähdetään leikkaamaan, niin kyllä tämä menee tosi hankaliksi. Eli sen takia mä ehkä niin kuin vetäisin yhteen, sanoisin, että vaatii kyllä niin kuin sellaista poliittista johtajuutta seuraavalta ja sitä seuraavalta hallitukselta, jota niin kuin harvoin ehkä näkee jopa, tai on niin kuin historiassa nähty peräti, että tämä on niin kuin sen mittaluokan kysymys tässä näin, ja nyt sitten vaan sormet ristiin kaikki ja toivotaan, että käy hyvin. Kalle. No tähän ekonomistien ja taloustieteilijöiden perään nyt tiedä, mitä ei ole ihan omalla mukavuusalueella, kun mennään niin kuin tarkkaan näihin vaikutuksiin. Ehkä mä ajattelen tästä niin, että tässä varmaan tämmöinen klassinen myös, että nyt niin kuin ei kannata hyvää kriisiä hukata, että kun niistä miljardeista puhutaan, niin nyt on varmaan paikka sit oikeasti uusiintua, mutta ehkä mä tartun tähän poliittiseen niin kuin, päättäväisyyteen, isoihin poliittisiin kysymyksiin, joita näihin liittyy, että kai tässä kuitenkin jälleen kerran viittaan ja ehkä toiston uhalla sanon, että niin kuin tällaisissa keskusteluissa ja tällaisissa aloitteissa ja tässä salissa tänään, niin tarjoillaan kuitenkin myös semmoisia poliittisia niin kuin positiivisia visioita ja tulevaisuuden näkymiä, joita meidän pitäisi pystyä tarjoilemaan, koska ei, niin kuin, ei pidä liikaa tehdä ikinä vertailuja näin, mutta sanon nyt silti, että jos ei yksikään yksityinen yritys, joka olisi vaikka kamppailisi
talouspaineissa, niin ei se muutosnarratiivi ja yleensä lähdetä silti sen kautta, että tässä ollaan nyt vaan niin kuin ainoastaan kriisissä, vaan kyllä se lähtee siitä, että rakennetaan jonkunnäköistä niin kuin positiivista kuvaa ja sitten kautta luottamusta siihen muutokseen. Ja tämä on mun mielestä se, että ei se luottamus tule rakentumaan laajasti yhteiskunnassa sillä, että puhutaan vaan siitä, että nyt meillä on rahoituspainetta tai ei rahaa kattaa näitä kuluja. Kiitos. Hilkka. Tämä on jotenkin virkistävä keskustelu, kun reilu 300 miljoonaa, kun sitä kuvaillaan pieneksi summaksi. Mutta tässähän se on pieni summa, että jos toteutuu nämä laskelman tulokset, niin se on just niin, että itse asiassa yhteiskunta voittaa, kasvu mahdollistuu. Että kyllä mulla on jäänyt aika painavasti mieleen Suomen Pankin pääjohtajan toteamus, että jos ei vuoden 2040 jälkeen, jos haaveillaan kasvusta, niin pitäisi uskaltaa investoida lapsiin ja koulutukseen ja osaamiseen, inhimilliseen pääomaan. Ja mä jotenkin ajattelen, että meillä on myös vastuu, että meillä on viimeinen hetki käsillä. Että nämä syntyvyysluvut ehkä on hiukan yllättäneetkin. En tiedä, onko tutkijoita yllättänyt, mutta aika monet suomalaiset on yllättänyt, erityisesti päättäjät, että kuinka nopeasti syntyvyys on tippunut. Ja sitten se kumuloituu niin valtavalla nopeudella, että siinä on enää vaikea puuttua. Ja minusta ollaan nyt niin kuin sillä viimeisellä kynnyksellä, että löytyykö nyt rohkeutta vai ei. Että nostetaanko kädet pystyyn ja sanotaan, että tästä yhdestä maailman vanhimmasta kansakunnasta tulee myös köyhin, vai onko meillä aidosti malttia vaurastua ja investoida lapsiin, niin siitä nyt on kysymys. Mutta kyllä se lähtee sitten poliittisesta johtajuudesta, ja minusta se vaatii, että pääministeri ottaa johtaakseen tämän projektin, ja se on niin kuin valtion yksi suurimmista projekteista, ja silloin tällainen 300 miljoonaa on itse asiassa aika pieni raha, jos sillä aiotaan saada iso muutos aikaa. Tiina. Joo, eilenhän me saatiin sosiaali- ja terveysministeriöstä tämmöinen kustannusneutraali vaihtoehto pöytään, eli Liisa Siika-ahon työryhmä esitti oman ehdotuksensa lapsilisäjärjestelmän uudistamiseksi, jolle oli asetettu 3 tavoitetta: syntyvyyden nousu, perheystävällisyys, ylipäätään lapsimyönteisen yhteiskunnan vahvistaminen ja lapsiperheiden taloudellisen tilanteen vahvistaminen. No, voidaan katsoa sitä esitystä ja millä tavalla nämä kaikki tavoitteet täyttyy. 100 euroa jokaiselle lapselle, huolimatta siitä, onko syntynyt missä järjestyksessä, eli sisaruskorotusten poisto, yksinhuoltajakorotusten poisto. Toki sinne oli rakennettu tämmöisiä kompensaatioita sit sisälle, joilla sit huolehdittaisiin siitä, että näissä lapsiryhmissä lapsiperheköyhyys ei kasvaisi, mutta tämä on jälleen tätä keskustelua sitten niin kuin reaalipolitiikasta, että kuinka paljon helpompaa olisi vaan leikata ja olla sitten huolehtimatta näistä kompensaatioista. Mutta siis se kustannusneutraali ratkaisu syntyvyyden kasvattamiseksi olisi 5 euroa per lapsi. Meidän laskelmien perusteella tälle ei kyllä juuri syntyvyysvaikutuksia saataisi, että kyllä tässä todella investointia tarvitaan ja itse ajattelen, että hyvin Maria-Kaisa Aula, entinen lapsiasiavaltuutettu, tämän meille totesi, että summa on hyvin pieni, jos me tarkastellaan lapsilisän reaaliarvon laskua. Niku, ole hyvä. Joo, mä haluaisin ehkä pikkasen puolustaa tästä tätä leikkauskeskustelua ja leikkauksistakin puhetta, että se on hankala juttu. Se on tietysti tavallaan, mä ymmärrän, että tämä on niin kuin vähän ikävä tämä keskusteluilmapiiri, kun nyt 8-11 miljardia dominaa. Toivottavasti se päivittyy tässä vähän pienempään suuntaan vielä, se saattaa päivittyä siis, mutta että mä ymmärrän tuon pointin, mutta sitten samaan aikaan mä oikein tiedän, mitä sitten, että oikeasti voi olla vaan, että nämä on ihan relevantteja ongelmia valitettavasti. Että mä tavallaan, että kyllä musta se poliittinen johtajuus olisi kyllä mun mielestä sitä myös, että uskalletaan puhua niistä leikkauksista. Että esimerkiksi henkkohtaisesti mulla ei mitään eläkeläisiä vastaan. Ja ainoa syy, että mä välillä puhun eläkejärjestelmästä kriittisesti, mä yritän epätoivoisesti luoda poliitikoille, päättäjille vähän tilaa johonkin muuhunkin. Mutta siinä mielessä mun mielestä leikkauksista puhuminen voi olla ihan vastuullista ja poliittista johtajuutta, ja se voi tuolla tilaa sitten niille sellaisille panostuksille, jos me ajatellaan, että oikeasti näihin ehkä
vaikkei varmuudella tiedetä, miten niin kuin vaikuttaa, niin ehkä kannattaa satsata. Tästä teidän aloitteestahan voi todeta vielä siis sen, että okei, että se on epävarma varmastikin se vaikutus syntymyyteen, mutta tietysti vähintään me saadaan sitten lisää niin kuin pienennettyä lapsiköyhyyttä, että tietysti niin kuin usein pidetään ihan järkevänä tavoitteena sitäkin, että siinä mielessä tämä ehkä ei voi mennä täysin syteen ikään kuin tämä satsaus. Kiitos. 2 osuutta jäljellä. Mennään politiikan maailman syövereihin. Hilkka, sinun kanssasi toimit kansanedustajana ja olet jäsen sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja talousvaliokunnassa ja olet myös ollut sosiaaliturvakomitean jäsen. Poliittisesta johtajuudesta puhuttuu, toteuttamiskelpoisuudesta. Miten tämä nyt vietäisiin maaliin? Miten tämä saadaan nyt politiikan maailman syövereissä lävitse? No niin, helppo kysymys. Kaikkien kavereiden puolesta vastaaminen on aina helppoa, mutta kyllähän tämä vaatii pitkän prosessin. Että tuossa joku tauolla rehellisesti kysyy, että no miten uskot, että miten tämä tästä nyt lähtee. Ja mä ajattelen, että tästä varmaan niin kuin tänään huomattu, niin Helsingin Sanomat, BBC, muutama muu on uutisoinut näyttävästi ja se on tosi tärkeää, että keskustelua käydään tällä hetkellä kuumasti. Mutta uskon, että sitten tulee tämmöinen pieni taantuma, että varmaan niin kuin kaikki tunnustelemme ja tärkeintä on saada se tilannekuva yhteiseksi. Että saadaan yhteinen käsitys siitä, että mikä meidän tilanne on tällä hetkellä. Koska huomaan eduskunnassakin, että ei meillä ole yhteistä tilannekuvaa syntyvyyden osalta. Että ei meillä ole yhteisiä lukuja, ei meillä ole yhteistä käsitystä. Ja ainakaan niin kuin sosiaalinen innovaatio-sana on kyllä erittäin kaukana siitä, että mistä tällä hetkellä puhutaan talousvaliokunnassa, tai että voitaisiinko investoida lapsiin, osaamiseen. Että tämä inhimillisen pääoman ajattelu pitää saada tähän päivään ja eläkkeiden kustannukset jaamme yhdessä, mutta lapsiperheiden kustannukset tuppaavat olemaan liikaa vielä äitiä ja isien kysymyksiä, eikä niitä niinkään jaeta julkisesti. Ja tähän pitää saada muutos. Ja sitten kyllä mä ajattelen, että työmarkkinaosapuolet on tässä tosi tärkeän paikan edessä, että löytyykö meidän työmarkkinaosapuolilta, työntekijäliitoilta, työnantajaliitoilta yhdessä tahtotilaa, että tällaiseen malliin voitaisiin lähteä, että meillä voisi lähteä syntymään yhteisymmärrystä siitä, mitä perheystävällisyys työpaikoilla on, miten sitä edelleen kehitämme. Tämä malli vaatii rinnallensa jotain tämän tyyppistä yhteistyötä. Ja sitten tietenkin poliittista yhteisymmärrystä. Että se, että joku tätä kannattaa, ei kyllä vielä vie yhtään mihinkään, että me tarvitaan puolueiden yhteistyötä ja siksi tätä mallia ei ole ollut kehittämässä itse asiassa puolueet, vaan tätä on kehitetty puolueiden ulkopuolella. Toivotaan, että tämä voisi olla sellainen ulkopuolelta tuleva esitys, joka olisi yhteisesti omistettu ja sitä kautta se ei olisi kenenkään merkkaama eikä vasemmiston tai oikeiston punainen vaate, vaan että se olisi yhteisesti jaettu. Ja tällaisia esityksiä ei ihan hirveästi ole tällä hetkellä pöydällä mihinkään asiaan, niin mä jotenkin toivon, että tämä voisi olla sellainen. Mutta vaatii tosi paljon ja yhteistyötä ja sitten tämä vaatii ennen kaikkea nuorten hyväksyntää, että kyllähän meidän loppuviimein lapset ja nuoret on ne, jotka sitten joko kuittaavat, että tämä on yksi ratkaisu, mitä he tarvitsevat, tai sitten jos hyväksyntää sieltä ei löydy, niin sitten sitä on tietenkin turha edistää. Uskaltautuuko muut panelistit politiikan maailman syövereihin ja kommentoimaan tätä? No, ehkä tähän voisi vielä lisätä sen konkreettia, että eikö Niku tässä jo kertonut sen, miten tämä uudistus tehdään. Että poistetaan opinnoista tämä eläkekarttuma ja tehdään tämä ja jää vähän rahaa vielä taskuunkin, että tämähän on vaan win-win. Joo, toki sille olisi muutakin käyttöä. Muutakin käyttöä toki on. Oikein. Kalle. Ehkä mä tartun tohonkin, mä vielä palaan tähän, että on täsmälleen samaa mieltä, että ne leikkaukset kannattaa pitää, se on varmaan se sense of urgency ja kriisi, joka tässä kannattaa hyödyntää. Se mun niinku pointti on ehkä se, me tutkittiin joitain vuosia sitten, että minkälaisia visioita suomalaiselta julkiselta sektorilta löytyy ja nyt piirrän tällaisen nelikentän tähän, että näkeekö ne visiot, että tulevaisuus on negatiivinen vai positiivinen, eli onko negatiivisia vai onko mahdollisuuksia, ja sitten näkeekö ne visiot, että muutos on iso vai muutos on pieni. Ja julkisen sektorin tarjoilemat visiot keskusteluun on siellä keskellä alhaalla, eli niiden mielestä muutos on pieni ja ne ei ota kantaa, onko se hyvä vai huonoon suuntaan. Eli sitä ei voi sanoa, että se ei ole visio. Ja se on se mun pointti, että mä toivon, että Suomen tarjoilema visio nyt seuraavaan keskusteluun ei ole niin kuin julkisen sektorin taloudellinen tasapaino,
kun se ei ole mun mielestä vielä sellainen iholle menevä visio, vaan että siinä olisi niin kuin rinnalla niiden leikkaustenkaan niitä visioita, joista tuntuu siltä, että vitsi, tuossa Suomessa mä haluan asua. Tähän poliittiseen keskusteluun, niin juuri näin vaatii prosessia. Minusta on hienoa, että on tullut puolueiden ulkopuolelta ja nyt syöttää sitä sinne keskusteluun. En tiedä, kuinka mahdollisena näet, minua on kiinnostavaa, itse kiinnostuksella katson, että miten parlamentaarisiin prosesseihin suhtaudutaan seuraavalla hallituskaudella ja voisimmeko me esimerkiksi sopia yhdessä jopa siellä neuvottelupöydissä, että me jotkut muutamat aiheet nostamme niin kuin vahvasti parlamentaarisiin keskusteluihin ja voisiko tässä olla yksi. Mä uskon, että Suomessa olisi sellaiselle nyt niin kuin tilausta. Hilkka, ole hyvä, jatka. No varmaan uusia parlamentaarisia pöytiä ei enää luoda ennen vaaleja, jotka on vuoden päästä, näin. mutta olemassa olevista itse asiassa sekä sosiaaliturvakomitea että esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalveluiden parlamentaarinen rahoitusryhmä, jos molemmissa istuu ja aika monta muutakin kansanedustajaa, niin nämä voisi olla sellaisia alustoja, mihin tämä vielä ennättäisi ja voisi olla ikään kuin sellaisen yhteisen tahtotilan paikka. Et parhaitenhan aina näistä parlamentaarisista lähteneet avaukset ja ideat, jotka on yhdessä hyväksytty ei kenenkään omistamia, niin on niitä, jotka on sitten noussut myös hallitusohjelmiin ja päätöksiksi. Mutta kyllä mä olen samaa mieltä Nikun kanssa siitä, että kyllä pitää säästöistä uskaltaa puhua, että tässä prosessissa rehellisesti sanoen on myös pyöritelty erilaisia säästövaihtoehtoja ja mietitty, että pitäisikö tällainen kyetä tarjoamaan kyljessä, kun kertaa tarjotaan näin, aikahan on tiukka taloudellisesti ja tarjotaan näin niin kuin massiivisia investointikohteita, mutta sitten samaan aikaan ollaan ajateltu niin, että ehkä tämä on juuri sitä niin poliitikkojen pöytää, että kullakin puolueella on varmasti omat ratkaisut, että mistä se leikkaus sitten löytyy, mutta ilmiselvää on, että näitä ei tyhjästä tempasta ja kun säästösumma on yhtä iso kuin opetus- ja kulttuuriministeriön budjettiluokka, niin on ilman muuta selvää, että säästöä myös tarvitaan. Nopea repliikki vielä Nikulta ja sitten viimeiseen kysymykseen. Joo, yksi miten tätä voisi ehkä tätä vähän hankalamman, siis tavallaan siis minusta nostit oikein pointin, siis tämä on niin relevantti huoli minustakin tämä tämmöinen että liiallinen synkistely tavallaan, siis että se ehkä musta niin just näin, että musta meidän pitää uskaltaa puhua leikkauksista ja priorisoinneista, ja siis tietysti priorisointi on sekin, että sitten voidaan kiristää verotusta, en tarkoittanut tällä nyt sitä, että vaan pitää menoja leikata, mutta että sitten niin niiden rinnalla, niin kuin, kyllähän sitten joku kokonaiskuva yrittää, se tuntuu, että sen välillä hämärtyy, että mehän ollaan edelleen, niin kuin, meillä on esimerkiksi mun mielestä Suomella kaikki mahdollisuudet vaikka hyödyntää tekoälyvallankumousta. Meillä on erittäin hyvin koulutettu väestö edelleenkin. Meillä on sellainen luottamusyhteiskunta. Täällä voi investoida ilman, että on huoli, että Putinin kaveri sitten, jos firma menestyy, ottaakin sen itselleen. Siis täällä meillä on aivan näitä ilmeisiä vahvuuksia. Okei, me ei olla niitä hirveän hyvin pystytty tässä viimeisen 15-20 vuoden aikaa hyödyntämään, mutta tästäkin syntyy meille sellainen lisäetu, että me ollaan vähän niin pikkasen perässä hiihtäjiä näin meidän luonteviin verrokkeja. Se on yleensä helpompaa. Mä itse asiassa on sille lievästi optimistinen tästä päin, että tässä mielessä, että esimerkiksi tämmöinen niin ihan osin korkeaseen teknologiaan perustuva tuottavuuskasvu niin kuin vahvistus meillä Suomessa, se pikkasen helpottaa näitäkin ongelmia tässä, että muistetaan niin kuin niitä vahvuuksia, joita meillä on sitten sen priorisointi hankalan, vähän ikävän, masentavan priorisointikeskustelun rinnalla. Se olisi ehkä mun ehkä semmoinen ratkaisu tähän. Ja nyt sitten tietysti pitää muistaa, että se sopeutuspaine, josta puhutaan, itse asiassa tämä on semmoinen jännä asetelma, että nyt että jos tämä 8-11 miljardia tai jotain sitä luokkaa, jos se saataisiin seuraavalla hallituskaudella tehtyä, niin se on aika lailla siinä. Se on suurin piirtein se meidän kestävyysvaihe myös, että vaan hassusti nyt vaan tosi vahvasti painottuu seuraavaan hallituskauteen. Jotain varmaan jää seuraavalle hallituskaudelle, mutta se on näillä näkymin vähän siinä. Se on luokkaa 3% PKT:sta. Et ei se ole sitä mittaluokkaa mun mielestä millään, että jos laajasti katsotaan julkisen sektorin tehtäviä ja myös tietysti ollaan valmiit huolehtimaan veropohjista ja verotuloista, niin että meidän pitäisi jotenkin kaikesta tärkeistä asioista jotenkin luopua, ei todellakaan. Loistavaa. Ja ihan viimeinen kaneetti Kallelle ja Tiinalle yhteisesti. Huomasin, Kalle, Sitran ja sinun tehtävänä on rahoittaa ratkaisuja ja löytää sellaisia aikamme visaisimpiin haasteisiin yhdessä kumppaniemme kanssa, niin nopeat kommentit vielä teiltä tähän loppuun, että miten hyvin tämä vauvarahastomalli on tässä suhteessa osunut lankulle. Joo, kiitos. Mä palautan siihen, mistä aloitin. Me ollaan lähdetään siitä, että pitää katsoa kauas tulevaisuuteen ja rakentaa niitä tulevaisuuskuvia, joista just tässä puhuttiin.
Sitten tunnistaa faktat ja realiteetit niin kuin siitä nykytilasta ja sitten tarvitaan tekoja nopeasti. Mä välillä aina sanon itse, että mua kiinnostaa hirveän vähän, mitä siinä välissä on. Että mä oon huono 3- ja 5-vuotissuunnitelmien kanssa. Mä haluaisin, että asioita kokeillaan ja laitetaan liikkeelle ja niistä keskustellaan, kuten tässä, mutta sitten meillä on niin kuin se näkymä tulevaisuuteen. Meidän tehtävä Sitrana me olemme linjanneet omassa strategiassamme, että me pyritään tukemaan sitä, että suomalainen yhteiskunta on kykenevä käyttämään tulevaisuustietoa päätöksenteossa ja kykenevä yhteiskunnallisiin innovaatioihin. Ja totta kai tässä jälkimmäisen kohdalla varsinkin tämä, ja molempien, mutta jälkimmäisen kohdalla varsinkin osuu hyvin lankulle, niin kuin sanoin, että me tarvitaan tällaisia erilaisia avauksia. No siinä on se innovaatiosana on nyt tärkeä, tätä välillä aina muakin haastetaan, että tarviiko sitä innovaatiosanaa tänne yhteiskunnalliseen kehittämiseen niin paljon tuoda, mutta siinä on se pointtinsa, että niin kuin meidän rahoituksella ja tuella niin ei ole tarkoitus tehdä sellaisia, jotka muutenkin tulisi tehtyä tai jos vaikka paikataan jotain katvetta, vaan pohtia uusia avauksia. Ja nyt tärkeää on se, mistä jälleen kiitos Väestöliitolle, on se, että nyt kun osoitit suoraan Sitra-rooliin kysymyksen, niin sanoisin, että mehän emme ole se toimija eikä meidän kuulukaan olla, joka vie ne lopulta maaliin. Meillä ei ole budjettivaltaa tai päätöksentekovaltaa siinä mielessä, mutta me voidaan tukea ja auttaa, että tuodaan ihmiset yhteen. Tässä tapauksessa tehtiin simulaatio, otettiin oikeat tutkijat ja asiantuntijat aiheen äärelle ja tuotetaan tietoa. Niin aivan erinomainen yhteiskunnallisen innovaation alku. Kiitos Kalle. Tiina, loppusanat. Mulle jää tässä oikeastaan vain sanottavaksi suuret kiitokset Sitralle tästä rahoituskumppanuudesta. Tämä on ollut meille tietysti äärimmäisen tärkeä kumppanuus. Ollaan saatu myös sparrata aivollisesti, älyllisesti tämän prosessin eri vaiheissa, mutta juuri tämän kaltaisia toimijoita Suomi tarvitsee, innovaation rahoittajia, kumppaneita, jotka haastaa meitä ajattelemaan kunnianhimoisesti. Onneksi meillä on Sitra ja ne mahdollisuudet sitten rakentaa tämän kaltaisia kumppanuuksia ja saada sitten oikeat ihmiset sparraamaan meitä ja haastamaan meitä ja oikeat johtajat viemään tämän sitten maaliin. Kiitos paljon panelisteille ja paneelista. Isot aplodit. Meillä on ihan muutaman minuutin happihyppely tässä. Pyytäisin seuraavan paneelin panelisteja lähestymään tätä pöytää ja näitä istuimia. Ja seuraavaksi keskustellaan lapsiperheellistymisestä ja sen esteestä. Pieni happihyppely, kiitos. Halo, halo. Tämä menee ainoastaan striimiin. No niin. Onko te Kannesi juhlat siis nyt vai oliko te jo? No lähdetään. Okei, no niin, siirrytään sitten väestöpäivän. Onko tämä väestöpäivän viimeinen epistola tässä? Malja keväälle toiseksi viimeinen. Ja koittaa siis vaikuttajien ja vanhempien paneelikeskustelu. Ja tässä ei mennä siis mihinkään poliittisiin syövereihin, tai katsotaan mihin keskustelu johtaa. Mutta tarkoitus on puhua vanhemmuudesta ja perheellistymisestä Suomessa 2026. Ja meillä on täällä 4 vaikuttajaa. Itse meillä on yhteenlaskettu seuraajamäärä on joku 150-160 000. Itse kontribuoin tähän tuollaisella 500 Instagram-seuraajalla. Kaikki kantaa kortensa kekoon. Kiitos, sieltä tulee uploadeja jopa. Mutta se, mikä mun mielestä oikeuttaa mut luotsimaan tätä vanhempainkeskustelua on, että mulla syntyi esikoinen tuossa kuukausi sitten, tänään tasan kuukausi, niin varsinainen kokemusasiantuntija tässä. Mutta meillä on ensin Jaakko. Hän on työelämän tutkimusmatkailija, työpsykologi, vaikuttaja, bloggari. Ja korjatkaa ihmeessä, jos mä lokeroin teidät väärin tässä heti alkumetreillä. Sitten meillä on Josefiina.
vaikuttaja, valmentaja, yrittäjä, podcastaja, Love Island on muun muassa varmaan tällainen tagi. Ja sitten meillä on Hanne, joka on käytännössä niin kuin äiti, vaikuttaja, valeäiti nimellä kulkee ja kirjoittanut Väsyneet naiset -kirjan, mutta täällä mun mielestä hyvin levänneen ja freesin näköisen. Kiitos. Ja sitten meillä on Diilistä tuttu Nora myöskin podcast. Vai onko se podcast? Se on jäänyt vähän taka-alalle. No, se siinä kulkee. Nyt on pieneltä. Okei. Tuottaja, vaikuttaja, yrittäjä, kauheasti titteleitä. Ja tämä keskustelu, mikä tässä nyt käydään, niin olkoon tämä jonkin sortin lähtöaskel tällaiselle yhteiskunnalliselle keskustelulle myös niin kuin tästä perheellistymisestä ja lasten saannista. Me tehdään Väestöliitolla tätä tutkimustyötä, mutta tänä vuonna me halutaan vielä entistä isommin käydä tämän kaltaisia keskusteluja. Tullaan tekemään muun muassa Boxin kanssa tällainen vaikuttajakampanja, jossa halutaan avata tai aktivoida keskustelua vanhemmuudesta Suomessa. No joo, aloitetaan. Mä istun tähän, mä en viitti seistä tässä eteen, mun mielestä se menee jotenkin tällaiseksi tuomarimaiseksi, niin mä istun tähän teidän kanssa. Ja voitaisiin aloittaa periaatteessa sillä, että kertokaa vaikka teidän, niin kuin, mikä on se teidän tämänhetkinen perhetilanne. Sen takia me ollaan täällä juttelemassa. Jos sä aloitat, Dora, vaikka, niin mikä on se tämänhetkinen perhetilanne? No meillä perheeseen kuuluu 2 lasta. Esikoinen täytti just 4. Mainosti just, että muistan 4-vuotiaat on ihan mahtava kerho. Ihan huikea ikä ja sitten nuorimpi täyttää syksyllä 2. Mä lähden sitten toisesta päästä. Meidän nuorin on 4, mahtava kerho. Spidermanit kohtaa toisensa. Sitten on syksyllä kouluun menevä 6-vuotias ja sitten on 14- ja 15-vuotiaat, eli 4 lasta yhteensä. Joo, ja meillä on tosiaan 11-kuukautinen iloinen poika. Ja meillä on 4-vuotiaat kaksoset, sitten on 2-vuotias pieni ja odotellaan tuossa syksyllä toisia kaksosia meidän perheeseen. Eikö tämä ihan vasta hetki sitten selvinnyt, että siellä oli tällainen tilanne? Joo, se hetki ollaan itse tiedetty ja jo tuossa vähän aikaa sitten äitienpäivänä kerrottiin vähän muillekin. Just näin, okei. Vahvaa tekemistä. Oma osuus ainakin tähän väestökehityshommaan on tehty vauvabonuksia odotellessa. Hyvä. No niin, mutta käydään vähän keskustelua tästä päätöksestä perheellistyä. Aloitetaan vaikka siitä. Muistatteko te niin kuin, ennen kuin te otitte tämän ensiaskeleen vanhemmuuteen, muistatteko te, että mikä vaikutti siihen teidän päätökseen? Okei, nyt on se oikea hetki, että nyt mä haluan perustaa perheen. Aloitetaan täältä vaikka tässä järjestyksessä. No itsellä ehkä semmoinen yksi niin kuin isoin yllätys kanssa, mitä itse olen kokenut tässä, niin on ollut se, että mulla oli tosi pitkään ennen omia lapsia sellainen käsitys, että mun täytyisi olla urallisesti tietyllä tasolla, olla tiettyjä meriittejä, joku tämä maaginen oikea hyvä hetki tulla, että kaikki planeetat on oikeassa asennossa ja sitten on se aika, kun voi sen perheen perustaa. Ja sanotaan näin, että jos mä edelleen ajattelisin näin, niin todennäköisesti meillä ei olisi vielä tänäkään päivänä tätä ihanaa 4-vuotiaasta ja kohta 2-vuotiaasta, vaan sitten se ehkä enemmän tuli vähän semmoisen hyvän sattuman kautta, josta mä oon ikuisesti kyllä kiitollinen, että onneksi me ei menty tämän mun suunnitelman mukaan, jossa todennäköisesti vielä tänäkään päivänä ei olisi tullut sitä hyvää hetkeä. Mä menin tuolla aika samalla linjalla sille, että totta kai tiesin aina, että haluan lapsia ja totta kai seurustelen, mennään kihloihin, mennään naimisiin, työpaikasta tulee lapset. Ja sitten niin noudatettiin tätä suunnitelmaa ja onneksi tuli myös raskaaksi. Ja mä oon usein miettinyt, että jos mä nyt olisin tässä maailmantilanteessa samassa hetkessä ja tilanteessa, niin mä ehkä pysähtyisin miettimään, että haluanko mä naimisiin, haluanko mä lapsia, mikä on niin mun oma mielipide. Mä menin tosi voimakkaasti normien sanelemana, onneksi, koska silloin se oli vielä se normi. Ja nyt voi olla, että mun päätös olisi toisenlainen, että mä ehkä arpoisin niin kuin tosi moni muukin nainen, että jaksaks mä, että pystyykö mä oikeasti saamaan lapsia tämän kaiken keskellä. Mutta silloin mä vaan tyhmänä ja nuorena menin mukaan ja saatiin saman tien 2 lasta, onnekkaan sattuman kautta toinen aika nopeasti. Ja sitten oli semmoinen 7 vuoden harkinta-aika siinä välissä, että pitäisikö vielä ja sitten onneksi ikä riitti, niin saatiin vielä 2 lisää. Joo, mulla on kanssa aina ollut silleen, että mä oon toivonut lapsia tosi paljon ja aina haaveillut lapsista ja on sisaruksia ja katsonut, kun he on saanut lapsia. Ja
sitten pikkuhiljaa se vaan niin kun alkoi tulla sellainen olo. Ensin puoliso halusi lapsia ja sitten hän alkoi juttelemaan siitä asiasta. Ja sitten pikkuhiljaa tuli itselle sellainen olo, että oisko valmis. Mutta kyllä siinä oli paljon jännitystä, koska me oltiin niin kuin ensimmäinen meidän kaveripiirissä, ketkä sai lapsen. Et kyllä siinä oli paljon pelkoja, että jääkö ihan yksin tai hylkääkö kaverit tai miten jaksaa tai miten työt ja parisuhde. Niin paljon oli pelkoja, mutta sitten kuitenkin oli halu, kova halu. Meillä oli aika selkeä alusta asti, että halutaan lapsia ja varmaan siinä opintojen loppuvaiheessa sitten alettiin ajattelemaan, että tämä voisi olla oikea hetki niin kun lähteä miettimään perheellistymisjuttuja. Harvoinhan suunnitelmat menee ihan niin kuin suoraan sukkana sisään ja meillä sitten taas oli semmoinen, että siinä pitkään oli tilanne, missä ei lasta mennä kuuluakaan, että sitten se tavallaan lähtikin vähän eri reittiä se. Ja siinä pääsi toisaalta pohtimaan sitä, että mitä jos ei perheellistykään. Ja kun tuosta, niin kun me puhutaan kohta vähän lisää vanhemmuuden kustannuksista, katsotaan miten pitkälle päästään, mutta nyt kun täällä on tällainen tupla kaksostilanne, niin millaisen auton sä ajattelit hankkiin? No, sanoisiko näin, että se on se päällimmäisenä mielessä itsellä. Multivan voi olla, Volkkari ihan hyvä. Ja kyllä me ollaan lasten kanssa aika paljon matkailtu ja ollaan oltu Lapissa ja ollaan oltu maailmalla ja muuta. Ja jotenkin tämä niin kuin ajatus siitä, että ylipäänsä viestinä, että vaikka lapsia tulee, niin ei se semmoinen aikuisen elämän tarvii välttämättä niin kuin pysähtyä. Että se toki muuttaa muotoaan. Meidän tapauksessa niiden on yhteisten ja aikuistenkin unelmien niin kuin edistäminen seuraavassa vaiheessa sit tarkoittaa sitä pikkubussia ja matkailuvaunua. Muuttuu vähän niin kuin erilaiseksi elämäntilanne ja realiteetit, mutta jotenkin ehkä tämä semmoisena omana ehkä niin kuin ajatuksen ylipäänsä tähän lapsikeskusteluun, että ei sitä tarvitse pelätä, että jotenkin niin kuin lapset vie sen elämän mukanaan. Me puhuttiin tuossa ringissä ennen kuin istuttiin tähän alas. Mä avasin sanasta arkkuani siitä, että nyt kun mä oon saanut tämän esikoisen, niin mä oon omassa kaveripiirissä niin kuin ensimmäistä joukossa. Siellä on 1, 2, pari hassua. Mä täytin 32 tuossa vuoden alussa. Ja lähtökohtaisesti kaikki haluu siellä niin kuin lapsia. Mutta siinä on joku tällainen pieni, mutta ei ihan vielä. Joku tällainen kitka. Ja te varmasti juttelette myös omien kavereiden kanssa ja sitten vähän niin kuin aitiopaikalta, teillä on kuitenkin seuraajia aika paljon eri kanavissa, varmaan näette kommenttikenttää ja muuta. Siellä on varmaan sekä vanhempia ja nuorempia, jotka miettii perheellistymistä tai on jo perheellistyneitä. Millaisia ajatusmaailmoja te näette siellä? Näettekö te tätä, että okei, ihan mahtavaa, että jengi haluaa lapsia, vai millainen se ilmapiiri on teidän Instagram-kommenttikentissä? Aloittakaa nuoremmat ensin, mulla on vanhat naiset. No mä sain aika paljon kommenttia siitä, että mä oon liian nuori äiti. Mä oon siis 26. Mitä? Niin sitä tuli jonkun verran. Ja sitten mun äiti on saanut esikoisen 18-vuotiaana. Ja sitten mä olin silleen, että musta ei kyllä yhtään tunnu siltä, että mä oon liian nuori äiti. Mutta sitä tuli paljon ja sitten me kerättiin olla mun puolison kanssa alle vuosi yhdessä. Ennen kuin mä tulin raskaaksi, niin se herätti myös aika paljon keskustelua. Joo. Että eroatte varmasti heti ensimmäisen vauvavuoden aikana ja ei tule kestämään. Mutta hyvin on mennyt. Voidaanko jatkaa tuosta hetki? Mäkin niin kuin näin, mä en ole seurannut teitä iät ja ajat, mutta nyt tätä paneelia varten niin mä kävin vähän katsomassa, että minkälaista sisältöä siellä tuotetaan, mutta varsinkin Josefina sulla, niin se varmasti sieltä tuli paljon niin kuin positiivista ja tällaista tsemppaavaa kommenttia myös, mutta niin kuin ihan oikeasti iso osa niistä kommenteista oli jopa ilkeitä. Just tällaisia, että äät ei tule kestämään, että ihan liian aikaisin. Onko sulla jotain niin ideaa siitä, mistä sä luulet, että sellainen ajatusmaailma tulee? Että okei, sä oot 25, että ei toimi. No mä en oikein tiedä. Musta tuntuu, että ihmiset ajattelee, että pitää just olla silleen 10 vuotta yhdessä, että voi sen jälkeen perustaa perheen. Ja ehkä mä oon joskus itsekin ajatellut silleen, mutta mulla on haaveissa monta lasta, niin ei ehkä kuitenkaan sitten ole aikaa odottaa niin kuin vuosia ja vuosia. Ja sitten taas, vaikka sä olisit 10 vuotta yhdessä jonkun kanssa, niin eihän se ole mikään tae sille, että se kestäisi. Niin joo.
Nopein kommentti ennen kuin kuullaan Jaakko. Mulla on nimenomaan tällainen tilanne, että mä oon ollut mun vaimon kanssa, nyt me tavattiin lukiossa ja mä oon ollut 12-13 vuotta yhdessä. Ja mä olisin periaatteessa koska tahansa voinut tehdä sen päätöksen, mutta sitten jotenkin aika ei ole koskaan oikein ja sitten pitää olla kaikki nämä asiat kunnossa ja sitten voi vetää siitä liipasimesta, niin tämä on piinannut myös mua tällainen niin kuin ajatusmaailma. Mutta miten sä kuvailisit, Jaakko, mitä sä näet lähipiirissä tai kommenttikentissä? No varmaan omassa lähipiirissä ehkä on onneksi ollut semmoista lapsimyönteisyyttä aina. Ehkä niin kuin jos psykologikulmalta miettii koko tätä niin kuin perheellistymisteemaa, niin tavallaan eihän nämä ole täysin ikään kuin rationaalisia ilmiöitä. Et ei me voida niin kuin rationaalisen argumentein välttämättä täysin jotenkin tätä perheellistymisen teemaa ja haastetta niin kuin ratkaista. Et jos pelkkiä niitä kattoisi, niin en mä tiedä. Onneksi viettien voima on sen verran vahva, että se menee yli ton järjenkin välillä. Niin, mutta sitten niinku, ehkä toinen näkökulma itse niinku työpsykologian teeman alalla vaikuttaa ja sit pyrkinyt tietoisesti tätä niinku työn ja perhe-elämän välisen tasapainon teemoja jossain tuolla LinkedInin keskusteluissa nostaa esiin ja ehkä siinä vielä, että isänä ja miehenä puhuu noista teemoista, niin siinä on tietty semmoinen twisti ja mun mielestä noista on niin kuin eri suunnista tärkeää nostaa esiin ja tehdä näkyväksi sitä tavallaan perhe-elämäkeskustelua ja lapsiin liittyvää keskustelua, vanhemmuuteen liittyviä, no niin, niitä vaikeita juttuja kuin sitten myös sitä niin kuin, niitä positiivisia puolia ja erityisesti sitä ehkä nyt tähän teemaan liittyen, että sitä työuraa ja perhettä on mahdollista yhdistää. Itse asiassa jatketaan tuosta, tullaan sitten tänne päin taas toisella kysymyksellä, mutta Jaakko, miten se niin kuin isällistyminen, onko se edes termiä, isäksi tuleminen, miten se muutti niin kuin sun suhdetta työelämään? No varmaan viimeistään tässä vaiheessa, kun alkaa niin kuin ole peräkontillinen noita lapsia, niin on pakko itse ottaa omat lääkkeet käyttöön työpsykologina ja oppia sitä niin kuin rajaamaan työntekoa ja aika selkeät jotenkin slotit laittaa, että mikä on sitä työlle käytettyä aikaa ja energiaa ja mikä on sitten perheelle ja muuhun elämään investoitua aikaa. Kuten silmäpusseista näkyy, niin ehkä se on niistä yöunista sitten usein otettu. Mutta kyllä se varmaan toi niin kuin ajankäytölliset kysymykset isoiten muuttuu ja jotenkin sitten toki ne oma identiteettiin liittyvät kysymykset ja prioriteetit, mihin mä aikani ja energiani käytän. Kun on työ, on oma hyvinvointi, on parisuhde, on lapset ja sitten tois miljoona muutakin asiaa, mihin voisi käyttää aikansa. Miten Josefina, mitkä oli periaatteessa vanhemmuudessa, mitkä oli ne isoimmat yllätykset sulle? Sulla on jonkin sortin kuva siitä, mitä se tulee olemaan ja mikä se realiteetti sitten oli. Kerro itse asiassa hyvässä ja pahassa, mikä oli niinku isoin yllätys, niinku positiivinen ja ehkä negatiivinen yllätys? No positiivinen yllätys oli just nimenomaan se, että mulla oli hirveästi niitä pelkoja, että nimenomaan kaverit hylkää ja että ei ole enää niin kuin kavereiden kanssa aikaa tai parisuhde on aina ihan perseestä vauvavuonna ja näin, niin ne kaikki kyllä osoittautui sitten ihan päinvastaiseksi. Et mä niin kuin muistan, että koko raskausajan mä varoittelin mun puolisoa, että muista, että saattaa olla kolikkeja ja muista, että voi olla tosi vaikeaa ja varoittelin koko ajan, että jaksa sitten painaa. Mutta joo. Mikä se toinen kysymys oli? Yksi positiivinen yllätys, yksi negatiivinen. No sitten negatiivinen yllätys on ollut se, että kuinka paljon niin kuin on tullut palautetta ja arvostelua ja niin kuin kritiikkiä äitiyteen. Ja niin kuin kaikesta, varsinkin somessa varmaan moni teistäkin on saanut kommenttia, niin tosi ikäviä kommentteja tulee liittyen äitiyteen. Niin kuin arvostellaan ja näin, niin se on kyllä ollut silleen tosi ikävää ja mä oon aika herkkä silleen kaikille tollaselle, niin kyllä ne vaikuttaa. Joo. Ehkä me voitaisiin nivoa tästä jonkin sortin aasinsilta sun kirjaan, Hanne. Väsyneet naiset, oliko siinä enemmän negatiivisia yllätyksiä vai positiivisia
yllätyksiä? Vanhemmuudessa? Niin. Ehdottomasti enemmän positiivisia yllätyksiä. Great. Joo, No niin. kyllä mäkin olin aika Nettopositiivista, yes. Nettopositiivista, mutta joo, paljon niin negatiivista. Et kyllä mä niin silloin, kun mä oon siis 2010 saanut ensimmäisen lapsen, niin silloin tuntuu ehkä, että äitiydestä puhuttiin aika vähän. Se oli aika semmoista, sen takia mun blogin nimeksi tuli silloin Valeäiti, että minäpä kerron aidosti, mitä kaikkea minä teen. Että se oli niin vallankumouksellista puhua muustakin. Mutta siis ihan semmoisia niin konkreettisia asioita, mitä silloin ei käyty läpi, jotain siis synnytyksen jälkeisiä asioita niin kehollisesti. Että mä olin ihan silleen, että mikä tämä jälkivuoto on, mikä homma. Niin tosi moni tuli sille hyvin inhottavana yllätyksenä siinä kohtaa. Ja sitten vaikka synnytyksen jälkeinen masennus, ne meni 2 lasta ennen kuin mä tajusin täällä Väestöliiton tiloissa. Terapeutti sanoi mulle, että sulla on varmaan itse synnytyksen jälkeinen masennus ollut nyt 2 vuotta. Mä katpas kepparaa, niin muuten varmaan onkin. Että ei niin kukaan ollut missään kohtaa. Että neuvolahoitajalle sanoi, että väsyttää kyllä tosi paljon, en ole varma, että miten niin jaksaa. Vauvat väsyttää. Joo. Ja tämä on niinku muuttunut mun mielestä tosi paljon. Tämmöiset asiat on tullut ehkä enemmän niinku valoon. Ja se on niinku se tavallaan positiivinen yllätys 4 lapsen jälkeen. Et musta tuntuu, että mä voisin nyt ottaa niinku 3 lisää. Et se on niinku lapset, et siitä vaan. Et 1 lisää takakonttiin, ei se niinku tunnu missään. Vauvapanokset tulee. Ehkä ei. Mutta Aasinsilta-kirjaan, mun kirjan kirjoittaminen lähti siis siitä yksittäisestä kommentista, että mulle laittoi joskus joku seuraaja, että hän on nyt seurannut sua pitkään ja ne jotenkin niin ihailut tätä kaikkea meininkiä ja että halusi kysyä sulta, että kun sä oot tehnyt, mä olin silloin vielä strateginen konsultti päätyökseni ja tein somea niin sivussa, että kun sä oot tehnyt tätä niin tavallaan hienoa uraa ja teet sitä hienosti, niin miten sä niin myös voit tehdä perhettä, että hän on itse nyt oliko hän ehkä 25 ja aika työuran alussa ja kokee, että kun hän ei pysty olemaan edes 100% niin töissä antaa kaikkea, että miten hän pystyisi vielä siihen päälle antaa 100% perheelle. Ja siinä kohtaa mulla tuli semmoinen, että vaikkakin se oli vain niin yksittäinen kommentti, mutta herra Jumala, että ajatteleeko nuoret näin? Että pitäisi antaa niin yhtään kellekään 100% ja tietenkään anna sinne työpaikalle, että nyt tiputat sen jonnekin 6-70 ja niin kuin, että jotenkin mä olin kuitenkin sen verran semmoinen tavallaan boomer-ajattelulta niin siinä kohtaa, että no, että elämä kantaa ja mennään. Ja sitten mä näin sen, että miten niin kuin nuorempi sukupolvi selvästi vielä vähän enemmän suorittaa, mitä me muut naiset tähän mennessä ollaan suoritettu. Ja siitä tuli semmoinen aha-elämys, että onko meillä niin, että me naiset ollaan vaan niin kuin aika silleen paineistetussa tilanteessa vähän niin kuin joka elämän osa-alueella ja siksi aika väsyneitä. Ja sitten siitä mä lähdin sitä kirjaa kirjoittaa ja tutkimaan. Ja se musta niin kuin paljastui todeksi. Ja se on yksi semmoinen iso asia, mistä mä haluaisin tänään puhua. Että mun mielestä niin kuin rahalliset kannustimet ja kaikki bla bla bla, mutta naiset on väsyneitä ja miehet ei. Että kyllä niin kuin ennen kaikkea kyse on siitä, että syntyvyys on laskenut, koska naisilla on vapaus valita, kun me ei enää pakko saada lapsia. Ja sitten me katsellaan ympärillemme meidän työelämää, meidän ilmastokriisiä, niitä puolisoita, jotka on vähän sillä, että olisi kiva vielä pelaa pleikkaa muutaman vuosi. Ja sitten me niinku mietitään sitä tulevaa metätyöjakaumaa ja ollaan silleen, että maybe not. Ja siinä syntyvyydessä musta tosi iso tekijä, mikä kirjan kirjoittamisesta tuli myös vastaan, on, että todella moni ei saa sitä toista lasta. Että tulee ennemmin se avioero kuin se toinen lapsi, koska on nähty se totuus, että miten tämä homma nyt sitten menikään. Miten lapsisakko tulikin mulle pelkästään eikä sulle. Ja tällaisia asioita meidän pitää mun mielestä ratkaista niin kuin tosi isosti ja tosi nopeasti. Joo. Siis on nopea anekdootti tähän. Ehkä asymmetriaan vielä, miten varsinkin kotona se työ saattaa jakautua aika eri tavalla miehen ja naisen välillä. Ja meillä on, niin kuin, no, totta kai näin ihan alkuvaiheessa, niin vauvahan on tosi riippuvainen mun vaimosta, mutta esimerkiksi viime yö oli sellainen, että hei, että mulla on tärkeä päivä huomenna. Minä aion nukkua. Ja mä menin alakertaan nukkumaan. Korvatulpat ja silmämaski päälle ja vaimo jäi sinne ja sitten mä heräsin aamulla ja laitoin vermeet niskään ja sanoin moi moi. Ja siellä oltiin väsyneitä, koska siellä oltiin valvottu koko yö ja siellä on tiheä imu ja rintaraivo ja siellä herätään 1,5 tunnin välein, niin siinä on selvästi tällainen asymmetria. Sitten miten mä voisin siinä, se on meillä vielä tällainen kompromissi ja keskustelu, että miten mä siinä voisin kontribuoida. Ja palataan ehkä tähän, voidaan palata siihen rahakeskusteluun myös. Mä kysyn sulta, Dora, tässä välissä nyt, kiteytä säkin vielä, että mikä on niin kuin ollut positiivinen, negatiivinen yllätys? No positiivinen yllätys just itselle kanssa, mä samaistun siihen, että mä olin silloin kanssa ystäväpiirissä, mä olin 26, kun meidän esikoinen syntyi. Tuntuu niin kuin hirveän nuorelta, mäkin olisin, että mä oon ihan teiniäiti, että miten tää on mahdollista, mutta silloin se jotenkin tuntui siltä, koska ei ollut vielä lähipiirissä, ei ollut niin paljon lapsia, ja se oli itselle aika shokki siinä kohtaa, mutta ehkä isoin semmoinen
positiivinen yllätys on ollut se, että kuinka sopeutuvainen ihminen sit kuitenkin loppupeleissä on. Ja ehkä just se, että musta tuntuu, että tällä hetkellä on tosi voimakasta edelleen ajattelu sellaisesta joko-tai-mentaliteetista, että ei pystyttäisi ikään kuin yhdistämään sekä, että se perhe voi kasvaa, uralliset tavoitteet voi kasvaa, voi mennä eteenpäin, voi tavoitella niitä omia unelmia edelleen sillä samalla drivilla ja ikään kuin lapset tuo siihen kaikkeen vaan sellaisen jonkun uuden vielä rikkauden ja merkityksen, että miksi mä itse asiassa haluankin mennä vielä entistä kovemmin jotain asiaa kohti, koska mulla on tämä perhe. Ja sitten taas niin kuin joku negatiivinen yllätys tai totta kai haaste siinä, että miten sitä omaa energiaa jakaa. Tuntuu, että jatkuvasti on sellainen jonkunnäköinen riittämättömyyden tunne. Toivoisi, että pystyisi vielä olemaan niin kuin enemmän tossa ja tuolla ja täällä. Mutta en mä tiedä, ehkä vanhemmuus on tuonut siihenkin sellaista tietynlaista niin kuin priorisointia, mitkä asiat on ne oikeasti merkitykselliset ja tärkeät. Ja sitten kanssa osaa allokoida aikaa paremmin siihen. Kai sekin on opettanut. Joo. Sitten ehkä jotenkin meidän aikaa ja yhteiskuntaa myös kuvastaa se semmoinen, ja tämä kaikki julkinen keskustelu myös ikään kuin edesauttaa sitä semmoista hirveätä tohinaa ja pöhinää, missä ikään kuin kaasu on pohjassa, mutta vaihe ei ole silmässä. Ja tavallaan, että kaikkea vedetään niin kuin ylikierroksilla, ja sitten jos tavallaan vähän niin kuin back to basics. Ne perusasiat oikeasti elämässä, työ ja perhe tai vanhemmuus ja parisuhde ja oma terveys ja ystäväsuhteet, niin kyllä ne siihen semmoiseen elämän kokonaisuuteen mahtuu. Mut sitten se semmoinen niin kuin, tämä aika haastaa tietyllä tavalla sitä semmoista fokusta ja keskittymistä ja omien arvojen mukaisten prioriteettien mukaisen elämän elämistä, kun on niin paljon kaikkea täkyjä, mihin tietyllä tavalla tarttua, ja sitten se helposti myös kuormittaa meidän mieltä, kun tuntuu, että eihän nyt kaikkea tätä voi ehtiä ja mahduttaa. Ja sitten toinen näkökulma, toi Harry Gustavsberg taitaa olla kirjoittamassa kirjaa jotenkin tämmöisestä ajatuksesta, että ihmisellä ehtii olla ikään kuin 5 elämää. Niin jotenkin myös se ajatus, että okei, no tässä elämänvaiheessa nyt seuraa 5 vuotta, se fokus on painottuna noihin. Ja sitten tulee joku toinen vaihe vielä myöhemmin. Sulla Hanni tähän joku. No tavallaan just näiden kahden niin kuin yhdistelmät, mun mielestä se joko tai niin kuin, jotenkin se on niin väsynyt se niin kuin perhe ja työ, silleen, että miten niin, että se on jotenkin niin outo kysymys mun päässä, ja mä aina sanon, että kyllä ihminen voi saada oikeasti about kaiken, mitä hän haluaa niin kuin, vaikka tehdä, ehkä ei voi saada kaikkea, mutta voi, niin kuin, about kaiken voi tehdä mitä haluaa, mutta ei niin kuin yhtä aikaa. Että se sen niin kuin ensimmäisen vauvakuukauden aikana ehkä myös treenaa maratonille ja rakenna bisnestä. Voi olla, että sä teetkin, mutta sitten se voi olla, että sä puolen vuoden päästä vähän enemmän sängyn pohjalla. Niin kuin, että meidän pitää just niin kuin 5 vuoden ajattelu, että mulla on tässä itsellään semmoinen, että nyt mä oon tehnyt niin kuin 6-7 vuotta tällaista mielestäni tavallaan aika helppoa työtä, niin mä itselleni kerron, niin leppoisaa ja joustavaa, ja nyt mä huomaan, että alkaa ne pienimmätkin olla niin isoja, että mulla on vähän semmoinen jano, että nyt tekisi mieli, että se tehdään jotain vähän isompaa ja taas ottaa sitä drivea uudestaan, mikä on mulle tosi tärkeä osa mua ihmisenä, mutta se on ollut vähän nyt silleen niin kuin takapolttimolla, kun on ollut tässä kaikenlaista liikkuvaa osaa, niin melkein kaiken voi saada, mutta ei yhtä aikaa. Ja just ehkä se, että nyt tässä kypsänä 43-vuotiaana alkaa nähdä sen, mistä huomattavasti viisaammat ja vanhemmat on puhunut, miten elämä on oikeasti aika pitkä ja siihen mahtuu aika paljon niitä eri vaiheita. Ja sitten se on aika syklinen. Että mä ollaan niin nyt jo näkee, että mä oon tavallaan, no varsinkin että pikkulapsivaiheen, mä oon elänyt jo 2 kertaa, nyt se riittää mulle, I'm done. Että mä ollaan niin näkee niitä syklejä ja just semmoisia niin isompia hyppäyksiä, että mikä on niin se seuraava, mikä on meidän niin eläkepläni ja ajattelemaan aika paljon isommin kuin silleen, että ehdinkö mä nyt varmasti saman viikon aikana niin kuin ystävän kihlajaisjuhliin ja työpaikan asiakasillalliseen ja siihen vauvan syöttöön, jotka on silloin 2-30-vuotiaana tavallaan, ne on jotenkin musta kaikki samalla viivalla. Sä yrität koko ajan väkisin tehdä kaikkea yhtä aikaa ja sitten vaatii sellaista rauhaa, että mä voin laittaa jonkun osa-alueen mun elämässä hetkeksi myös sillai, vähän niin kuin holdiin. Mutta mieluiten ei lapsia, kun niitä ei voi laittaa lopullisesti. Otetaan tuohon, niin mennään tuohon holdiin ihan kohta. Ja tähän, ehkä sosiaalisessa mediassa puhutaan tällaisesta välitilasta ennen perheellistymistä. Puhutaan siitä kohta. Mutta kysyn sulta, Noora, vielä ennen kuin mennään siihen. Mielenkiintoista kuulla varmaan meille kaikille, jos me mietitään kulttuuria tai lapsiarkea tai prosesseja tai sitä, mitä valtio esimerkiksi tarjoaa siihen. Teillähän oli tämä Los Angelesin stintti.
Niin voit sä verrata vähän niin kuin lapsiperhearkea Suomessa versus Los Angelesissa? Mitä me voitaisiin Suomessa oppia Los Angelesin vauva-arjesta ja vice versa? Mitä ne voi oppia meiltä? No ehkä enemmän toisinpäin. Et sanotaan, että meillä oli pitkään suunnitteilla ihan pysyvä muutto sinne suuntaan. Ja siis sanotaan, että lastenhoito oli mun niitä yksi isoimpia kysymysmerkkejä, että miten tämä toteutetaan jollain tasolla niin, että kassa kestää ja niin kuin mielenterveys kestää. Ja me päädyttiin lopulta siihen, siis pysyvää muuttoa ei tapahtunut poliittisesta tilanteesta tällä hetkellä johtuen, mutta meidän järkevin ratkaisu tähän olisi ollut se, että me oltaisiin lennätetty Suomesta niin kuin täältä lasten päiväkotiopettaja meidän mukana sinne asumaan. Ja tämä olisi ollut meille niin kuin kustannustehokkain ja niin kuin lapsille tällainen turvallisin ratkaisu. Niin joo, että sanotaan, että mä niin kuin arvioin näitä meidän lastenhoitojen menoja siellä, että jos lapset olisi ollut vastaavassa hoidossa mitä Suomessa, niin se olisi ollut sellaista 10 000 euron luokkaa per kuukausi, eli noin 5 000 euroa per lapsi. Ja sekään ei takaa sitä, että lapsia ei vaikka istutettaisi koko päiväksi ruudun eteen ja syötettäisi mitä tahansa herkkuja. Suomessa me voidaan luottaa siihen, että me tiedetään, että meidän lapset on hyvässä hoidossa, kun ne viedään mihin tahansa päiväkotiin täällä. Siellä sitä ei ole, eli periaatteessa niin 5 000 euroa kuussakaan ei takaa sitä, että sulla olisi välttämättä hyvä hoito lapsille, että kyllä se on, joo. Itse asiassa tuosta aasinsilta me otetaan vielä yksi juttu, ennen kuin me mennään tähän välitila-keskusteluun. Kerätäänkö me? Kerätään. Ja Hanne, säkin puhut niin kuin sosiaalisessa mediassa jonkin verran rahasta ja niin kuin perheeseen liittyvistä kustannuksista siitä, että okei, suht iso perhe vaikka kaupungissa, että se on taloudellisesti aika raskasta. Järjetön ajatus. Niin voidaanko kuulla teiltä kaiken, miten te olette mieltänyt niin kuin vanhemmuuden kustannukset? Onko se kallista? Ja mulla on tällainen Exceli tällä hetkellä, mihin mä otan kaikkia niitä kuluja. Joo. Mä en ole valmis vielä sen kanssa. Mä aion katsoa sitten ennen syntymää ja syntymän jälkeen ensimmäinen vuosi, että paljon se on maksanut. Mutta onko teillä jotain tällaista arvioa siitä, että miten paljon se maksaa? Siis miljoonia. Niin. Koska tälle poppolle tarvittiin aika iso talo ja halutaan asua Helsingissä, niin siihen meni ensimmäinen 1 miljoona. Mä palaan tuohon Jaakon pointtiin tästä niinku rationaalisuudesta, että eihän ihminen, ja palaan tähän päivän aiheeseen, että mun mielestä rahakeskustelu on oikeasti vähän jotenkin sellaista laastaria avohaavaan, että ei ihminen ajattele silleen, että no harva tekee Exceliä. Vielä harmempi valitettavasti. Se on tutkimus Exceli. Kyllä. Ja vielä harmempi valitettavasti tekee se. Ainoa, missä se Exceli pitäisi tehdä, on sen potentiaalisen parisuhteen välillä, että miten meidän tulon ja menon, mitä lapsi vaikuttaa meihin kumpaakin. Se pitäisi tehdä. Eläkkeet pitäisi laskea, kaikki nämä pitäisi laskea. Mutta muuten silmät kiinni ja menoksi ja toivoa, että rahat riittää. Ei kannata ruveta laskemaan niin kuin lapsuuden arvoa, eikä sitä voi. Se on joka tapauksessa aika iso summa, mutta se ei tule siellä synnärillä maksettavaksi, vaan ensin se lapsi ei maksa niin about mitään, siis moneen vuoteen. Mä saan laskun sieltä kyllä. Sieltä tulee lasku, joo. Se oli kiva kipukorvaus siihen kaiken päälle. Mutta se on siis 200 euroa, 300 euroa, 400 euroa, eikä niin kuin jenkeissä 30 tonnia, 50 tonnia. Niin mä en niin kuin laske sitä tähän, mutta alkuunhan lapsi ei oikeasti maksa juuri mitään, niin sitten se alkaa vasta maksaa, kun se on 15 ja se voimistelee ja sillä tavalla. Mutta siinä kohtaa sä oot ehkä tehnyt 15 vuotta töitä. Sulla on itselläsi vähän erilainen ura, sä oot ehkä säästänyt rahaa, ehkä sä oot ruvennut tajumaan, että hitto vielä tää vekara maksaa aika paljon. Mun mielestä pitäisi erottaa tavallaan sellaiset ihmisen tapa ajatella niin kuin nyt versus vaikka 10 vuoden päästä ja mitä paljon ihminen oikeasti realistisesti voi arvioida omaa tulevaisuuttaan missäkin hetkessä. Ja se on musta ehkä se välitilan ongelma, että yritetään tavallaan ratkoa sitä, että miltä mun tulevaisuus tulee näyttää, kun ethän sä tiedä. Et sä tiedä yhtään. Sitten ihminen sopeutuu. Sitten sä niin kuin keksit jotain tai ratkaiset sen asian jotenkin. Ja jos kaikessa siinä optimoinnissa päätät ikään kuin riskeerata, uhrata niin kuin lapset pois siitä yhtälöstä, koska tämä näyttää liian vaikealta, niin mä uskon, että se on tosi monelle semmoinen päätös, mitä kyllä sit katuu siellä 40-50-vuotiaana, kun tajuaa, että no elämä meni muutenkin ihan eri tavalla kuin mä ajattelin, ja mä sairastuin, tai mä sain lomautuksen, tai ei mä löysinkin itse asiassa yrittäjyyden, ja kaikki on ihan erilaista, mutta kyllähän tässä lapsikin olisi mennyt tässä niinku samalla. Et mä ymmärrän sen niinku rahakeskustelua, ja se on tärkeää, mutta kyllä musta enemmän tässä vaikuttaa semmoinen henkinen, kannatellaanko minua ajatus. Tavallaan just on sun losi-anekdootti. Että jos me tuleekin avioero tai mun puoliso kuolee, niin pärjääkö mä yksin tässä valitsemallani tiellä? Ja sen yhteiskunta meidän pitäisi niinku pystyä pitämään vielä.
hypätään siihen välitilaan. Mä puskisin vähän takaisin tuohon rahakeskusteluun. Tietyissä tuloluokissa varmasti se voi olla tietynlainen, tai tämä välitila, niin ainakin osittain mä luulen, että se liittyy rahaan. Siinä on varmasti mindsetti, siinä on kulttuuria, siinä on asymmetria miesten ja naisten välillä, aikauhraukset, biologiset uhraukset, riskinotto, kaikki tällaiset. Mutta esimerkiksi mulla se oli jotenkin, elämä piti pedata valmiiksi sitä perhettä varten. Pitää hoitaa opiskelut, pitää saada vähän työkokemusta, pitää rakentaa se talo, pitää ostaa se oikeanlainen auto, pitää hoitaa häät alta pois. Kaikki on aika kustannus, ja totta kai niitä ei olisi pakko tehdä niitä kaikki, mutta tällainen mainitsi, että mun pitää pedata tämä elämä valmiiksi. Ja todennäköisesti Suomessa pedataan sitä elämää valmiiksi myös sille ensimmäiselle, vaan sille perhekoolle, minkä mä oikeasti haluan, mihin mä haluan päästä. Mutta mä haluaisin kuulla teidän näkemyksiä siitä, että tämä on osittain mun analyysi, ja mä oon ideoinut tätä vauvarahastoa, niin mulla on tällainen iso rahanuija, niin kaikki näyttää sitten niin rahaa naulalta, ja se ei missään nimessä ole totta, vaan tässä on monta perspektiiviä. Mutta mitä te luulette, Jaakko, jos sä aloitat, mikä sä luulet, että johtaa siihen, että jäädään tähän välitilaan ja se venyy se perheellistyminen? No mä ainakin luulen, että se on varmasti uskalluksesta kiinni, että kyllä silleen, me ollaan puhuttu paljon kavereiden kanssa, että kyllä kuulee aina niin kuin, että haluaisi lapsia, mutta ei uskalla vielä. Niin mä kuulen tosi paljon niin kuin mun ystäviltä, ja että ei vielä. Että just että odottaa sitä sopivaa hetkeä, mutta sitä ei ehkä välttämättä tule koskaan sitä sopivaa hetkeä. Ja se on jännä ajatus, että miten se vauva niinku rajoittaa. Mun yksi työkaveri silloin aikanaan sai ensimmäiset lapsensa 19- ja 20-vuotiaana, ja sitten sen jälkeen hän meni opiskelemaan. Sitten hän oli se, että tämä oli ihan sikahyvä niinku winning ticket, että miksei kukaan tee näin. Että lapsen kanssa voi käydä yliopisto-opiskelua. Mutta että lapsi on niinku tosi paljon vapaampi työnantaja kuin työnantaja. Että se voi tehdä niinku niinkin päin. Ja siis me ollaan tosi paljon tehty niinku silleen, että lapsi on ollut mukana jossain työpalavereissa ja näin, ja me ollaan saatu paljon kommenttia siitä, että ei vitsit, että nyt mä oon itse asiassa, kun mä oon seurannut sua, niin mä oon alkanut ensimmäistä kertaa miettiä, että voisiko sittenkin niin kun hankkia niitä lapsia nytten. Niin se on ollut silleen kyllä paras kommentti, mitä on saanut kaiken negatiivisen keskellä. Nousiko sulla Dora käsi, että sulla on joku? Siis ylipäätään varmaan komppaisin vielä että tavallaan tuntuu myös ystäväpiirissä, että on tosi vahva semmoinen tosi jotenkin individualistinen ajattelu siitä, että just nimenomaan se oma vapaus, oma ura, omat tietyt tavoitteet, ja sitten ei olla, että nytkin niin kuin nainen pystyy valitsemaan ja niin kuin näin, niin musta tuntuu, että sit jotenkin pidetään tosi tärkeänä sitä semmoista oman vapauden niin kuin kiinni pitämistä, vaikka sitten just oikeasti tosiasiassa ja oman kokemuksen kautta, koska mä todellakin ajattelin noin, että en mä millään pysty, että mä haluan pitää kiinni näistä minun asioista, nämä on mulle tärkeitä, minun urani ja minun tavoitteeni, vaikka sit, niin kuin nyt on tavallaan itse oppinut oman kokemuksen kautta, että se onkin ollut tavallaan niin kuin täysin päinvastoin, ja se rikkaus ja kaikki, mitä lapset on tuonut. Ja sitten jos ajattelee vähän niin kuin monella tasolla tai monesta suunnasta, että toisaalta yksilöiden suunnasta se halu ja tahto niin kuin perheellistyä, no siihen liittyy varmaan myös ihan biologiset asiat ja kyky ja mahdollisuus siihen. Sitten toisesta suunnasta tämä tavallaan yhteiskunnallisella tasolla se asenneilmasto. Että onhan meillä, niin kuin, on se sitten ilmastokysymyksiin tai taloudellisiin kysymyksiin liittyen tai muuhun, meillähän on ihan täysin ylisuhteutettu tietyllä tavalla se uhkakuvien maalaaminen tässä ajassa, missä ihmiskunnalla kumminkin monella mittarilla asiat on paremmin kuin koskaan. Ja lapsia on aina saatu ja on aina hankittu ja ei tämä nyt meidän sukupolveen niin kuin saa pysähtyä tämä ihmiskunnan lisääntyminen niin kuin sen suhteen, että meillä on jotenkin noita niin kuin tommosia uhkakuvia. Ja sitten siinä välimaastossa varmaan ne niin kuin yhteiskunnan rakenteet ja jotenkin sitten niihin yksilöihin liittyen tavallaan realiteetit ja resurssit sit siihen, että löydetäänkö kenen kanssa pariudutaan ja onko niin kuin taloudelliset ja muut resurssit, jotta se perheellistyminen on niin kuin järkevää. Näin niin kuin äkkiseltään mietittynä tavallaan noita eri tasoja siihen asiaan. Me loppuu aika tässä paneelit pikkuhiljaa. Siis mun mielestä ihan loistavaa kontsaa.
sisällöntuottajat pystyy tuottamaan. Otetaan vielä tähän loppuun tällainen rapid fire kysymys. Sanotaan, että te olette kaikki nyt yksi kerrallaan tällaisia diktaattoreja Suomessa. Mutta hyvän tahtoisia diktaattoreja, semmoisia kilttejä diktaattoreja, ja teillä on taikasauva. Ja se taikasauva voi tehdä yhden asian, joku tällaisen hopealuodin. Se voi liittyä kulttuuriin tai lakiin tai ihan mihin tahansa. Niin onko teillä joku niin kuin loitsun, minkä loitsun te heittäisitte sillä taikasauvalle, jotta me saataisiin enemmän lapsia? Oh my god. Okei, no aloitetaan. Se taikasauva loihtii patriarkaalisen yhteiskunnan kasvattamiin miehiin kaikkien semmoiseen vastuunkantajuuden, mitä naisiin on iskostettu viimeiset muutaman 100 vuotta, 1000 vuotta, ja pakottaa heidät tähän samaan hoivaoletuksen piiriin kuin missä me ollaan. Ja näkemään ympärillään asioita, jotka pitää korjata tai hoitaa tai viedä yläkertaan tai tiskata tai you know. Ja se, kun tapahtuisi, niin tämä kaikki oikeasti ratkeisi. Siis mä oikeasti lupaan, tämä kaikki ratkeisi, koska kenenkään ei tarvitsisi miettiä, että jaksaks mä niin tehdä uraa ja tehdä sitä tätä. Totta kai mä jaksan, mutta puoliso tuossa ehkä rinnalla. Tai sitten jos meille tapahtuu jotain, mä voin löytää joku toisen yhtä kivan, joka varmasti hoitaa myös mun lapsia. Ja, niin kuin, ei tarvitsisi kelata sitä, että entä jos mä jään tämän kaikenkaan yksin, vaikka mulla olisi vaikka puoliso vieressä, en mä olisi silti yksin näiden asioiden kanssa. Niin sen mä tekisin taikasauvalla. No mä ainakin haluaisin poistaa kaikilta äiteiltä sellaisen paineen ja arvostelun sitä äitiyttä kohtaan. Ja mä vihaan sanontaa, että nainen on naiselle susi, mutta usein äitit on kyllä niin kuin toisille äideille pahimpia. Eli periaatteessa ne kommentit, mitä sä oot saanut, niin äiteiltä. Ja sitten se on jännä, että se tulee pelkästään niin kuin äitille, eikä vaikka isälle tule niin kuin mitään kommenttia esimerkiksi. Niin joo, ton mä poistaisin. Se poistuisi samalla, kun mä oon tehnyt tämän. Niin, totta. Yhtään teidän loitsun. Millaisen loitsun sä heität? No, jos tässä nyt mitenkään tätä politisoimatta ottaa tasapuolisuuden vuoksi näitä aloitteita eri suunnilta, niin jokunen vuosi sitten puhuttiin tästä synnytystalkoista, niin laitettaisiin tämmöinen pystyy yhteisenä päätöksenä. Sitten me otettaisiin tietysti tämä Väestöliiton vauvabonus käyttöön. Ja sitten tässä keväällä joku heitti vielä siihen päälle tämän ajatuksen, että no ratkaistaan nyt samalla tämmöiselle 5 tonnin syntyvälle lapselle bonuksella myös tämä eläkeratkaisujuttukin, niin hoidetaan nämä kaikki kuntoon nyt kerralla, niin eiköhän sitten sillä päästään eteenpäin. Ai että tuli hyvin. Mulla on tämmöinen aika tylsän konkreettinen, mutta se, että tälleen näin niin kuin yrittäjän näkökulmasta, niin kyllä se, että saataisiin tehtyä vielä näistä perhevapaista, vanhempainvapaista niin kuin vielä yrittäjälle joustavampia. Niin, että se oikeasti kannustaisi myös siihen työntekoon ja siihen, että oikeasti me ei tarvitse miettiä sitä joko tai, vaan me pystytään yhdistämään nämä sekä että vielä niin, että se olisi niin kuin kannattavampaa. Ja näin niin kuin omasta kokemuksesta voi puhua, että meillä 2 ensimmäistä lasta, niin silloin pystyi vielä hyötymään, olin silloin palkkatöissä ja mulla oli tosi erilainen tilanne. Ja nyt sitten, ei nyt voi sanoa että vielä, että haaveillaan 3, mutta kyllä on keskustelun noussut myös se, että mitäs nyt kun me molemmat ollaan yrittäjiä, niin miten me tämä niin kuin vielä siitä yhdistettäisiin tähän. Oliko sinulla tähän vielä yksi konkreettinen final? Vielä? Joo. Miten mahdollisimman kustannustehokkaaksi saataisiin perheille myös se lisäavun palkkaaminen kotiin. Yes. Koska ne yksikin tunti pariskuntana tai omaa aikaa tai muuta, niin se on jo paljon. Että miten sitä voitaisiin tukea, että sitä apua pystytään helposti kotiin ostamaan. Erinomaisesti. Tai sitten kaikki mummot ja papat maaseudulta kaupunkiin, niin me saadaan takaisin yhteisöön. Se voisi olla toinen. No niin, there we have it. Hei, mahtavaa. Kiitos. Ihan mahtavaa. Ai. Hyvä yleisö, meillä on luvassa vielä viimeinen ohjelmanumero ja siihen johdattelee Väestöliiton toimitusjohtaja Tiina Ristikari ja Väestöliiton puheenjohtaja Hilkka Kemppi. Upea, kiitokset vielä omasta puolestani upealle paneelille. Niin kuin Hilkka sanoi tuossa, niin näillä ehdotuksilla ei ole niin kuin mitään arvoa, jos
te dumaatte tämän, että kiitos kun ette tehnyt sitä, vaan paransitte sitä ja toitte lisää tärkeitä näkökulmia. Sitä me juuri kaivataan ja tarvitaan. Tämä, niin kuin Max sanoi, niin meillä on tässä nyt yksi vasara. Me uskotaan tähän vasaraan kohtuu kovasti, mutta on muitakin nauloja ja te toitte niihin tärkeitä näkökulmia. Suuret kiitokset siitä. Kiitos myös Maurille ja aikaisemmalle paneelille ja kaikille keskustelijoille. Huikea päivä. Ihan tuntuu liikuttuneelta siitä, että ollaan saatu olla yhdessä täällä. Me ollaan tiimin kanssa, meidän puheenjohtajan kanssa, meidän taustatuen kanssa tehty valtavasti töitä tämän ehdotuksen aikaansaamiseksi. Meillä on toinen porukka tehnyt valtavasti töitä aamupäivän teemojen äärellä, upeiden kumppaneiden kanssa, ihan valtavan tiivistä ja rakentavaa ja tulevaisuuteen katsovaa työtä työelämän kehittämiseksi. Se on se toinen iso kysymys, mitä tämä maa tarvitsee. Tämän maan tarvitsee ratkaista. Mutta me halutaan nostaa tässä kohtaa ennen kaikkea mallia keväälle, tulevaisuudelle. Katson tuonne ulos ja kevät sieltä puksuttaa. Voidaan sanoa, että kevät ei kysy lupaa säältä, eikä elämä kysy lupaa olosuhteilta. Sitä me kuultiin tänään, että olosuhteet kyllä tulee sieltä, kun on rohkeutta tehdä niitä päätöksiä. Meillä on ollut tänään todella päivä täynnä tärkeitä kysymyksiä siitä, miten me rakennetaan yhteiskuntaa, jossa perheillä on tilaa kukoistaa, niin kuin meidän pihaa tänään tuolla. Siitä, miten me pidetään huolta kaikkein haavoittuvimmista. Siitä, mitä tarkoittaa maailman paras perhepolitiikka. Ja mä kyllä uskallan sanoa, että me ollaan täällä tänään tehty jotain historiallista ja me tiedetään täällä aika paljon tästä teemasta ja me ollaan saatu täällä tänään kuulla uskomattoman tärkeitä näkökulmia tähän keskusteluun. Mutta kaiken politiikan tutkimuksen numeroiden takana on se yksinkertainen tosiasia, jonka jokainen meistä tuntee. Lapset on tämän elämän suola ja pippuri. Ne on se hälinä aamuisin, joka voi viedä hermot, jota ilman kuitenkin koti tuntuu tyhjältä. Ja lapset kysyy niitä kysymyksiä, joihin meillä ei ole vielä vastauksia ja muistuttaa meitä siitä, mikä on oikeasti tärkeää. Ja siksi juuri kaikki tämä työ, mitä me täällä tehdään, merkitsee. Jotta tämä ei mene liian vakavaksi tämä puhe, niin ajattelin lopettaa vitsillä Hilkan kanssa. Juuri näin, haetaan ensin juomat. Hilkan kanssa tässä pohdittiin, mikä on hyvä tapa nostattaa tunnelmaa, niin vitsihän on aina erinomainen tapa. Mulla olisi tähän kohta tämmöinen suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen tyyppinen vitsi, mutta onhan kaikki saanut nyt lasit sieltä. Ei ole tulossa on. Laseja vaan, niin käykääs hakemaan. Sä voit kannustaa ihmistä uskaltaa samaa. Joo, ottakaa ilman muuta sieltä laseja, niin voidaan nostaa yhdessä mallia. Tällainen mielestäni tutkijataustaisena ihmisenä hervottoman hauska vitsi olisi tulossa, eli ruotsalainen, norjalainen ja suomalainen väestötutkija. Meillähän on siis tässä vähän tämmöistä, mä ensin luulin, suomenruotsalainen. Ensin kun mä tapasin Maxin, mä luulin, että hänen täytyy olla norjalainen, koska katsokaa. Ja sitten jossain kohtaa me mietittiin, että jos ei tämä niin kuin Suomessa lähde, niin me viedään tämä Norjaan. Me uskotaan tähän niin paljon. Siksi tähän on hyvä vetää tällainen vitsi. Eli suomalainen, ruotsalainen, norjalainen väestötutkija istui baarissa. Ruotsalainen sanoi, meillä isyysvapaat toimivat erinomaisesti. Näinhän se on. Norjalainen sanoo, meillä päivähoito on maailman parasta. Ja suomalainen toteaa sitten siihen, että meillä on kyllä paras data aiheesta.
Ja me ollaan hyviä datassa. Me on tänään nähty, että jos meillä on tahtoa, niin meillä on myös kykyä muuttaa dataa teoiksi. Ja sitähän me tässä seuraavaksi tarvitaan. Me ollaan tarjoltu dataa, se on maailman parasta dataa. Nyt ei tarvita muuta kuin tekoja. Mutta nostetaan malja keväälle, nostetaan malja tulevaisuudelle, luottamukselle. Siihen me tarvitaan vielä varmasti muitakin vasaroita, miten me rakennetaan luottamusta ja hyvää yhteiskuntaa meille kaikille. Hyvät ystävät, kippis. Kippis. Ja nyt hyvät ystävät, kun paikalla on somevaikuttaja, niin mun on pakko sanoa, että älkää laittako ensimmäisenä kuvaa tästä maljasta, vaan siitä ideasta. Se oli tänään se pihvi. No joo, just näin. Mut ihanaa kevättä kaikille ja kiitos kun te olette tehneet yhdessä töitä. Tämä on kuitenkin tärkeintä. Perhe on tärkeintä ja me tarvitaan toisiamme. Kiitos.